Hyvää iltaa ja tervetuloa jännittämään kanssamme tätä tulosiltaa. Tänään on ollut kansanvallan juhlapäivä. Eduskunta saa 200 uutta kansanedustajaa. Poikkeukselliset vaalit, 39 luopujaa, poliittinen myllerrys. Lähitunnit näyttävät, onko tulos veret seisauttava vai selviämmekö pienillä rytmihäiriöillä. Vaali-illassa on paljon vanhaa ja tuttua, mutta myös uutta. Tässä poimintoja illasta. Kello 20 tietysti suuri hetki. Ennakkoäänet 1 300 000 ääntä on annettu ja niitä on laskettu kovaa vauhtia koko illan aikana. Kello 20 saamme ennakkoäänten tuloksen. Puoluejohtajia haastattelemme Musiikkitalolla ennen 9 ja kello 21.15 sitten tuo Ylen odotettu vaaliennuste myös alueelle. Ja lopullisia tuloksia alkaa valmistua kello 22 jälkeen ja puoleen yöhön mennessä varmaankin koko maa on laskettu ja valmis ja tiedämme uuden eduskunnan kokoonpanon. Ja omat joukot täällä ovat valmiina. Riikka Uosukainen ja Sami Borg analysoivat ja selvittävät tulosta ja sen taustoja. Janne Huttunen kaivaa meille grafiikkaa. Meillä on täällä vieraita studiossa. Ja ensimmäiset vieraat ovat siellä valmiina, ainakin ministeri Paula Lehtomäki, Jyri Häkämies, Mikael Jungner ja toinen asiantuntijamme Risto Uimonen. Vaalivalvojaisia vietetään moniin paikkoin Helsingin keskustassa, niissä olemme mukana ja menemme ensimmäisenä pohjalaisten osakuntien talolle, eli perinteiselle Bottalle. Täällä ollaan tosiaan Bottalla ja tunnelma alkaa mukavasti lämmetä. Puheenjohtaja Timo Soini saapui paikalle aivan hetki sitten ja valokuvaajien armeija on kyllä ihan uskomaton tänä iltana täällä varmasti nyt ja varmasti vielä myöhemmin lisää. Puheenjohtaja Timo Soini, pakko kysyä, saitteko nukuttua viime yönä? Oikein hyvin, oli niin tiukka setti viimeisen 2 päivän aikana 10 tilaisuutta, että nukutti hyvin. Kuinka jännittävää iltaa ennakoitte? No kyllä, tämä on jännittävää, että odotan, että tehdään poliittista historiaa ja se on aina jännää. Olette puhuneet isosta jytkystä, onko semmoinen tunne, että se tulee? Kyllä se semmoinen tunne on, mutta katsotaan nyt. Teillä on mahdollisuudet lyödä myös Veikko Vennamon legendaariset vaalivoittoennätykset. Miltä se ajatuksena kuulostaa? No katsotaan mitä siellä urnassa on, että kansa päättää ja siihen tyydytään. Tästä jatketaan iltaa eteenpäin keskustan puoluetoimistoon Apollon kadulle. Ja keskustaväki on kokoontunut tänne Apollon puoluetoimistoon Etutöölöön ja keskustalla on näissä vaaleissa paljon pelissä. Keskusta yrittää vielä saada 3. kauden pääministerivoiton ja nykyinen pääministeri, puolueen puheenjohtaja, tuli tänne aivan 20 sekuntia sitten. Olitteko vielä tekemässä vaalityötä näin myöhään? No ei, vähän pidettiin vielä palaveria ja toki tänään jonkin verran on kävellyt tuolla Töölössä ja vähän vielä ekannut tulppaaneja, mutta kyllä se suurin vaalityö tehtiin edeltävinä päivinä. Eli vielä oli vähän tuommoinen niin kuin epävarma olo? No ei oikeastaan, vaan vähän semmoista sopivaa jäähdyttelyä ja laskeutumista normaalioloihin. No te ette paljon tunteile, ette ainakaan julkisuudessa, mutta kai teitäkin nyt juuri nyt, vajaa puoli tuntia ennen kuin äänestyspaikat menevät kiinni, niin kai teitäkin nyt sentään edes vähän jännittää. No siis totta kai jännittää. Kyllä minä jännitän jokaista vaaliväittelyä ja TV-esiintymistä ainakin jonkin verran ja ilman muuta vaalit kuin vaalit aina on jännittäviä. No nyt tämä keskustan kampanja rakennettiin hyvin pitkälle teidän varaan, että te pyritte tekemään tästä pääministerivaalin, että tulisi 3. keskustalainen pääministerikausi. Miten teille käy, jos teidän sijanne onkin 2. tai 3. tai vaikka 4? No pitää muistaa, että me tehtiin näistä nimenomaan asiavaalit. Me jo marraskuussa startattiin tällä keskustan asiateemalla ja sillä ollaan menty vaalit eteenpäin, mutta toki näissä vaaleissa päätetään myös siitä, että kenestä tulee seuraava pääministeri. Ja täältä keskustan valvojaisista siirrytään sitten kokoomuslaisten pariin. Ja melu täällä on sen mukainen, että kokoomuslaiset todella huomasivat, että tänne Etelärannan tuntumaan Helsingin ravintola Bankkiin on tultu. Jyrki Katainen, puolueenne on keikkunut kannatusmittausten kärkipaikoilla käytännössä koko vaalikauden. Onko tänään sadonkorjuun aika? Se nähdään ihan kohta. Mä en uskalla veikata minkäännäköistä tulosta. 2 tuntemusta päällimmäisenä. Ensinnäkin jännittää ja toiseksi mulla on ihan älyttömän hyvä mieli. Meillä on ollut suoraselkäinen, iloinen kampanja, käy miten hyvänsä, niin tästä ihan hyvä maku suuhun. Nyt ei enää oikein voi mitään tehdä, mutta
onko jotain, joka jäi tekemään? No ei varmasti ole jäänyt mitään tekemättä. Me on tehty ihan mieletön työ eri puolilla Suomea ja itse olen tehnyt parhaani ja uskonpa, että tämmöistä positiivista eteenpäin katsovaa vastuunkantamisen linjaa myös arvostetaan, mutta se me nähdään ihan kohta. Kokoomus ei ole koskaan Suomen historiassa ollut maan suurin puolue. Mikä tässä maassa muuttuu, jos näin tapahtuisi? No, otetaan vastuullinen ote siitä, että Suomi on hyvinvointiyhteiskunta jatkossakin, eli tehdään kaikki tarvittavat talousuudistukset, oli ne helppoja tai vaikeita. Toiseksi me olemme avoin kansainvälinen yhteiskunta myös jatkossa, ja mä toivoisin, että pystyisimme vahvistamaan arvopohjaa, eli ei pelkästään rahalla tai lainsäädännöllä, vaan yksilön omalla tuntemuksella ja arvolla tätä maata rakennetaan jatkossa. Mä toivoisin, että voisin tuoda tämän kaltaista fiilinkiä maahan. Kiitoksia Jyrki Katainen, ja täältä Ravintola Bänkistä jatketaan sosiaalidemokraattien vaalivalvojaisiin hotelli Seurahuoneen. Kyllä vain täällä rautatieasemaa vastapäätä ravintolan Seurahuoneella on koolla SDP-väkeä ja lavaohjelma on jo käynnissä. Perinteikäs työväentalo tuolla Pitkänsillan toisella puolella on remontin ja hotellirakentamisen kourissa, joten SDP joutuu tuolta työläiskaupunginosasta siirtämään juhlansa pitkää siltaa pitkin tänne Porvari-puolelle. Puheenjohtaja Jutta Urpilaista ei vielä täällä tilaisuudessa ole näkynyt. Hän tulee tuohon kello 8 mennessä paikalle. Ihmiset ovat täällä todella jännittyneinä. Hyvin moni kysyy sitä, että joko nyt SDPn kannatus on kääntynyt nousuun, joko se näkyy näissä vaaleissa ja ennen kaikkea, onko mahdollista, että 4 oppositiovuoden jälkeen SDP pääsisi jälleen hallitukseen. Täällä jännitys on todellakin niin kuin käsin kosketeltava, koska viimeaikaiset tiedot siitä, miten äänestäjä on ollut liikkeellä, miten kampanjointi on sujunut, on luonut SDPn väelle uskoa omaan itsensä pitkän alamäen jälkeen. Mutta mitä kuuluu vihreisiin? Täällä vihreiden vaalivalvojaisissa Tavastialla parketti alkaa olla puolillaan porukkaa. Puolueen johto on jo paikalla. Puheenjohtaja Anni Sinnemäki, vihreiden tavoite on ollut saada 20 kansanedustajaa näissä vaaleissa. Vieläkö tuo unelma elää? Kyllä se elää, mutta en osaa ehkä tässä vaiheessa sanoa mitään ennusteita. Nyt vaan on tosi jännittynyt olo. Te olette julistautuneet perussuomalaisten kanssa molemmat toistenne vastavoimiksi. Jännittääkö perussuomalaisten tulos jopa enemmän kuin oman puolueen tulos? Ei, kyllä mä eniten mietin sitä, mikä on vihreiden tulos, ja se tuntuu tärkeimmältä, että kuinka moni suomalainen on antanut tukensa uuden Suomen rakentamiselle. Onko tuo Soinin vastainen kampanja kentällä purrut? En mä osaa nyt edes sanoa sitä, että mikä on puru ja mikä ei. Viimeiset päivät kampanjoida on ollut todella mahtavia ja on ollut hauska jutella ihmisten kanssa helpoista asioista ja vaikeista asioista, ja toivottavasti me saadaan hyvä tulos. Kuinka jännityskäyrä tällä hetkellä on korkealla? Aika korkealla. Kiitoksia Anni Sinnemäki, ja nyt siirrytään takaisin tulostudioon. Matti Rönkä. Ja Musiikkitalo, se on uusi, vielä itse asiassa keskeneräinen talona, mutta se on uusi myös vaalien yhtenä keskuspaikkana. Puoluejohtajat tapaavat siellä tiedotusvälineiden edustajia. Niin, tervetuloa tänne uuteen Musiikkitaloon. Täällä rakennustyöt alkoivat 3 vuotta sitten ja ihan valmista ei ole vielä, mutta elokuun lopussa on täällä avajaiset, mutta tänä iltana tämä talo toimii nyt politiikan näyttämönä. Normaalisti tätä taloa tulevat kansoittamaan Helsingin kaupunginorkesteri, Radion sinfoniaorkesteri ja Sibelius Akatemia, mutta tänä iltana täällä puhutaan politiikkaa. Tämän pöydän ääreen tulevat 4 suurimman puolueen puheenjohtajat kaikki yhteishaastatteluun, kun Ylen ennuste julkistetaan tuossa 9 jälkeen illalla. Tunnin kuluttua odottelemme puheenjohtajia tänne saapuvaksi ja täällä tunnelma alkaa tiivistyä muutenkin. Täällä mediaa on huomattavasti paikalla, arvioiden mukaan jopa 300 odotetaan tänne. Ja tulosiltaa voi seurata myös radion puolella. Paikalla on myös radion uutistoimituksesta Jouni Turunen. Ja TVn uutisista Jyri Rantala, jolla on haastateltavana juuri uutis- ja ajankohtaistoiminnan johtaja Atte Jääskeläinen. Niin Atte,
Tiedotusvälineet ja puoluejohtajat ovat perinteisesti seuranneet tuloslaskennan etenemistä Yleisradion isossa pajassa, mutta mikä on tuonut meidät tällä kertaa tänne upouuteen musiikkitaloon? No me halusimme kuitenkin, että vaalien ratkaisevimmilla hetkillä keskeiset puheenjohtajat ovat samassa paikassa kommentoimassa tulosta. Ja tämä paikka valikoitui sen takia, että puolueiden valvojaisista voidaan tänne varsin ketterästi siirtyä. Minkälaisen uuden ulottuvuuden tämä musiikkitalo tuo sitten illan juoksutukseen? No niin kuin tuossa noista haastatteluista nähtiin, niin Yle on paikalla monen puolueen, suurimpien puolueiden valvojaisissa ja kohtuullisen suurin panoksin. Eli oikeastaan ne voimavarat, jotka aikoinaan käytettiin Isonpajan lattialla, on nyt siirretty tuonne ympäri kaupunkia puolueiden valvojaisiin. Ja melkein sanoisin siellä valvojaisissa oleville ihmisille, että muistakaa, että te olette nyt luomassa tämän illan tunnelmaa ja iloitkaa voitoista ja näyttäkää tunteenne, oli tulos mikä tahansa. Niin, tämänkertaisesta kamppailusta on povattu ja tähän asti on jo nähtykin, se on ollut ennätyksellisen tasainen. Minkälaista loppuhuipennusta itse odotat? No odotan monivaiheista iltaa. Ennakkoäänten tulos kertoo jotakin. Se voi olla shokki, se voi olla odotettu, mutta se ei vielä missään tapauksessa kerro kaikkea. Seuraava erittäin ratkaiseva hetki on tuo meidän ennusteen julkaiseminen 9 jälkeen, mutta sekään ei tänään kerro kaikkea, vaan voi hyvin olla, että vaali ratkaistaan Uudenmaan vaalipiirissä, sitten katsotaan sitä ja voi olla, ellei tilanne ole hyvin selvää, että mennään lähelle puolta yötä ennen kuin on puolueiden suuruusjärjestys selvillä. Niin, mentiin sitten lähelle puolta yötä tai ei, niin tänne musiikkitaloon palaamme kuitenkin takaisin tunteroisen kuluttua, jolloin puoluejohtajat saapuvat tänne ja saavat sitten aika nopeaan tahtiin eteensä myös tuon maan kuulun Yleisradion ennusteen ja ovat valmiita tuoreeltaan kommentoimaan myös ennustetta. Niin, reilut 15 minuuttia, 16,5 minuuttia siihen, kun saamme tuon ennakkoäänten tuloksen. Ennakkoäänestämässä kävi 1 298 460 ihmistä ja saimme tiedon, että kello 20 ennakkoäänistä on vielä laskematta todennäköisesti yli 200 000. Eli reilun 1 000 000 äänen potti, mutta ei täydellinen ennakkoäänipotti. Mutta heti kello 20 oikeusministeriö avaa virallisen vaalijärjestelmänsä hanat ja me saamme tänne Ylen järjestelmään sitten sen hetkisen ennakkoäänituloksen. Esittelemme tulosta pylväin ja taulukoin ja koko lähetyksen ajan tässä ruudun alalaidassa tulee kulkemaan tulosnauha. Se kertoo prosentit ja paikat ja suurin puolue on aina ensimmäisenä ja nimenomaan paikkojen mukaan eduskunnan suurin puolue. Ja huomatkaa myös muutoserot kerrotaan vertailuna edellisiin eduskuntavaaleihin, eli vaaleihin 2007. Me emme vertaa mihinkään mielipidemittauksiin, emmekä gallupeihin. Samoin paikat verrataan edellisten vaalien viralliseen tulokseen. Ja se Ylen kuuluisa ennuste. Kun vaalipäivän ääniä on kertynyt tarpeeksi, ne alkavat viedä tulosta, sen hetkistä laskentatilannetta harhaan. Tässä esimerkki viime eduskuntavaaleista. Eli näemme esimerkiksi, että laskennan edetessä keskustan kannatus lähtee nousuun ja palaa sitten täydellistyessään tuonne loppuun saakka. Ja tällä ennusteella me pyrimme oikaisemaan tätä laskennan eritahtisuuden tuomaa harhaa. Vihreillä taas vastaavasti aivan viimeisenä valmistuvat suuret laskentapaikat, vaalipiiri esimerkiksi Helsingissä, Uudellamaalla, voivat nostaa vihreiden valtakunnallista tulosta merkittävästi. Mutta tällä ennusteella, jonka otamme käyttöön 9 jälkeen, sillä me pyrimme tätä laskennan eritahtisuuden harhaa oikaisemaan. Ja taustaryhmässä meille tätä tulostukea antavat Minna Asikainen, Martti Lyyrä, Antti Parviala. Ja sosiaalinen media, se on ollut näkyvissä voimakkaasti ennen vaaleja. Facebook, Twitter. Ja me seuraamme sitä myös. Heidi Sulström seuraa sosiaalista mediaa ja verkkoelämää kaikkinensa. Ja tulosiltaa voi kommentoida Twitter-teksti-tv:n kautta. Teksti-tv sivu 398. Ja tietysti Yle Uutiset ja vaali-ilta on Facebookissa ja Ylen keskustelusivuilla ja niin edespäin. Ja Riikka Uosukaisella on täällä jo ensimmäiset vieraat asemoituna paikalla.
Joo, meillä on täällä hieno kolmikko. Voisi sanoa, että tämän nykypolven päättäjiä ihan taatusti 2 nyt väistyvän hallituksen ministeriä ja voiko sanoa, että ehkä ministeriksi haluava tai heitä haastava tässä. Ihan heti aloitetaan, mutta Sami, lyhyt kommentti tuohon, kun Matti kertoi siitä, että tämä ennakkoäänien laskenta hidastuu. Voiko sitten vetää johtopäätöksiä, että nyt on niin kovat jonot ollut äänestyspaikoilla vaalipäivänä, että laskentakin hidastuu? No ennakkoääniähän annettiin 100 000 enemmän kuin aikaisemmin, ja tämä on osa ongelmaa. Ongelma ei suinkaan ole se, jos äänestysprosentti nousee. Olisi tosi hienoa nähdä, että päästään 70 yli ja vaikka reilustikin tänä iltana. Viimeksi jäätiin vähän 68 alle, että nyt olisi aika päästä parempaan. Joo, siellähän onko 12 aikaa aikaisemminkin, 12 aikaa aloitettu ennakkoäänien laskenta? Kyllä. Joo. No toivotaan, että saadaan niitä tuota pikaa, mutta nyt kysymys teille. Timo Soini sanoi tuossa äsken edellä, että nyt tehdään poliittista historiaa. Ja hänhän tarkoittaa sillä sitä, että tämä valtakolmikko juuri teidän puolueenne on nyt haastettu. Miten te kommentoitte vastaan? Paula Lehtomäki, aloitetaan sinusta. Kyllä tietysti kaikki elementit on kasassa sitä varten, että poliittista historiaakin tänään syntyy, mutta minusta tämä on joka tapauksessa hieno hetki sillä tavalla, että vaalit on kansanvallan juhlapäivä, ja jos poliittista historiaakin tehdään, niin silloin se on kansanvallan ja kansantahdon ilmentymä, ja totta kai me politiikassa mukana olevat olemme siihen tottuneet, että vaalitulos otetaan juuri sellaisena kuin se tulee ja sen mukaan eletään. Miten kovaa murrosta odotatte, Jyri Häkämies? No kyllä lienee selvää, että näiden vaalien tietysti tämä kiinnostavin elementti on ollut perussuomalaisten nousu ja tämä kohta sitten kuullaan, että mihin saakka se ennakkoäänissä riittää, mutta perussuomalaisten nousu on puhuttanut kansalaisia ja he ovat haastaneet niin sanottuja vanhoja puolueita. Nythän sitten nähdään, että tuleeko heistä sitten vanha. Te olette julkisuudessa ylistänyt, Mikael Jungner, näitä liikkuvia äänestäjiä. Se on hieno merkki suomalaisessa yhteiskunnassa. Siitä huolimatta, että te 3 olette vaikeuksissa juuri sen takia, että suomalaiset ovat nyt näin kurittomia. Että me emme todella tiedä, mitä tänä iltana tapahtuu. Kyllähän tämä vaalien tiukkuus ja historiallisuus on pistänyt kaikki perinteisetkin poliitikot tosi tiukoille, että nyt on yritetty ja tsempattu ja nähty kaikenlaista hyvää. Et mun mielestä tämä suunta, johon suomalainen demokratia on menossa, niin tämä on hyvä suunta. Ja tosiaan, jos nyt Soinin porukat saa sen yli 17% ja tulee se jytky, niin ainakin minä nostan isosti hattua. Hieno suoritus. No, vaalien edellähän oli aika tiukka asetelma, hallitusoppositio, ja puhuttiin vastuullisista ja puhuttiinko nyt sitten vastuuttomista opposition puolella. Miten tiukkaan tämä oli tämmöinen kampanja, vaalien edellä oleva asetelma, jos nyt ihan rehellisiä ollaan, ja miten se sitten vaalien jälkeen puretaan? No kaikki saa kommentoida. No, kyllä se suuressa määrin minusta kuitenkin syntyi sillä tavalla niin kuin luontaisesti, että ei se kenenkään strategiapöydällä ole syntynyt, vaan syntyy näiden tapahtumien kulusta, ja eihän kukaan pystynyt etukäteen esimerkiksi Portugalin tilanteen kärjistymistä ennakoimaan. Mutta kyllä vaalityössä siellä kentällä hyvin paljon muut kysymykset kuin eurooppalaiset talouskysymykset ovat olleet pinnalla, eli ehkä tämä koalitiojako ei siellä ole niin voimakkaasti tullut esiin. Mitä Jyri Häkämies sanoo? No kyllä se asetelma syntyi tavallaan tämän eurooppalaisen yhteistyöhön positiivisesti suhtautuvat ja sitten siihen kriittisesti suhtautuvat ja se kärjistyy eräällä tavalla tätä loppua kohden, mutta myöskin on tärkeää tietysti todeta, että se iso kysymys on, että miten vaalien jälkeen, että olivatko ne vaalipuheita ja miten sitten löytyy toimintakykyinen hallitus, niin se on myöskin iso kysymys. Mutta uskotteko te esimerkiksi, jos ajatellaan nyt hallituspuolueet olivat tässä aika, syntyi tämä isänmaallisuuskeskustelukin, epäisänmaallisia ja isänmaallisia, mutta ovatko tällaiset asiat kuitenkin sitten vielä keskusteltavissa, kun hallitusta lähdetään muodostamaan, että koalitiot eivät ole niin blokkiutuneita? No kyllähän kaikki puolueet ovat varmasti isänmaallisia, emme halua sitä ollenkaan niin kuin arvuutella, mutta tietenkin se, että kuinka tiukkaan naulattuja erilaiset kannat ovat sitten vaalien jälkeisessä elämässä, koska asiat tulevat kuitenkin sieltä vastaan, oli meille sitten minkä värinen hallitus hyvänsä. Kyllä tästä vaalien aluskeskustelusta tietysti niin kuin omat jälkensä jää, mutta siitä huolimatta kaikkein tärkeintä on vaalitulos, koska kyllä suomalaisessa järjestelmässä ja nykyiset poliitikot niin hyvin pitkälle kunnioittavat vaalitulosta ja sen osoittamaa tietä myös hallitusvastuuta varmasti pyritään viemään.
Irak-keskustelusta jäi silloin aikoinaan niin syvä jälki Jäätteenmäki Lipponen, että Lipponen ei itse mennyt sitten hallitukseen lainkaan. Onko tässä syntynyt syviä haavoja, Mikael Jungner? Miten arvelet? Ei, minun mielestä ei ole. Ensinnäkin tietenkin on sääli, että puhuttiin näin paljon tästä Euroopan kriisistä, koska on ollut paljon merkittäviä kotimaa-asioita. Mutta tämä on sillä lailla ihan ymmärrettävää, että tämä oli hirveän monimutkainen asia ja on edelleen. Ja silloin on aikamoinen houkutus yksinkertaistaa se, tuoda siihen joku ismi ja sitten sitä toistamalla pärjätä. Ja toisaalta on kyllä niin, että hirveän pitkälle tätä vaalikampanjaa esimerkiksi valtiovarainministerin kädet olivat hiukan sidottuja, koska valtiovarainministeri ei alkuvaiheessa kampanjaa voinut esimerkiksi lähteä puhumaan mistään velkajärjestelystä, koska se olisi herättänyt huolta. Ja vasta oikeastaan viimeisellä viikolla, kun sitten Saksan kollega avasi pelin ja siitä tuli ikään kuin vapaata riistaa, niin silloin oli varmaankin enää liian myöhäistä lähteä mukaan. Eli sinä alat ymmärtää Kataista nyt sitten ei, tässä vaiheessa vaali-iltaa. Ei. Vaan mä ymmärrän, että minkä takia Katainen ei voinut puhua näistä. Että se on valtiovarainministerille hirveän vaikeaa ja vähän niin kuin devalvaatiot silloin 90-luvulla. Eihän devalvaatiosta voinut puhua ennen kuin ne tehtiin. Niin tämä hirveän paljon muistuttaa sitä devalvaatiota, että niin kuin päättäjillä oli kädet sidottu. Mutta onneksi kuitenkin saatiin tämä keskustelu aikaiseksi. Tämä on mielenkiintoista. Tietysti voi sanoa niin kuin äänestäjien puolesta sen, että varmaan tunnelmat ovat aika jännittyneet ja ehkä odotetaan nyt aika kovaa äänestysprosenttiakin. Voi olla, että tämä ei toteudu, mutta odotetaan. Mistä ihmiset teidän mielestänne lähtivät äänestämään nyt, kun me puhuimme näistä edellä olleista aiheista? Mistä he lähtivät? Paula Lehtomäki. Kyllä tietysti tämä perussuomalaisten ympärillä ja siihen kiteytyvä ilmiö, varmaan voi ilmiöstä puhua, niin on ollut synnyttämässä liikehdintää, voimakastakin liikehdintää sekä puolesta että vastaan. Eli ihmiset on yhtäältä halunneet olla mukana siinä ilmiössä ja sitten toisaalta jotkut ovat halunneet olla huolehtimassa, että tämmöinen ilmiö ei liian paljon meillä voimistuisi. Mutta mä olen kyllä tavattoman iloinen, jos ja kun me äänestysprosenttia saamme ylöspäin, koska se kyllä mieltä lämmittää silloinkin, jos tulos ei aina lämmitä, niin se, että ihmiset on osallistuneet ja käyttäneet sitä valtaa, joka kaikilla on yhtä suuri vaalipäivänä. Voit sanoa vielä veikkauksesi. Kenen osalta? Äänestysprosentista. Äänestysprosentista toivottavasti on siellä 71,8. Joo. Miten äänestysprosentti veikkauksia? No toivotaan, että ihan niin kuin Sami Pori tässä sanoi, että olisi yli 70 ja siinäkin mielessä, että nämä asiat ja päätökset, joita tulevalla hallituksella ja eduskunnalla on edessä, on erittäin vaikeita ja vaativia. Ne olisi hirveän tärkeää siinäkin mielessä, että kansa antaa sitten vahvan valtakirjan äänestämällä sitten niitä vaihtoehtoja, joita se katsoo haluavansa äänestää. Että siinäkin mielessä on tärkeää. Ja sanokaa vielä lyhyesti, mistä teidän mielestänne, mistä suomalaiset äänestivät tänään ja ennakkoäänestyksessä? Varmaan tässä oli useampia eri äänestyksiä rinnakkain, mutta kaikkein suurin minun mielestäni oli tämä muutos. Muutos vai ei muutosta. Se on se suurin selittävä tekijä tällä äänestysvilkkaudella. No mä koen, että siinä oli ehkä tämmöinen vakaa, vastuuntuntoinen linja yhdistettynä kuitenkin tämmöiseen positiiviseen tulevaisuuskuvaan. Se oli se kokoomuksen viesti ja kohta näemme, että miten se on mennyt läpi. No niin, ja nyt lähdetään kuuntelemaan, mitä Timo Soini sanoo. Timo Soini, ennakkoäänten julkitulona 5 minuuttia aikaa. Kuinka hermostunut tunnelma tällä hetkellä on? Ei ole hermostunut. Pikkusen jännittää niin kuin pitääkin. Vaalit on jännä tapahtuma ja nyt katsotaan, kansa on puhunut ja sitten pulinat pois. Asteikolla 1–10, kuinka paljon jännittää? Semmoinen 7. Ei sen enempää? Ei sen enempää. No nyt ei taida olla enää paljon mitään tehtävissä. Äänet tai ennakkoäänten tulokset tulee tuolta pikaa. Ei, kyllä se on tässä nyt. Vielä on mahdollisuus veikata persujen kannatusta näissä vaaleissa. Antaa kansan puhua. Olen aina luottanut Suomen kansaan. Jäädään odottamaan. Kiitos. No niin, hyvin varovainen tietysti, niin kuin tapana onkin, niin Timo Soini vielä oli, vaikka kova odotus tästä historiallisesta illasta on. Mikä teidän odotuksenne on? Ennakkoäänet annettiin ja nyt on sitten vaalipäivä. On puhuttu, että vilkkaasti on oltu liikkeellä. Mitä arvelette, kun olette olleet siellä vaalikentillä, niin miten omalta osaltanne
Näissä vaalikentissä, siis totta kai tunnelma on ollut ihan loistava, mutta että siinä tulee myös joskus semmoista mittakaava virhettä, että kun tapaa ihmisiä, jotka ovat kovasti innoissaan, ja sitten on toisaalta ne 2 miljoonaa suomalaista, jotka pysyvät tiukasti kodeissa ja poissa näistä, niin siinä on hirveän vaikea vetää siitä pelkkiä johtopäätöksiä, mutta että itse kyllä uskoisin, että tämä loppukiri saisi nyt nämä kohta muutaman minuutin päästä tulevat alkamaan kakkosella. Mm-hmm. Vaalit poikkeavat toisistaan. Oliko siellä jotakin poikkeavaa kentillä? Jyri Häkämies. Kyllä se oli tietenkin tämä perussuomalaisten nousu ja sitten tavallaan tämä kahtia jakautuminen, tämmöinen tietynlainen vastakkainasettelu. Ja tietysti meidän kannalta, niin kuin tuossa Jyrki Katainenkin totesi, että kampanja oli upea ja saimme loppua kohden niin kuin loppukirin päälle ja gallupit vielä suosi, mutta kohta sitten nähdään, että miten se on mennyt. Niin, itselläni oli tietysti henkilökohtaisesti uusi vaalipiiri ja siinä mielessä niin kuin uusi tilanne, mutta kyllä se tietysti, mikä myös ilahdutti näissä vaaliteemoissa oli, että Libyan ja Portugalinkin takia niin näistä kansainvälisistä asioista puhuttiin enemmän kuin mitä pitkään aikaan ja se on minusta sinänsä hyvä asia, koska ei Suomi ole mikään umpio eikä eriö, vaan tiivissä linkityksessä muuhun maailmaan. Voisi sanoa, me oltiin Paula kanssa samaan aikaan Sellossa kampanjoimassa, niin kyllä näytti ihan niin kuin olisi kotonaan kampanjoinut. ei huomannut, että olit vasta tänne tullut. No väitetään myös, että silloin kun on tällaiset muutoksen puhurit käynnissä, niin te juuri vaistoatte sen silloin, kun te lähdette tuonne liikkeelle. Oliko siellä sellainen tunnelma, että nyt eduskunta 200 uudistuu, tai sitten puhumme tästä poliittisesta pohjasta puolueesta? Oliko se tunnelma siellä, tämmöinen muutoksen tunnelma? No, kyllä minusta tuntuu, että kyllä eduskunta aika paljon siellä uudistuu. Mutta sitten se, mikä on pysyvää, on se, että ihmistä kentällä kiinnostavat hänen arkipäivänsä asiat kaikista eniten. Kyllä sen muutoksen niin kuin aisti, että vaalit olivat kiinnostavat, niin kuin nyt kaikki tiedämme, ja väkeä oli liikkeellä. Mutta ihan samalla tavalla kuin Paula tuossa totesi, niin kyllä ne omat eläkkeet, omat työpaikat ja päivähoitokysymykset kuitenkin siellä edelleen oli vahvasti esillä. Yksi tämmöinen mulle täysin uusi ja erikoinenkin ilmiö oli tämä Jutta Hurmos. Että se on selvästi ollut tämän viimeisen viikon trendi, että kun Jutta ei itse päässyt paikalle, niin minulta pyydettiin nimikirjoituksia esimerkiksi tähän Jutan kirjaan. Ja uskollisesti olet kehunut koko kampanjan ajan puheenjohtajaa. No joo, mutta nyt tämä on kyllä ihan selvitettävissä ja nähtävissä, että tämä oli uusi kokemus, että tällaista Hurmosta harvoin näkee politiikassa. Ja nyt ilmeisesti tämä jännittävä hetki, ennakkoäänien tulos alkaa lähestyä, Matti. Niin, 55 sekuntia kello 20, jolloin saamme tuon ennakkoäänten tuloksen. Ja syytä tosiaan korostaa, että tällä kertaa siinä ei ole koko ennakkoäänipotti, eli ilmeisesti siitä puuttuu noin 200 000 ääntä, eli reilu 1 miljoonan ennakkoäänen potti. Ja jos sitä nyt haluaa positiivisesti ajatella, niin jännitystähän se vain lisää, koska me emme tiedä, miltä seuduilta, miltä äänestysalueelta nämä ennakkoäänet puuttuvat. Ja 20 sekuntia, 25 sekuntia, niin virallinen vaalijärjestelmä avaa hanansa ja saamme ennakkoäänten tuloksen ja se näkyy tuossa ruudussa sitten alalaidassa. 10 sekuntia. Studiossa purraan jo kynsiä. Muutama sekunti. Ja tässä se on. Kokoomus 20,2, SDP 19,5, perussuomalaiset 18,6%, keskusta 17,3%, vasemmistoliitto 8,3%, vihreät 6,4%, kristilliset 4,3%, RKP 3,5% ja piraattipuolue 0,4%. Siitä on turha putista sen enempää, se on siinä. Miten politiikka muuttuu, jos tällä tuloksella mennään loppuun saakka? Kyllä, se muuttuu ja niin sen pitääkin muuttua, että sosiaalista oikeudenmukaisuutta, suomalaista työtä, yrittäjyyttä, itsenäisyyttä. Näitä asioita. Vielä tänä iltana. Antaa laskijoiden laskea nyt.
toisiaan kokeneet. Mari Kiviniemi, ennakkoäänet ovat nyt rävähtäneet tuohon taululle. Te olette vasta sijalla 4. Miten kommentoitte? No kyllähän tämä vaikuttaa jo selkeältä vaalitappiolta ja pitää tietenkin se sitten tunnustaa, mutta odotetaan nyt kuitenkin kaikkien äänten laskeminen siksi, että nämä erot ovat kohtuullisen pienet. Mutta keskusta on nimenomaan ennakkoäänissä aina tähän mennessä ollut vahva. Povaako tämä Rökälle tappiota? No kyllähän se siltä vaikuttaa ja se pitää avoimesti tunnustaa, että 2 vaalikautta hallituspuolueena, pääministeripuolueena, niin se vie veronsa. Mutta oliko myös muita syitä? Te olitte hyvin kiivaasti esimerkiksi näiden eurokriisien puolustajana. Veikö se myös teiltä omia äänestäjiä? No sitä on tietenkin vaikea sanoa, mutta itse olen sitä mieltä, että keskusta on vastuunkantajapuolue. Ja meidän pitää myöskin olla valmiita tekemään ikäviä päätöksiä, vaikka ne vähän pahalta maistuisivatkin. Tässä teidän edellänne on nyt 2 oppositiopuoluetta. Siellä on sekä demarit että vaalien yllättäjä, todellinen kometta, perussuomalaiset. Mitä sanotte? No kyllähän tämä tietenkin pahalta tuntuu, että kannatusta ei keskusta niin paljon saa kuin miltä on tuolla vaalikentillä tuntunut. Siellä on ollut kuitenkin omien joukossa hyvä fiilis, mutta ilmeisesti näyttää siltä, että emme ikään kuin omien kannattajien lisäksi ole onnistuneet sitten muita juurikaan houkuttelemaan. Eli tunnustatte jo nyt tappion? No sanon tähän nyt kyllä vielä sivulauseeksi sen, että katsotaan nyt nämä lopulliset niin kuin vaalitulokset ja kun nämä erot on näin pieniä, niin tietenkin tässä mahdollisuuksia on muutoksiin. Mari Kiviniemi, miten iso pettymys tämä teille oli? No totta kai se oli pettymys, mutta toista sitten kun on katsonut tätä meidän Gallup-kannatustamme koko tämän loppuvaalikauden ajan, niin sinänsä tietenkään se, että vaalitappio on tulossa ja vähemmän paikkoja kuin viimeksi, niin ei ole mikään yllätys. Mari Kiviniemi, 17,3. Vaalipäivä vaikuttaa tähän ennakkoääniin, mutta totta kai hyvä, kun ja täällä on ilo ylimmillään. Jyrki Katainen kokoomuksesta näyttää ainakin ennakkoäänten valossa tulleen maan suurin puolue. Pakko kai kysyä tämmöinen kulunut urheilukysymys, miltä tuntuu? No, niin kuin aikaisemminkin sanoin, mulla on hirveän hyvä fiilis tästä kampanjasta. Mulla oli tulos mikä hyvänsä, hirveän hyvä tunnelma, mutta mä en osaa aidosti ennakoida, mikä on vaalipäivän saldo. Eli kaikki on vielä auki, mutta totta kai hyvältä tuntuu, kun lähtökohta on hyvä. Perinteisesti kokoomuksen kannatus hieman nousee noista ennakkoäänistä vielä ja se tietysti kertoo teidän kannaltanne hyvää, mutta pääministeri Mari Kiviniemi oli suorastaan järkyttyneen näköinen. Keskusta on ennakkoäänissä vasta 4. Mitä se kertoo hallituksen menestyksestä? No katsotaan nyt tämä lopputulos. Minun on todella vaikea näissä vaaleissa etukäteen arvioida, mikä on vaalipäivän lopputulema. Tämä on ollut niin poikkeuksellinen vaali monessa mielessä, että parempi kuin ei kovasti arvioi vielä. Katsotaan pari tuntia eteenpäin. Perussuomalaiset taisi lyödä kaikki ennakkokyselyt tuolla ennakkoäänestyskannatusellaan. Iso jytky taisi tulla, niin kuin Timo Soini sanoi. Mitä se merkitsee? No katsotaan nyt mikä on lopputulos. En osaa vielä sanoa sitä, että tässä saattaa tilanteet vaihdella hyvinkin paljon vielä loppuillan aikana. Perussuomalaisten kova luku, miltä se näyttää kokoomuksen kannalta ja hallituksen muodostamisen kannalta? Mä en osaa todella vielä arvioida, miltä se näyttää, kun vaalipäivääänet pitää laskea. Nämä ennakkotulokset voivat vielä kovastikin tässä muuttua illan aikana. Että todella vaikea ennakoida. Mä en osaa tällä kertaa ennakoida lopputulosta ollenkaan. Näin siis täällä kokoomuksen vaalivalvojaisissa ja nyt mennään tulostudioon. No niin, tuossa nuo ensimmäiset kommentit, ja koska Jutta Urpilainen ei ollut siellä, niin nyt Jutta Urpilaisen sijaan Mikael Jungner. Tuossa SDP-perussuomalaiset kiilasivat tuonne hallituspuolueiden väliin, mutta mitä sanot SDPn tuloksesta tällä hetkellä? No toihan oli todella hyvä, että nyt on kyllä helppo hymyillä. Tässä otettiin juuri se loppukirja, josta on puhuttu jotain toivottua, joka kentällä näkyy, ja joo, kyllä tuntuu ihan mahtavalta. Toinen havainto on, jytky tuli. Tämä varmaan yllätti kaikki, toi perussuomalaisten kannatus. Ja tässä nopeasti, kun en ole matemaatikko, vaan juristi, mutta jos laskee, nämähän on vasta ennakkoääniä, mutta näiden mukaan hallitus olisi menettänyt noin 11% kannatusta. Se kyllä tarkoittaa, että tämä nykyinen Suomen hallitus menee
menee vaihtoon. Eli nämä muutosvaalit tosiaankin on nyt käsillä, että tässä on muutos tulossa. Mutta että totta kai nyt vähän jäitä hattuun ja katsotaan, pysyykö tämä tilanne tämmöisenä loppuun. Jatketaan teidän kanssanne vielä, mutta Sami Kiviniemi tuossa vaikutti hyvin pettyneeltä ja sanoi, että vaalitappio on tulossa ja järjestyshän kertoo karua kieltään. Keskustaan tuolla 4. ja SDP perussuomalaiset kiilannut siihen väliin. Voiko nyt jo lähteä ennakoimaan sitä, mitä tapahtuu hallituksen ja tuloksen kannalta? No kyllä voi, että todellakin siis keskustan kannatushan on yleensä laskenut ennakkoäänistä sinne lopputuloksiin 2-3 prosenttiyksikköä, ja jos näin tapahtuu, niin tästähän tulee sotien jälkeinen murskatappio, suurin murskatappio käytännössä, jos se laskee tuonne 7-8 prosenttiyksikköön. Perussuomalaisille tuli jytky, ja nyt tämän illan varmaan yksi kiinnostavimmista asioista on se, että kuinka korkealle mahdollisesti perussuomalaiset nousee. Me emme tiedä aikaisemmista vaaleista, että miten tämä perussuomalaisten kannatus jakaantuu ennakkoääniin ja varsinaisen vaalipäivän ääniin. Ja mä sanoisin tällä hetkellä jopa, että toi 3 kärki on hyvin hankala. Kokoomuksella yleensä on prosenttiyksikön noussut tuosta ennakkoäänistä tulos ja demareilla ehkä 0,1 prosenttiyksikköä laskenut. Ja keskustalla laskenut. Ja erittäin merkittävästi, niin kuin sanoin, että me saattaa hyvin olla, että näiden tulosten perusteella me tullaan näkemään meidän sotien jälkeisen vaalihistorian suurin voitto, ääniosuusvoitto ja suurin ääniosuustappio. Mutta tuo järjestys kolmikko tuossa kärjessä, niin se voi vielä vaihtua. Se voi vaihtua vielä. Ja sitten Matti, mennään taas tänne tulokseen. Hivenen lisää ääniä on kertynyt tuonne, eli käydään rauhallisesti läpi ääniosuudet ja paikat. Eli tässä ensin kannatusprosentit tällä hetkellä, eli kaikkia ennakkoääniä ei vielä ole laskettu, mutta yli 1 miljoona ennakkoääntä, ja emme tiedä, mistä ne puuttuvat ennakkoäänet sitten todella puuttuvat. Kokoomus 20,2% kannatusta ja siinä pudotusta edellisvaaleista 2,1%. Sosiaalidemokraatit 19,4% ja vaikka SDP on tietynlainen vaalivoittaja sekin, niin silti pudotusta 2 prosenttiyksikköä. Perussuomalaiset 18,7% tällä hetkellä kannatusta ja siinä voittoa, nousua 14,6 prosenttiyksikköä. Keskustalla yli 5 prosenttiyksikön tappio ja 17,4% kannatusta. Vasemmistoliitto 8,3%, siinäkin pientä pudotusta. Vihreillä tässä vaiheessa peräti 2 prosenttiyksikön tappio, mutta ennakkoäänet kohtelevat vihreitä monesti kaltoin. 6,3% kannatusta. Kristillisdemokraatit 4,3% kannatusta, hivenen pudotusta siinäkin. RKP 3,5%. Ja sitten Piraattipuolue on tosiaan saanut 0,4% kannatusta ja sitten tuo ryhmä muut, sinne on päätynyt 1,6% äänistä. Ja katsotaan sitten tässä vaiheessa, mitä tämä tarkoittaisi paikkoina. Ja tämähän menee entistä jännittävämmäksi. Kokoomus 44 paikkaa ja sosiaalidemokraatit 44 paikkaa. Ja perussuomalaiset olisi saamassa 38 paikkaa, eli kannatusta on tullut kaikissa vaalipiireissä. Keskusta 36 paikkaa. Vasemmistoliitto olisi saamassa 14 paikkaa. Vihreät 9 paikkaa. RKP 8, kristillisdemokraatit 6 ja sitten ryhmä muut olisi saamassa 1 paikan. Mutta tämä tarkentuu tässä illan mittaan ja ilmeisesti seuraavaksi meillä on Jutta Urpilaisen haastattelu. Niin, Jutta Urpilainen. Teidät huudettiin tuolla lavalla jo lähestulkoon vaalivoittajana. Valtavat aplodit. Pidättekö itseänne vaalivoittajana? No, ennakkoäänestyksen tulos on mielestäni hyvä ja mä oon siitä tosi onnellisella mielellä. Tietenkin täytyy muistaa, että meillä on pitkä ilta vielä edessä ja paljon ääniä laskematta, joten kyllä tästä varsinainen thrillerinäytelmä tästä illasta tulee. Miten arvioitte tuota vaalitulosta? Kokoomus suurin, sen jälkeen SDP, sitten perussuomalaiset ja keskusta? No, erot on hyvin pieniä puolueiden välillä, niin kuin on ollut gallupeista tähänkin asti. Mutta se on selvää, että kyllä perussuomalaiset kuuluu näiden vaalien voittajia. Haluan lähettää Timo Soinille jo vilpittömät onnittelut upeasta vaalituloksesta illan tässä vaiheessa. Millainen hallitus syntyy tuolla vaalituloksella, jos se on ennakkoäänien mukainen? No, nyt on ihan turha lähteä vielä tässä vaiheessa rakentaa hallitusta, vaan odotetaan ihan rauhassa
sitä, että kaikki äänet on laskettu ja katsotaan sitten lopputulosta. Tuolla on paikkojen tilanne. Nyt on molemmilla 44 paikkaa. Anteeksi? Kovat pohjat, kestääkö tuo kannatus? Toivottavasti. Että meillä on ollut kyllä huikea loppukirja. Tunnelma tuolla kentällä on ollut aivan upea. Että sen takiakin mielenkiintoista on nähdä nämä tämän päivän annetut äänet. Mutta ei siis vielä hallituspaikka ole näkyvissä? Ei pidä mennä asioiden edelleen. Odotetaan rauhassa sitä, mitä kansa on tänään äänestänyt. Täällä on nyt paljon Urpilaisella ystäviä. Aina näin ei ollut. Miltä tämä tuntuu? No kyllä täällä on hieno fiilis ja tämä sama fiilis on ollut nähtävissä kyllä ympäri Suomea meidän kampanjatyöntekijöiden keskuudessa. Että SDP:llä on ollut kova loppukirja, vahva taistelutahto ja kyllä se nyt täälläkin näkyy. Jutta Urpilainen, nyt näyttää siltä, että teillä on 44 paikkaa yhdessä kokoomuksen kanssa, eli hyvin tasaiselta näyttää. Miten uskotte varsinaisen vaalipäivän äänien menevän? No se on mielenkiintoista nähdä, koska meillä on ollut kova loppukirja. On mukava nähdä, että miten tuo loppukirja on purru, mutta jännää tämä tulee olemaan. Muuta on vaikea sanoa tässä vaiheessa. Te olette saanut Vaasan vaalipiiristä itse yli 4600 ääntä ennakkoäänistä. Miten arvioitte omaa tulostanne tässä vaiheessa? Se on erinomainen ja olen vilpittömän kiitollinen kaikista näistä äänistä jo tähän mennessä. Ja tämähän tarkoittaa, että olisitte tietysti menossa läpi Vaasasta. Toivottavasti. Kiitoksia. Kiitos. Ja katsotaan sitten harppojen seuraava eduskunnan tämänhetkinen kokoonpano. Vaalipiireittäin, eli Helsingistä. Kärjessä läpi olisi menossa Ben Zyskowicz ja tuttuja kasvoja. Jaana Pelkonen, tuttu kasvo, mutta kansanedustajana uusi. Ja tällä tuloksella myös ensimmäinen maahanmuuttajataustainen ihminen olisi menossa eduskuntaan. Sosiaalidemokraateissa tutut kärkikasvot Erkki Tuomioja ykkösenä. Ja perussuomalaisilla Jussi Halla-aho Helsingissä ykkösenä ja Juha Väätäinen olisi näköjään menossa juoksijasuuruus läpi. Keskustasta Helsingissä vain Mari Kiviniemi läpi. Vasemmistoliitto olisi saamassa 2 edustajaa, Paavo Arhinmäki kärjessä. Ja vihreillä tuttuja kasvoja Pekka Haavisto ykkösenä. Ja RKP:n Astrid Thors olisi Helsingistä menossa tällä hetkellä läpi. Ja tässä sitten lähimpänä paikkaa menettävät tai sitä kärkkyvät kasvot. Ja siinä Uusimaa, tämä supervaalipiiri, siellä kokoomuksen kärkipoliitikot olisivat menossa kärjessä myös läpi. Ja tuttuja kasvoja myös tässä. Sosiaalidemokraateilla tuttuja kasvoja. Ja Mikael Jungner olisi näköjään kirkkaasti menossa tämänhetkisen tilanteen mukaan läpi. Ja Kai Pärlund siellä tarraa viimeiseen paikkaan. Ja perussuomalaisilla tietenkin Timo Soini ykkösenä. Ja ääniero muihin on huima. Eli tuolla voi sitten tuo järjestys vaihtua kovinkin paljon. Mutta selvää on, että Timo Soini vetää mukanaan paljon edustajia. Siinä RKP:n tällä hetkellä läpimenevät. Ja vihreillä Tuija Brax. Ykkösenähän tuo tähti tuolla merkitsee vaalipiirin vaihtamista edelliseen eduskuntaan nähden. Ja keskustasta Paula Lehtomäki ja Paavo Väyrynen olisivat menossa läpi. Ja vasemmistoliitolla Kari Uotila ja kristillisten Jouko Jääskeläinen. Ja tässä sitten tuo kärkkyjien ja putoamisvaarassa olevien taulu. Tilanne tulee kyllä muuttumaan kovin paljon, eli näemme, että nuo Uudellamaalla varsinkin nuo äänimäärät ovat vielä kovin pieniä, eli siellä laskenta on kovasti kesken, myös ennakkoäänten osalta. Varsinais-Suomi, tässä kokoomuksen kasvot. Ja sosiaalidemokraateilla tuttuja kasvoja pääosin. Perussuomalaisilla Kike Elomaa ykkösenä. Ja tässä keskustalaiset Varsinais-Suomesta. Ja vasemmistoliitto, molemmat entisiä kansanedustajia. Ja vihreitten Ville Niinistö. Ja Stefan Wallin, ministeri, menossa RKP:ltä läpi. Ja tässä tuo kärkkyjien ja putoamisvaarassa, tai lähinnä putoavien joukko. Satakunta, tässä sosiaalidemokraatit ja perussuomalaiset, Anssi Joutsenlahti, takavuosi SMP-poliitikko. Ja tässä kokoomuskasvot, Sampsa Kataja ja ministeri Anne Holmlund.
keskustalta Timo Kalli ja Katja Syvärinen, joka on vaihtanut myös vaalipiiriä ja on uusi edustaja, jos nyt tämä sitten toteutuu. Ja kristillisdemokraatit. Ja tässä tuo sisäänpääsyviivan molemmin puolin olevien tilanne. Ja tässä on sitten Ahvenanmaa, eli ryhmä muut, mutta kai voimme laskea Elisabeth Nauklerin RKP:n ryhmään. Ja tässä Ahvenanmaan sitten tuo näennäinen kilpailutilanne. Ja Häme, siellä tuttuja sosiaalidemokraattisia kasvoja. Kokoomuksesta kaikki paikkansa uusivia. Ja perussuomalaiset tässä, tietenkin uusia kasvoja. Ja keskustasta Sirkka-Liisa Anttila ja Juha Rehula. Ja kristillisten Päivi Räsänen tällä tuloksella olisi säilyttämässä paikkansa. Ja vasemmistoliitto saamassa yhden. Ja tässä tuo rajapinta. Pirkanmaa, kokoomus siellä suurimpana. Ja tässä sosiaalidemokraattien kasvoja. Ja perussuomalaisilta tämä joukko. Ja keskusta. Ja vasemmistoliitolta Ulla-Leena Alppi tekemässä paluuta. Vihreitten Oras Tynkkynen Pirkanmaalta. Ja kristillisten Leena Rauhala. Ja tässä sitten tuo kilpailutilanne. Ja Kymi, sieltä Anneli Kiljunen kärjessä sosiaalidemokraatteilla. Ja perussuomalaisilta 3 uutta menossa läpi. Ja Jyri Häkämies kokoomuksen kärkinimenä. Ja tässä keskusta ja kristillisten Sari Palm. Ja tässä tämä lähimpänä paikkaa olevien ja lähimpänä ulosjäänti vaarassa olevien joukko. Ja Etelä-Savosta keskusta siellä suurimpana. Ja Jouni Backman tekemässä paluuta eduskuntaan. Ja perussuomalaisilta 1 edustaja. Ja kokoomukselta 1 ja tässä sitten tuo seuraavien kärkkyjien joukko. Eli Etelä-Savo pieni vaalipiiri. Pohjois-Savo 9 edustajaa ja keskusta vie sieltä 3 paikkaa tutuilla kasvoilla. Perussuomalaisilla he ovat saamassa 2. Sosiaalidemokraatit saamassa 2 Pohjois-Savossa. Ja kokoomukselle 1 paikka. Ja vasemmistoliitto 1. Ja tässä tämä kilpailutilanne. Ja Pohjois-Karjalasta valitaan 6 edustajaa, sosiaalidemokraateilta nämä 2. Ja keskusta menettämässä siellä 1 paikan tällä hetkellä, mutta tutut kasvot menossa läpi. Ja tässä perussuomalaisten edustaja Pohjois-Karjalasta. Ja kokoomukselta Pekka Ravi. Ja tässä tuo kärkkyjien ja putoamisvaarassa olevien tilanne. Ja Vaasan vaalipiiri. Sieltä 17 edustajaa ja keskusta saamassa sieltä 5. Ja perussuomalaisille tulossa 3. Ja tässä kokoomuksen edustajat ja Jutta Urpilainen kärjessä sosiaalidemokraateista Vaasan vaalipiirissä ja RKP. Ja kristillisten Peter Östman tällä hetkellä paikassa kiinni. Sitten Keski-Suomi, 10 paikkaa kaikkiaan siinä vaalipiirissä ja tässä keskustan vahvat nimet tällä hetkellä. Ja sosiaalidemokraatit. Ja perussuomalaiset näillä kasvoilla. Ja kokoomuksesta ministeri Henna Virkkunen ja jääkiekkoilija Sinuhe Wallinheimo. Ja vasemmistoliitosta 1 edustaja. Ja tässä kilpailutilanne. Toimi Kankaanniemi jäämässä tällä hetkellä niukasti ulos. Oulun vaalipiiri. Keskusta siellä
7 paikalla ykkösenä, mutta 2 siis pudotusta tämän hetken tilanteessa. Ja perussuomalaisilla Ouluun 4 paikkaa tämän hetken tilanteessa. Ja vasemmistoliitto säilyttämässä 3 paikkaansa. Ja kokoomus häviämässä siellä 1 paikan. Ja tässä sosiaalidemokraattien uudet kasvot. Ja tässä tuo Oulun kilpailutilanne. Ja keskustan Lapissa, sieltä keskustalla siis 3, kaikki uusia. Perussuomalaiset ovat saamassa sieltä 1 ja vasemmistoliitto saamassa Markus Mustajärven läpi ja kokoomus Heikki Auton. Ja SDP 1 edustajan. Ja tässä Lapin kilpailutilanne. Mutta tämä nyt on tässä laskennan vaiheessa kovin epävarma ja jännittävä tämä tilanne. Ja menemme vihreitten vaalivalvojaisiin. Täällä Tavastian lattialla oli aika lamaantunut tunnelma, kun nuo ennakkoäänten tulokset rävähtivät tuonne ruutuun. Olitteko kuinka pettynyt? No, ennakkoäänten tulokset ei ollut meille järin hyvät eikä vallan huonotkaan, että näyttää siltä, että täytyy jännittää loppuun asti. Perinteisesti teidän joukot ovat olleet hyvin laiskoja äänestämään ennakkoon ja tuo prosenttiosuus on kasvanut sitten lopputuloksessa. Mihin uskotte luvun nousevan? No, nämä vaalit on ainakin sellaiset, että on varmaan vaikeampi arvuutella sitä tai vaikeampi laskea sitä, että tässä on niin paljon monenlaisia muutoksia. Äänestysprosentti näyttää nousevan ja ovatko meidän äänestäjät käyttäytyneet juuri samalla tavalla kuin aikaisemmin, niin on vaikea sanoa, että sen ehkä uskaltaa sanoa, että luku tosta nousee. Perussuomalaisille tulossa tällä haavaa huimat 38 paikkaa. Mitä sanotte siitä? Sekin varmaan nähdään, että mikä sitten lopullinen tulos tulee olemaan, mutta selvästi iso vaalivoitto. Kiitoksia Anne Sinnemäki. Kiitos. Niin, Timo Laaninen sanoi aiemmin, että keskustan puoluesihteeri Timo Laaninen, että mannerlaatat tässä liikkuvat. Niin ne näyttävät nyt liikkuvan, kun me katsomme tuota tulosta. Henkilökohtaisesti teillä kaikilla näytti tuossa olevan asiat aika hyvin, mutta Paula Lehtomäki, miten käy keskustan? Voiko nyt jo sanoa, että näyttää oppositiolta? No jos tämä tulos vähänkään tällaisena sitten lopullisesti realisoitu, niin kyllähän tämä on dramaattisen huono. Ja vaikka tietenkin sitten hallitustunnustelijan tehtävän katsoa, mille pohjalle hallitus tulee, mutta jos näin kova takapakki tässä vaalissa tulee, niin tietysti se omien parissa kyllä synnyttää semmoisen fiiliksen, että takaovi on silloin auki. No mitä, Jyri Häkämies, näyttääkö siltä, että hallituspohja tässä nyt selkeästi on muuttumassa? No kyllä tietysti hallituspuolueiden tulos, yhteenlaskettu tulos on tuo reilu miinus 10 prosenttiyksikköä, että siinä mielessä tietenkin tässä, ja viittaa myöskin siihen, mitä Paolo tuossa totesi, kokoomuksen osalta tietysti sija tällä hetkellä ihan hyvä. Me olemme yleensä petranneet vaalipäivänä, mutta tästä tulee jännä tulosilta ja nyt ei vielä kannata kauhean lopullisia johtopäätöksiä tehdä. Tilanne elää ja voi vielä muuttua. Te olette aivan ripirinnan, kun katsoo laskennan tämänhetkistä tulosta. Siellä on paikkajako ihan tasan. Mitä Jungner, mikä veikkaus? Joo, tämä on todella jännä juttu, että nyt tämä perussuomalaisten suuri suosio sekoittaa nämä kaikki perinteiset kuviot, että nyt ei oikeastaan voi vetää johtopäätöksiä siitä, että mikä näistä puolueista on nyt jotenkin paremmassa asemassa, kun mennään näihin tämän päivän vaaleihin. Että pitää myöntää, että innostaa, mutta että samaan aikaan jännittää huomattavasti enemmän kuin ennen näitä ennakkoääniä. Jännittävä tilanne ja jatketaan sen seuraamista. Ja nyt me siirrymme itse asiassa vaalivalvojaisiin katsomaan tunnelmia siellä. Täällä kokoomuksessa äsken, kun käytiin läpi noita naamoja, niin täällä tuuleteltiin koko ajan. Tekään Ben Zyskowicz, että meidän nyt pysyä oikein housuissanne, mutta jatketaan siitä, mistä tulostudiossa äsken pohdittiin. Todella kummallinen tulos ja vaikea nähdä, miten hallitus voisi jatkaa.
ennen kuin mennään hallituspohjaa spekuloimaan, niin kyllä kannattaa vielä tulosta odottaa. Se tuntuu selvältä, että kokoomus on saanut historiallisen vaalivoiton. Ikinä emme ole aikaisemmin eduskuntavaaleissa olleet Suomen suurin puolue, ja nyt näyttäisi siltä, että olemme. Mutta kyllä tätä tulosta joutuu arvioimaan vähän niin kuin, sanoisiko burkka päässä, eli toisin sanoen on paljon epävarmuustekijöitä. Perussuomalaisten nousu on tietysti yksi, mutta tuossa ennakkoäänistä ilmeisesti puuttui vielä eräiden suurten vaalipiirien ennakkoääniä, ja nämä kaikki ovat semmoisia epävarmuustekijöitä, että kaikkien katsojienkin kannattaa vielä vähän varauksella suhtautua näihin ihan tarkkoihin ennusteisiin. Mutta kun Yleisradion ennuste tunnin päästä vai milloin nyt tulee, niin mä luulen, että silloin ollaan jo viisaampia. Kiitos Ben Zyskowicz, se oli nopea pika-analyysi ja jatketaan eteenpäin. Täällä SDP:ssä sen lisäksi, että ennakkoäänitulosta on juhlittu, on tietysti paljon ehdokkaita, jotka jännittävät, kuinka heidän käy tässä kisassa. Vierelläni on tässä näyttelijä Sara Paavolainen, joka tällä hetkellä ei olisi menossa läpi, ja hänen asuinkumppaninsa Jukka Järvinen. Olivatko vaalit nyt niin tärkeät, että perheestä piti laittaa 2 ehdokasta? No, meidän liikkeessä ainakin tehdään niin, että meitä pyydetään ehdokkaiksi, ja molempia pyydettiin, ja näin tämä sitten jäsentyi. Jukka Järvinen, te olette kiertänyt toreja ja turuja, torien laitamia, päihdetyöntekijänä, ehdokkaana. Mistä vaaleissa oli kysymys teidän kohtaamien ihmisten kanssa? Kyllähän nämä ihmisten epäarvoisuus ja syrjäytyminen on tärkeitä kysymyksiä ollut mun vaalityössä, kun mä oon kohdannut näitä ihmisiä. Ja niiden suuri huoli tästä niiden omasta arjesta on ollut se kysymys, että toimeentulosta, terveydenhuollosta. Nämä on sitten suuria kysymyksiä, mitkä on näillä syrjäytyneillä ihmisillä. Entisenä ammattinyrkkeilijänä, Käpylän pyövelinä näyttäisi siltä, että ette ole ennakkoäänien perusteella käymässä läpi. Miten arvioitte omaa vaalitulostanne, jos se säilyy? Jos se säilyy mikä? Että ette mene läpi. Mä en ole missään nimessä pahoilla. Tämä kampanja on osoittanut sen, että on ollut erittäin hyvä työ tähän saakka jo. Ja menee sitten läpi tai ei, mitä kansa päättää, niin kaikki on kotiin päin kuitenkin ollut. Tämä on ollut antoisa, erittäin hyvä kampanja. Kiitoksia. Kiitos. Joo, Bottalla on perussuomalaisten juhlinta täydessä vauhdissa, ja vieressä on 2 perussuomalaisten peruskannattajaa. Olette Oulusta saakka tullut tänne, ei tainnut tulla turha reissu. Ei todellakaan. Aivan mahtava tulla tänne pääkallopaikalle ihan katsomaan tätä poliittista historiaa. Poliittista historiaa ja huumaa, ja Lotossakaan ei voita joka kerta, mutta perussuomalainen voittaa aina. Tänään on hyvä syy juhlia. Kyllä, hyvä syy juhlia. Aivan. Kiitos. Ja TV-uutisten päälähetys on vuorossa aivan kohta. Seuraamme siinäkin tietenkin koko ajan vaalitulosta. Käymme kuulemassa vaalivalvojaistunnelmia ja muistutetaan siitä, että tämä tulos on kovin keskeneräinen vielä ennakkoääntenkin osalta, eli tätä kannattaa seurata. Uutisten jälkeen kerromme ja kertaamme koko maan tuloksia. Puoluejohtajat tulevat Musiikkitalolle ja Ylen vaaliennuste otetaan käyttöön. Se riippuu hieman tuosta vaalipäivien äänen kertymisestä. Onko se kello 21.15 vai kello 21.30, mutta se tulee taas järäyttämään pottia, eli kertomaan uutta tulostilannetta. Ja lopullisia tuloksia. No, edellisissä eduskuntavaaleissa ensimmäiset vaalipiirit alkoivat valmistua kello 22 jälkeen ja lopullisia tuloksia todella pystyttiin kertomaan, mutta nyt näyttää siltä, että tuo äänestysvilkkaus on sen verran suuri, että ääniä on laskettavana paljon enemmän kuin edellisillä kerroilla ja myös tulos saattaa viivästyä, mutta sehän on vaan sitäkin jännittävämpää. Ja pian uutisten jälkeen uskoisin, että saamme koko valtakunnan äänestysvilkkauden, eli silloin tiedämme, onko 70% tai peräti 71 tai 2% raja rikkoutunut. Ja nyt uutisiin. Ja tervetuloa takaisin tänne Tulostudiolle. Jännitys sen kun tiivistyy. Kerrataan nyt vähän, mitä alkuperäisen aikataulun ja suunnitelman mukaan meillä piti ja pitäisi olla. No, puolueiden puheenjohtajat ovat tulossa Musiikkitalolle. He kommentoivat tilannetta siellä. Yle vaaliennuste otetaan ehkä puolen tunnin kuluttua suunnilleen käyttöön, ehkä vähän myöhemmin, riippuu laskennan edistymisestä. Ja uusia vieraita tulossa studioon, ja uusi asiantuntijamme on ehtinyt jo liittyä myös joukkoon, eli Riikan kumppanina Risto Uimonen.
Näin on, Risto Uimonen. Tervetuloa mukaan joukkoon ja tervetuloa mukaan katsojien kanssa tällaiseen iltaan, jossa ihan ilmiselvästi nyt näyttää siltä, että tämä protestivaali toteutuu ja me elämme nyt poliittista historiaa todella taas tässä maassa. Ehdottomasti, että näyttää jo ennakkoäänten perusteella suhteellisen varmalta, että perussuomalaiset ottavat tämän ennakoidun huikean vaalivoiton, ja jos nyt katsoo tätä ennakkoäänten perusteella tehtyä laskelmaa, he saisivat 38 paikkaa, niin siinä on 33 paikkaa olisi lisäystä. No, tämä voi muuttua vielä jonkun verran, mutta Suomen historiassa ei ole otettu vuotta 1945 lukuun ottamatta sotien jälkeen näin rajua vaalivoittoa, että tässä menevät kaikki entiset ennätykset uusiksi. Ja tämä on muutenkin aika järisyttävä tämä tulos. Käyttäisin tästä sellaista sanontaa, että tämä on veressä seurattava vaalitulos. Ja tuossa kuvissa samaan aikaan me näemme, kuinka näiden vaalien ehdoton voittaja on toimittaja kuvaajien piirittämänä, ja Soinihan tuosta yrittää päästä tuonne musiikkitalolle, jonne puheenjohtajat alkavat kokoontua, mutta hänen matkansa saattaa olla katkonaista, ja siinä juuri Jutta Urpilainen hyppäsi autosta ja täytyy varoitella, että me olemme vasta ennakkoäänissä. Hyvin lähekkäin hän ovat tuossa ykkönen ja kakkonen, eli kokoomus ja SDP, mutta keskustan osalta ennakkoäänet ja tuo tulos, Paula Lehtomäki, Mari Kiviniemi olivat jo varsin tappiota myöntäviä. Voiko nyt jo sanoa, että Timo Soini on niin lähellä tällä hetkellä kokoomusta ja SDP:tä, että siinä voi tapahtua kolmen kärjessä mitä vaan, mutta nyt Arhinmäen haastattelu ilmeisesti on tuolla tulossa. No niin, Vasemmistoliiton puheenjohtaja Paavo Arhinmäki. Näyttää ainakin ennakkoäänten perusteella, että tappiota on tulossa. Mitkä tunnelmat itsellänne? No itse asiassa aika odottavat tunnelmat. Meillä on nousujohteinen ollut tämä vaalikampanja viimeinen. Meillä perinteisesti on pikkusen ennakkoäänten tulos ollut parempi kuin lopullinen, mutta nyt voisi hyvin pitää tämä ja vähän noustakin. Ja oleellista on se, että me ollaan useissa vaalipiireissä todella lähellä. Ja esimerkiksi tällä hetkellä Uudellamaalla 76 ääntä siitä toisesta paikasta. Tästä tulee hyvin jännittävä näytelmä. No mitä te pidätte syynä tähän, ettei nyt suurempaa tappiota ole tullut? Että itse esiinnytte ilmeisen hyvin sitten vaalitenteissä, ainakin hyvää palautetta on tullut. Onko se vaikuttanut? No, miksi ihmeessä meillä suurempi tappio olisi tullut? Itse meillä on erittäin hyvä ollut vaalikampanja, todella aktiiviset vaalityöntekijät, yhtenäinen puolue, paljon uusia ihmisiä. Se varmasti vaikuttaa tähän, että vaaleissa, joissa näyttää, että melkein kaikki puolueet ottaa rökälle tappioita, yhtä puoluetta lukuun ottamatta. Siihen nähden kuitenkin ihan kohtuullisen näyttää, mutta eihän koskaan ole tyytyväinen, jos eduskunnassa paikkoja. No, miten te kommentoitte tuota perussuomalaisten jytkyä, mitä tässä nyt on Timo Soini puhunut, ja nyt se näyttää toteutuvan? No, kyllä se yllätys on, että noinkin raju on se tulos. Ja, ihmiset on ollut pettyneitä ja kyllästyneitä politiikkaa. Se näyttää nyt se protesti ohjautuvan perussuomalaisen, ainakin näiden ennakkoäänten perusteella. Miten arvioitte, mikä on 4 suuren keskenäinen järjestys? Onko se tämä, mikä nyt näyttää olevan? No, tämähän on superjännittävää se, että kokoomus vai demarit on suurin, ja täytyy kyllä onnitella Jutta Urpilaista siitä, että hieno loppuveto, jolla niin kuin voi nousta suurimmaksi puolueeksi, ja se olisi tietysti aikamoinen yllätys, kun... Niin, alkaako teillä itse asiassa jalka mennä sitten hallituksen oven väliin, jos perussuomalaiset ja demarit ovat hallituksessa? No ei tässä nyt hallituskuvioita mietitä, mutta tietysti myös sillä tavalla voi olla tyytyväinen tuloksi, että jos ajattelee sitä, että miten vasemmistoliitto on näkynyt median kautta, miten tämä on keskittynyt 4 suuren kamppailuun, niin siihen nähden me ollaan aika hyvin siellä onnistuttu potkimaan tätä 4 suuren kuviota vastaan. Kiitos ja tervetuloa Musiikkitaloon. Kiitoksia. Ja seuraavaksi meillä onkin täällä, meillä on Stefan Wallin RKP:stä juuri paikalla. RKP-puheenjohtaja Stefan Wallin. Minkälainen teidän mielestänne tuo ennakkoäänten tulos tässä vaiheessa on? Sangen mielenkiintoinen. Kyllähän tietysti suurten puolueiden
kohdalla tapahtuu aikamoisia liikahduksia ja muutoksia. Onko tässä ylipäänsä teillä paljonkaan jännitettävää? Teidän RKP:n tulos on yleensä aina aika pitkälle sama. No kieltämättä aika lailla sama. Että meidän porukat äänestää yleensä vaalipäivänä, joten ennakkoäänten perusteella ollaan yleensä pikkasen normaalituloksen alapuolella, mutta sitten alkaa se tuskainen, mutta varma matka kohti normaalia tulosta. Miten te kommentoitte tuota perussuomalaisten jytkyä? RKP:hän on asemoinut itsensä nyt vähän vastavoimaksi myös perussuomalaisille. Miltä nyt tuntuu? No ainakin ennakkoäänten perusteella niin perussuomalaiset ovat tehneet erittäin hyvän tuloksen, mutta jäämme odottamaan vielä, mitä on tapahtunut ennakkoäänten jälkeen. Pakko kysyä vielä, että jos perussuomalaiset on hallituksessa, niin mahtuuko sinne nyt sitten RKP? No tällaiset kysymykset, jotka alkavat sanalla jos, niin ovat yleensä luonteeltaan spekulatiivisia, mutta kuten aina hallitusohjelma ratkaisee ja se, joka on ehkä joutuu sitten nielemään suurimman osan vaaliohjelmastaan, niin se on ainakaan RKP. Kiitos. Tervetuloa Kiitos. Musiikkitaloon. Kiitoksia. Ja katsotaan tätä koko ajan elävää ja päivittyvää tulostilannetta. Eli vajaat puolet äänistä on laskettu. Ilmeisesti lähes kaikki ennakkoäänet on laskettu, mutta ei kaikkia. Ja sitten vaalipäivän ääniäkin on ehtinyt jo pottiin kertyä. Kokoomuksen ääniosuus tällä hetkellä tuo 19,2% ja sosiaalidemokraattien 19%. Ja perussuomalaisten jytkypotti olisi 18,7% ja keskusta jäämässä hieman perussuomalaisten taakse. Vasemmistoliitto tämän hetken tilanteessa 8,2% ja vihreät 6%, mutta siihen esimerkiksi täytyy suhtautua kovin varauksellisesti, koska vihreiden osalta yleensä on käynyt niin, että vaalipäivän äänet ja Etelä-Suomen äänet sitten nostavat tuota pottia korkeammaksi. Kristillisdemokraateilla 4,3 ja RKP:llä 4,2. Ja mitä tämä tarkoittaa paikkoina? Kokoomus pysyttelee nyt tuon 44 paikan tilanteessa, sosiaalidemokraatit 42 paikkaa ja perussuomalaiset on nyt noussut 39 paikkaa ja keskusta 38 paikkaa. Ja siinä olisi menetystä peräti 13 paikan verran. Vasemmistoliitto 14 ja vihreät 8, mutta samat varaumat kuin mitä äsken kerroin. Ja RKP 8 paikkaa ja kristilliset 6 paikkaa. Ja korvaan kerrotaan, että Anni Sinnemäki on saapumassa ja siinä hän saapuu tuonne Musiikkitalolle. Tervetuloa. Kiitoksia. Tervetuloa. Moi. Kiitoksia. En usko, että tässä maassa on ketään, jota se menestys olisi voinut aivan yllättää. Sinnemäki, te olette sanoneet, että te ette lähde samaan hallitukseen Soinin joukkojen kanssa. Ja palataan tuloksiin. Katsotaan sitten harppuen tuota kasvogalleriaa. Helsingin vaalipiiri, tutut kasvot kärjessä ja tosiaan Fatpard Hetemäki olisi menossa, on tarrautunut viimeiseen kokoomuksen paikkaan tällä hetkellä. Ja Erkki Tuomioja sosiaalidemokraattien kärjessä ja tutut nimet. Taustaryhmä, vahvistakaa minulle, tarkoittaako tuo äänestysprosenttia, että Helsingin äänestysprosentti olisi 75,1. Tarkoittaa. Korkea äänestysprosentti Helsingissä. Ja vihreiden edustajat tässä. Ja perussuomalaiset. Nämä kasvot tällä hetkellä. Ja vasemmistoliitolta Paavo Arhimäki ja toimittaja Silvia Modig uutena. Ja Astrid Thors olisi säilyttämässä paikkansa, eli tarkoittaisi, että Jörn Donner ei olisi pääsemässä eduskuntaan. Ja Mari Kiviniemi ainoana keskustalaisena. Ja tässä sitten nuo vaaran paikat ja toivon paikat. Ja kokoomus Uusimaalla. Alexander Stubb, joka varmaankin kamppailee koko maan ääniharraavan paikasta, tietenkin Timo Soinin kanssa, ja rikoskomissaari Kari Tolvanen menossa läpi. Tässä lisää kokoomuslaisia. Ja SDP:llä
SAK entinen puheenjohtaja Lauri Ihalainen menossa nyt eduskuntaan. Ja perussuomalaiset Timo Soini tosiaankin saattaa olla valtakunnan ääniharava. Ja RKPn kasvot Uudeltamaalta tässä. Ja vihreitten tässä, eli TV:stä tuttu Jani Toivola olisi siellä menossa läpi. Ja Paula Lehtomäki ja Paavo Väyrynen keskustassa, ja tuo tähti tarkoittaa, että he ovat vaihtaneet vaalipiiriä edellisistä vaaleista. Ja siinä Vasemmistoliitto Uudeltamaalta. Ja kristilliset. Ja äänestysprosentti Uudellamaallakin varsin korkea. Varsinais-Suomi. Tässä kokoomuksen kasvot. Ja tässä SDPn kasvot ainoa uusi nimi Eeva-Johanna Eloranta tämän hetken tilanteessa. Ja perussuomalaisilla tosiaan Kike Elomaa kärjessä. Ja siinä keskustan edustajat Varsinais-Suomesta. Ja Vasemmistoliitto tuttuja edustajia. Ja vihreitten Ville Niinistö uusimassa paikkaansa. Ja Stefan Wallin on pääsemässä Varsinais-Suomesta RKP-riveissä. Ja tässä sitten tuo kilpailutilanne. Tällä hetkellä Timo Kaunisto esimerkiksi siis jäämässä ulos eduskunnasta. Ja Satakunta, tässä sosiaalidemokraatit ja perussuomalaiset, Anssi Joutsenlahti tekemässä paluuta pitkän tauon jälkeen. Ja kokoomuksella Sampsa Kataja tällä hetkellä kärjessä. Ja keskustalla Timo Kalli ainoana säilyttäisi paikkansa Satakunnasta. Ja vasemmistoliiton Katja Syvärinen menossa läpi. Ja kristillisten Sauli Ahvenjärvi uutena. Ja tässä sitten tuo rajapinta. Eli Juha Korkeaoja olisi, sinittelee siellä tällä hetkellä eduskunnan ulkopuolelle jäämässä. Ja Ahvenanmaalta menossa läpi sitten Elisabeth Naukler. Ja sosiaalidemokraatit Hämeessä, Johannes Koskinen kärjessä. Ja kokoomukselta 3 paikkaa, entisiä edustajia kaikki. Perussuomalaiset luonnollisestikin uusia kasvoja kaikki. Ja keskustalta ministeri kaksikko Sirkka-Liisa Anttila ja Juha Rehula menossa läpi. Ja Päivi Räsänen olisi säilyttämässä paikkansa Hämeessä kristilliselle. Ja Antti Holopainen uutena Vasemmistoliitolla. Ja tässä sitten tuo kilpailutilanne. Pirkanmaa edelliseen kasvogalleriaan verrattuna näyttäisi ainakin siltä, että Marko Asel on nyt noussut listoille ja Hanna Tainio on ykkösnimenä. Ja kokoomuksella tuttuja kasvoja. Sofia Viikman tosin uusi. Ja perussuomalaisilla Lea Mäkipää ykkösenä ja Peltto Virtanen siellä myös joukossa. Ja Mikko Alatalo olisi säilyttämässä paikkansa, keskusta 1 paikan kuitenkin menettämässä. Ja Ulla-Leena Alppi pitkän tauon jälkeen palaamassa valtakunnan politiikkaan. Ja vihreällä Oras Tynkkynen jäämässä niukin naukin nyt ulos. Ja SDP ja perussuomalaisilla muistelen, että Jari Lindström oli luottamusmies, joka jo ajat sitten siirtyy perussuomalaisiin ja on niittänyt tällä tavalla mainetta. Ja keskustan kasvot tässä. Ja kokoomuksella Jyri Häkämies ykkösenä. Ja kristilliset sitten Sari Palma. Ja tässä sitten tuo Kymen tilanne. Ja olemme ilmeisesti menossa nyt välillä kokoomuksen vaalivalvojaisiin. Täällä jälleen riemun kiljahduksia, kun tänne ravintolan bänkiin tullaan. Aika ottaa myöskin naiskauneutta tähän lähetykseen tältäkin pisteestä. Raija Vahasalo, tilanne on tiukka Uudellamaalla, mutta ainakin tällä hetkellä 4. kausi näyttäisi olevan tulossa. Joo, aika hyvältä näyttää ja kokoomuksen osalta näyttää oikein todella hyvältä ja tulos on aivan mahtava.
ihan alkuillasta olitte vielä varasijalla, mutta nyt näyttäisi tilanne vähän niin kuin kohentuva, vai kuinka se on ollut? Ei, olen ollut koko ajan kyllä koko illan sisällä, että en ole ollut varasijalla tässä ollenkaan, mutta on nousua ollut koko ajan kuitenkin siinä valittujen joukossa koko illan. No Uudellamaalla tuo ääni kuningasjoukko on kuningas tietysti niin kovin miesvoittoinen. Mistä se mahtaa jo? No meillä on hyviä miehiä ja hyviä naisia ja me tehdään yhdessä vaalityötä ja se sattuu nyt tällä hetkellä olemaan tällä tavalla, mutta ei sitä tiedä vielä, miten tämä tilanne jatkuu tästä eteenpäin. Kuinka pitkälle iltaan uskotte, että joudutte tuota omaa paikkaanne vielä jännittämään? No kyllä se varmasti, kun uudesta maasta on kysymys, niin kannattaa ihan loppuun asti sitten olla ja jännittää, miten kokoomuksella käy, mutta hyvin näyttää käyvään, että meillä on todella hyvä tsemppi ollut ja erittäin hyvä kampanja ja hyvä henki kentällä ja on ollut mukava käydä sitä kampanjaa ja keskustella ihmisten kanssa. Kiitoksia Raija Vahasalo ja hyvää illan jatkoa. Tämmöiset tunnelmat siis täällä kokoomuksessa ja mennään eteenpäin. Viime eduskuntavaaleissa näytti siltä, että jo maahanmuuttajaehdokas olisi ollut menossa läpi. Näin ei kuitenkaan käynyt. Ja nyt jälleen näissä eduskuntavaaleissa odotetaan, joko olisi sen aika, että tuonne Arkadianmäelle nousisi ensimmäinen maahanmuuttajaehdokas. Minulla on tässä vieressäni Afganistanissa pakolaisena Suomeen tullut Nazima Razmyar. Tällä hetkellä te olette varasijalla. Kokoomuksen Fatbarte Hetemai olisi menossa läpi. Miten arvioitte tilannetta? No, me ollaan tehty kovaa kampanjaa ihan tähän viimeisiin päiviin asti ja mä uskon vahvasti, että toivon mukaan tulos on sellainen, mitä nyt näyttää, mutta mä oon hirveän onnellinen ja kiitollinen on tästä tuloksesta älyttömästi määriä. Mä tänne tultaessa en osannut edes laskea kymmeniä satoja, nyt on yli tuhansia tullut, että sekin on jo käsittämätöntä. Mä oon todella iloinen. Nyt näyttää siltä, että peräti 2 maahanmuuttajaehdokasta on siinä kynnyksellä, että meneekö 1 vai 2 sitten tuonne eduskuntaan. Mistä se kertoo teidän mielestänne? Se kertoo siitä, että Suomi on valmis siihen, että myös eduskunnassa on erilaisia naisia, vahvoja naisia. Ja mä uskon myöskin siihen, että ollaan katsottu toivon mukaan meidän osaamista ja taustaa ja historiaa. Ja ainakin omalta kohdaltani on paljon tullut taputusta selkää, kannustusta ja hyvää palautetta siitä työstä, minkä olen ennen kaikkea tehnyt, eikä siitä taustasta, että olen juuri Afganistanissa syntynyt. Kiitoksia. Ja mennään seuraavaksi perussuomalaisten vaalivalvojaisiin. Täällä Bottalan perussuomalaisten juhlat jatkuu ja vieressä on tällä tuloksella läpi menevä uusi kansanedustaja Tom Pakkala. Se ei tietysti ole vielä varmaa, että mikä on lopullinen tulos. Millä selitätte perussuomalaisten huikeaa tulosta? Sanotaan, että kansa on ollut pettynyt siihen, mihin hallitus on ja nykyinen eduskunta on ajanut tämän maan tilan, niin kuin, että tällä kansalla on hyvä olla. Te olette vasta runsas vuosi sitten tullut mukaan perussuomalaisiin. Mikä sai lähtemään mukaan? No kyllä se kumpuaa mun omasta työstä. Mä oon poliisi, päivystävä komisario Helsingissä ja sanon, että se mitä mä näen omassa työssäni, niin en enää voinut jakaa sitä arvomaailmaa, mitä puolue, mitä olen aikaisemmin äänestänyt, harjoittaa tuon hallituksessa. Ja tämähän ei ihan huonolta näytä, jos olette ensi kertaa ehdolla ja nyt läpimeno näyttää mahdolliselta. No sanotaan, että kansa on hyvin kyllästynyt. Tapasitte paljon äänestäjiä kampanjan aikana. Mikä se viesti oli, mitä te saitte siellä eniten kuulla? No kyllä se kansan viesti oli siis se, että sanotaan, että se vastaanotto oli todella positiivinen. Että se todella ihmiset niin kuin ilmaisee huolensa siitä, missä me ollaan nyt tällä hetkellä ja haluaa sitä muutosta ja just sitä muutosta, mitä me ajetaan. Nyt näyttää siltä, että se on todella tulossa. Jatketaan kierrosta tästä eteenpäin. Täällä keskustan vaalivalvojissa tunnelma ei tosiaankaan ole katossa. Minulla on tässä vieressäni varsinainen konkarien konkari Paavo Väyrynen. Nämä taitavat olla teille 11 eduskuntavaalit, vai kuinka? Kyllä ovat. No se, mikä noista numeroista nyt selvästi käy ilmi, niin se on se, että keskusta on saanut rökäle tappion. Mikä teidän selityksenne siihen? Yksinkertaisesti luottamus äänestäjien keskuudessa on pahasti horjunut. No minkä takia se on, keskustan johto on antanut sen tapahtua? Mitä on tehty väärin?
No siihen on varmasti monia syitä, jotka pitää analysoida, mutta kyllä varmaan tämä euroalueen velkakriisiin liittyvä kysymys on ollut meille vaikea ja jotenkin ei ole tullut riittävästi esille se, että keskustahan alun perin oli sitä mieltä, että Suomen ei olisi pitänyt liittyä koko euroalueeseen, kun Ruotsikin oli jäämässä ulkopuolelle. Vastuu on kyllä varmasti näin on, että meidän äänestäjien keskuudessa on ollut erityisen paljon sellaista mielialaa, johon nyt Soini on tällä populismillaan vedonnut. Eli Soini onnistui tekemään tästä tällaisen EU-kansanäänestyksen? No se näyttää olleen ehkä suurin yksittäinen syy näihin vaalituloksiin. No, onko opposition tie nyt selvä tie keskustalle? Onko muita vaihtoehtoja? Ei välttämättä, koska laskenta on vielä kesken, voimasuhteet muuttuvat, tulee vaikeat neuvottelut, joiden kautta vasta ratkeaa, mikä on hallituspohja. Tietysti täytyy pyrkiä pääsemään hallitukseen vaikuttamaan asioihin, mutta jos ei se onnistu, niin sitten olemme oppositiossa. Kiitos. Ja tuo laskenta etenee juuri sillä lailla, että esimerkiksi keskusta on nyt tässä laskentatilanteessa nousussa edellisiin tuloksiin verrattuna, mutta että siinä on todennäköisesti kysymys juuri siitä, että nyt sinne vaalijärjestelmään kertyy maaseudun pienten äänestysalueiden ääniä. Mutta pari huomiota, eli ennuste, Ylen ennuste, se otetaan käyttöön noin kello 21.25 ja sen pitäisi sitten oikaista tätä laskennan epätahtisuutta. Ja nyt minulle kerrotaan korvaan, että meillä on Päivi Räsäsen haastattelu. Niin, kristillisdemokraattien puheenjohtaja Päivi Räsänen. Mitkä ovat tunnelmat? Tyydyttikö ennakkoäänten tulos tässä vaiheessa? No kyllä mä kohtuullisen tyytyväinen olen ottaen huomioon, minkälainen myllerrys tässä on menossa, että lähes kaikki muut puolueet ovat vaalihäviäjiä ja perussuomalaisten voitto on näin ennakoituakin suurempi. Totta kai jokaisen paikan menettäminen harmittaa, mutta meillä on ollut tosi hyvä kampanja ja olen kiitollinen kaikesta siitä tuesta, mitä olemme saaneet. Niin, itse olette ollut jonkinlainen keulakuva kuitenkin kristillisdemokraattien kampanjassa. Paljonko voi ottaa omaan piikkiin tuloksesta? Varmasti puheenjohtajalla on oma vaikutuksensa niin paneeleissa, tenteissä kuin sitten tuolla kentällä innostajana, mutta kyllähän varsinaisen työn tekevät nuo hienot ehdokkaat. Ja mielestäni näissä vaaleissa meillä on ollut tosi hyvä kampanja ja ehdokkaat ovat tehneet kovasti töitä. Ja ajattelen, että kun tällainen myllerrys on tapahtunut, niin olisi voinut käydä paljon huonomminkin. Että siinä mielessä olen kohtuullisen tyytyväinen. Pakko kysyä vielä, kun tässä on homokeskusteluja käyty parinkin otteeseen. Saitte lisää jäseniä puolueeseen, mutta onko nyt käynyt niin, että ikään kuin suuri enemmistö on vieraannutettu kristillisdemokraateista? En mä sellaista lue näistä tuloksista. Kyllä meillä kannatus on säilynyt suhtkot ennallaan ja tuo keskustelu ehkä vaikutti sen, että jonkin verran intoa lisääntyi oman kannattajakunnan keskuudessa, mutta sehän ei ollut meillä mitään vaalikampanjointia eikä meidän mediastrategiamme, että kyllä aivan muut asiat ovat olleet tässä vaalikampanjassa esillä. No, oliko tuo yllätys tuo perussuomalaisten nousu teille? No toki nousu oli tiedossa, mutta että se oli näin suuri, niin kyllä se yllätti. Että lämpimät onnittelut Timo Soinille ja perussuomalaisille. He ovat saaneet mahtavan vaalivoiton ja toki sitä tulee nyt nöyrästi varmasti hallitusneuvotteluissakin kunnioittaa ne, jotka hallitusneuvotteluja rupeavat käymään. Kiitos. Kiitos. Ja tulos elää koko ajan ja kerrataan ennuste. Yleinen ennuste otetaan käyttöön noin 10 minuutin, 15 minuutin kuluttua, eli noin kello 21.25. Ja tarkkaavaisimmat varmaankin huomasivat, että tuolla kasvogalleriassa Sirkka-Liisa Anttilan, Juha Rehulan ja Astrid Thorsin kohdalla oli leima, että he olisivat uusia kansanedustajia. Näin ei suinkaan ole, eli siinä on järjestelmässä ollut jokin virhe tältä osin, muuten luotamme tietenkin systeemimme kuin vuoreen. Katsotaan vielä näitä läpimeneviä kasvoja. Olemme Etelä-Savossa. Ja siellä keskusta, Jari Leppä ja Katri Komi uusimassa paikkansa. Jouni Backman palaamassa eduskuntaan. Ja pienen vaalipiirin viimeiset paikat perussuomalaisille ja
sitten se vihoviimeinen on menossa tällä hetkellä kokoomuksen Lenita Toivakalle. Ja sitten tuo kilpailutilanne ja sen verran tietysti tätä vaalijärjestelmän perustetta, että ihminen, edustaja tai ehdokas voi saada tai menettää paikkansa kahdella tavalla. Eli jos on omassa puolueessaan kärjessä, niin silloin pitää paikkansa ja voi menettää siinä oman puolueen sisällä järjestyksessä seuraavalle parhaalle paikkansa. Eli Katri Komi kamppailee myös Seija Korhosen kanssa tuosta viimeisestä paikasta. Ja toisaalta sitten vertailuluku, eli Katri Komi ja Pauliina Viitamies kamppailevat seuraavaksi vertailuluvultaan parhaan ehdokkaan kanssa, eli Jukka Pöyryn kanssa. Eli tämä tilanne tulee elämään monella tavalla. Pohjois-Savosta Seppo Kääriäinen keskustan kärjessä. Ja perussuomalaisilla 2 edustajaa. Ja sosiaalidemokraateilta Varkauteen ja Kuopioon ovat menossa paikat. Ja Sari Raassina kokoomuksesta uusi kasvo ja Erkki Virtanen uusimassa paikan. Ja tässä sitten tuo kilpailutilanne. Ja Pohjois-Karjala, pieni vaalipiiri, keskusta. Ja Riitta Myller palaamassa kotimaan politiikkaan. Ja perussuomalaisilla uusi kasvo Osmo Kokko. Ja Pekka Ravi kokoomuksen ainoassa paikassa kiinni. Ja sitten tuo jännitys rajapinta. Ja Vaasasta keskusta saamassa 5 edustajaa läpi. Jarmo Korhonen näköjään olisi menossa läpi viimeisenä keskustalaisena. Tässä RKP ja perussuomalaiset. Kaikki uusia kasvoja. Ja kokoomus menettämässä 1 paikan. Ministeri Paula Risikko siellä kärkinimenä. Ja Jutta Urpilainen ja Harri Wallin tekemässä paluuta eduskuntaan. Ja Peter Östman, kristillisdemokraatit. Ja tässä sitten tuo kilpailutilanne, eli Jarmo Korhonen on siellä tosiaankin Mika Lintilä on keskustassa hänen kovin kilpakumppaninsa. Ja tässä Keski-Suomen keskustalaiset. Ja SDP. Ja sitten perussuomalaisten kasvot. Ja Henna Virkkunen, kokoomuksen ainoa paikka Keski-Suomesta. Ja Eila Tiainen menossa Vasemmistoliitolta uutena läpi. Ja tässä sitten tuo kilpailutilanne, eli nyt esimerkiksi ex-JYP-maalivahti Sinuhe Wallinheimo olisi jäämässä ulos, ja Toimi Kankaanniemi tosiaankin jäämässä ulos. Mutta Kalevi Ulin siellä sitten taas sinnittelee viimeisenä paikasta. Oulun keskustalaiset edustajat tässä. Ja perussuomalaisia tosiaankin Oulusta 4. Ja Vasemmistoliitto säilyttämässä 3 paikkaansa. Ja kokoomuksella 2 paikkaa ja uudet kasvot. Ja sosiaalidemokraateilla edelleen 2 paikkaa Oulusta. Ja tässä sitten tämä kilpailutilanne ja esimerkiksi tosiaan Erkki Pulliainen tämän hetken tilanteessa jäämässä ulos eduskunnasta. Ja keskusta Lappi, uusia kasvoja kaikki. Perussuomalaisilla Hanna Mäntylä. Ja Markus Mustajärvi uusimassa paikkaansa Vasemmistoliitolla. Ja kokoomuksella Heikki Autto uutena kasvona. Ja SDP Johanna Niemelä säilyttämässä paikkaansa. Ja Liisa-Maria Pori on muistaakseni Vuotoksen altaan ympäriltä tuttu hahmo. Siinäpä koko Suomi on käyty läpi tämänhetkisessä tilanteessa, jossa siis on paljon varaumia. Ja tämänhetkisessä laskentatilanteessa perussuomalaiset peräti 1. ja keskusta 2.
No niin, kaikin varauksin tietysti vielä tämän hetken laskentatilanteeseen suhtaudumme, mutta kiistattomia vaalivoittajia ihan perussuomalaiset ovat, ja tuota riemua me tuossa nyt sitten katsoimme ja näemme sitä varmaan tänään. Muutama sana tuosta äänestysprosentista, joka koko maan äänestysprosenttia ei ole vielä tullut, mutta se tuo 70 on mennyt rikki useammassa vaalipiirissä. Sami, miten ennakoit nyt tätä äänestysvilkkautta? Joo, näin todellakin on, että meillä on mennyt varsinkin täällä eteläisissä vaalipiireissä 70 kirkkaastikin rikki. Näyttää itse asiassa siltä, että äänestysprosentti nousisi viime vaalien siitä vähän alle 68. Esimerkiksi Helsingissä todellakin nyt 4 prosenttiyksikköä, Uudellamaalla 3 prosenttiyksikköä, Varsinais-Suomessa, Hämeessä, Pirkanmaalla 3 prosenttiyksikköä, mutta sitten kun mennään siitä pohjoisemmaksi, niin muutos putoaa tuonne 1–2 prosenttiyksikköön. Kuitenkin kaikkialla positiivinen tulos. Tämä tarkoittaisi käytännössä sitä, että mentäisiin nippanappa 70 päälle. Meiltä puuttuu enää 2 vaalipiiriä, Satakunta ja Oulun vaalipiiri täältä vaalijärjestelmästä. Ja tämähän tarkoittaa kyllä nyt sitten tämän tuloksen elämisen kannalta sitä, että mitään huippuryntäystä vaalipäivänä ei ole tullut äänestyspaikoille. Voidaan ajatella, että näiden tiettyjen suurimpien puolueiden kannatus muuttuu kuitenkin tästä perussuomalaisten ryntäyksestä huolimatta luultavasti samaan tyyliin kuin aikaisemmissakin vaaleissa. Ja käytännössähän se tarkoittaa sitä, että silloin se suurin kysymysmerkki on se, että mihin suuntaan tämä perussuomalaisten kannatus nousee. Nythän se on tällä hetkellä jo laskentatilanteen kärjessä, mikä on tietysti ihan hurja tulos. Mutta meillä ei ole tietoa siitä, kuinka paljon perussuomalaisia on äänestetty varsinaisena vaalipäivänä. Meillä ei ole vielä Ahvenanmaata lukuun ottamatta yhdessäkään vaalipiirissä. Itse asiassa Etelä-Savossa on vaalipäivän äänestä yli puolet laskettu, mutta muualla vasta tuommoinen 1/4. Ja sitten Helsingissä ja Uudellamaalla käytännössä ei vielä ollenkaan vaalipäivän ääniä laskettu. Ja äänestysprosentinkin siis todella tiedämme sitten vähän myöhemmin, ehkä piakkoinkin. Ja nyt voisimme katsoa noita perussuomalaisten vaalipiireittäin, tuota perussuomalaisten menestystä. Se on aika jykevää kaikissa vaalipiireissä. Se on aivan hurjaa, että nythän näyttää siltä, että kun eduskunta uusiutuu merkittävästi, niin joka toinen uusi kansanedustaja lähes tulee perussuomalaisista näillä lukemilla. Ja nyt täällä on monta vaalipiiriä, jossa on historiallisesti menty aika lailla samalla puolueasetelmassa eduskuntavaaleista toiseen. Nyt perussuomalaiset näyttäisi joka vaalipiirissä saavan edustajan, että selvästi viime vuonna tämä Gallup nousu ja sitten tänä keväänä tämä Gallup-nousu on antanut uskoa perussuomalaisten mahdollisuuksiin kaikissa vaalipiireissä. Viime syksynähän siltä ei vielä näyttänyt, että semmoinen 10–12% gallupeissa ei olisi vielä sitä uskoa luonut, mutta kun päästiin sinne 15 ja 20 väliin, niin silloin on tapahtunut tämä, mitä nyt nähdään. Vielä sanotaan tähän väliin, ennen kuin annan Ristolle tässä välillä puheenvuoron, että ei varmaan ole kenellekään mikään yllätys se, että Soini näyttää erittäin vahvalta ääniharavalta tällä hetkellä koko maassa, mutta Risto, ole hyvä tästä perussuomalaisesta. Niin mä haluaisin kommentoida sitä, kun katsotaan näitä äänestysprosentteja, jotka tuossa äsken oli, ja nyt sitten tätä perussuomalaisten kannatusta, ja kun yhdistetään nämä 2 asiaa, niin tässä käy ilmi se, että perussuomalaisten kannatus keskustan perinteisesti vahvoilla alueilla tuolla pohjoisessa on poikkeuksellisen korkea, ja taas sitten äänestysprosentin nousu näyttää olevan noilla keskustan perinteisillä alueilla olevan poikkeuksellisen vähäinen, tai vähäisempi kuin maassa keskimäärin. Eli tämä selittää nyt ihan selvästi tätä keskustan tappiota. Eli osa on siirtynyt perussuomalaisiin ja osa on jäänyt kotiin luultavasti. Ja tuossahan äsken näimme, kuinka Paavo Väyrynen otti esille sen yhtenä syynä, tai itse asiassa varmaan merkittävimpänä syynä tuossa haastattelussa. Hän piti sitä, että keskustan kentällä on noussut jälleen tämä tyytymättömyys ja vanha epäluulo tätä Eurooppa-aluetta kohtaan. Ja kun tämä talouskriisi nyt on ollut tämmöinen vastakkainasettelun aihe vaaleissa, niin tähän hän Väyrynen nyt keskustan kentässä sitten vetosi. Soini on vetänyt hänen mukaansa tätä. Niin, kyllä tämä siltä nyt näyttää näiden karkeiden numerojen valossa, että tämä olisi purrut nimenomaan, ja tämä on sillä tavalla mielenkiintoista, että keskustan puheenjohtaja ja pääministeri on koko ajan puhunut tämän niin kuin positiivisen Eurooppa-politiikan puolesta ja Portugalin tukipaketin puolesta, mutta häntä ei nyt ole selvästi kuunneltu, vaan on kuunneltu sitten Soinia, eli Soini on saanut sanomansa läpi. Ja nyt sitten lähdemme tuonne perussuomalaisten vaalivalvojaisiin.
Täällä juhlitaan Botkalat täytyy. On ymmärtänyt, tai heille puhuttiin sellaista, mitä he ymmärsivät. Että se ei ollut semmoista nippelinappelikieltä, vaan että puhuttiin asioista niin kuin ne on. Aluksi sitä leimattiin populismista, mutta hei, kattokaa tuonne taululle, että näin se menee. Millainen hytinä oli tänään päivällä? Että oliko yhtään odotettavissa, että jotain tällaista voisi tulla? Perhosia vatsassa ja jännitti ja kavereiden puolesta tietysti kun on tehnyt töitä taustalla, niin jännittänyt heidän puolestaan läpi näyttää menevän, niin tuntuu hyvältä. Sama juttu, mä kävelin himassa edes takaisin, lähden ja kannatti tulla. Miksi perussuomalaiset? Mun mielestä se on pienten ihmisten asialla, tavallisen ihmisten asialla. Ja se politiikka puhutaan semmoisella kielellä, että me ymmärretään kaikki sitä. Että se ei ole semmoista liirumlaarumia, vaan ne tulee tiivistettynä se asia niin kuin se on. Kuinka paljon tämä on Timo Soinin ansiota ja kuinka paljon kaiken muun porukan? Timo Soini on tosi hyvä tyyppi, mutta meillä on tosi paljon muitakin ihania tyyppejä. Että mä oon naisten toiminnassa, perussuomalaiset naisten toiminnassa mukana ja meillä on aivan mahtava naisporukka. Eli niinku kokonaisuus on ihan mahtava. Tänään taitaa olla juhlailta. No kyllä sinänsä. Valitettavasti pitää aamulla aikaisin lähteä töihin, mutta ei oikeastaan valitettavasti. Juhlitaan ja nautitaan tästä. Aina ei tarvitse miestä väkevämpää, voi olla muutenkin. Mä oon kyllä tosi onnellinen. Hienoa, eikö se ole? Onnea teille ja jatketaan lähetystä toisesta paikasta. No niin, tämä laskentatilanne on nyt, voisi varmaan sanoa, kaikkein epävarmimmassa vaiheessa. Eli nyt itse asiassa, kun katsomme noita kannatusprosentteja ja noita paikkoja, niin varmaan syytä varoittaa, että niihin ei pidä nyt tällä hetkellä luottaa. Sami, tämä on tämä liiketilanne tällä hetkellä. Kyllä näin juuri on, että tässä on käytännössä vielä useimmissa vaalipiireissä yli puolet varsinaisen vaalipäivän äänistä laskettu ja tosiaan Helsinki ja Uusimaa vielä on osin vielä ennakkoäänissäkin. Että tilanne elää tässä näin, mutta on nyt varmaan hyvä muistuttaa siitä lähtötilanteesta kuitenkin, missä tähän tulokseen lähdettiin, niitä ääniosuuksia silloin kun katsottiin, niin näytti siltä, että esimerkiksi vihreät silloin kun sai noin 6% paikoista, kun he normaalisti nousee sen 2%, niin näyttäisi siltä, että he aika lähelle pääsee sitä viime vaalien tulostaan ja paikkamäärämuutos, joka nyt näkyy tuolla kuvaruudussa, niin se varmaan ei tule pitämään paikkansa. Ja niin kuin Stefan Wallin totesi, niin yleensä RKP myös nousee vaalipäivän äänissä siten, että se ääniosuus nousee ennakkoäänistä noin %, ja silloinkin RKP kyllä saattaa vielä tuosta pikkasen nousta. Tämä perussuomalaisten huikea nousu joka tapauksessa merkitsee sitä, että tuonne parlamenttiin eduskuntaa tulee paljon uusia kansanedustajia, mutta yksi ilmiö täällä on myös se, että siellä on tällaista vanhojen paluuta, Risto. Kyllä vain. Kiinnitin huomiota siihen, että sosiaalidemokraateista ovat palaamassa eduskuntaan Jouni Backman, Kai Berglund, Harri Wallin ja Oulusta Tuija Pohjola, joka on ollut jo pitempään poissa. Ja sitten Vasemmistoliitosta Ulla-Leena Alppi, ja hänkin on ollut puolueen kellokkaita silloin aikoina 80-luvulla. Tässä on ilmeisesti myös vähän tällainen vanhoillinen, sanoisiko jos tämmöistä sanaa uskaltaa käyttää tässä yhteydessä, vanhoillinen virtaus, paluu menneeseen. Ja nyt kun ajattelee tätä perussuomalaisten ryhmää, joka tulee olemaan hyvin tuommoinen uusi ja tuore ryhmä. Raimo Vistbacka jo sitä vähän päivittelikin tuossa ennen vaaleja, että mitenkä tällaista käsitellään, mutta sen me näemme sitten myöhemmin, mutta nyt on ilmeisesti ennusteen paikka. No niin, ennuste, eli tämä matemaattinen oikaistu tulosennuste, joka siis pyrkii oikaisemaan tuon laskennan harhaisen tai epätasaisen etenemisen. Ja ennusteen mukaan perussuomalaiset ja kokoomus olisivat kärjessä 19,8% kannatuksella. SDP saisi 18,5% ja keskusta jäisi 16,4%. Vasemmistoliitto 7,9% ja vihreät 7,3%. RKP 4,2%, kristilliset 4% ja piraattipuolue 0,4%. Ja paikkoina tämä tarkoittaisi sitä,
että kokoomus olisi niukasti eduskunnan suurin puolue, 42 paikkaa, perussuomalaiset ja sosiaalidemokraatit saisivat molemmat 41 paikkaa, keskusta 36 paikkaa, vasemmistoliitto 14 ja vihreät ennusteenkin mukaan 10. Eli siinä olisi pudotusta, RKP 9, kristilliset 6 ja muut 1, ja se tarkoittaa Ahvenanmaan paikkaa. Syytä kyllä varoa. Niin, perussuomalaisten puheenjohtaja Timo Soini. Tuota sanaa jytky on tässä käytetty ehkä jo kyllästymiseen asti, mutta minkälainen sana nyt kuvaisi tätä tilannetta, jos puolueenne on kenties nousemassa maan suurimmaksi puolueeksi? No mä en ole vielä kyllästynyt siihen jytkyyn, mutta tulos on hyvä ja se on erittäin kova ja hyvä tulos ja se on tehty hyvällä ehdokasasettelulla. Tämä on suunta nähty jo vuosia ja kyllä täytyy sanoa, että olen iloinen ja tyytyväinen puolueen ja kannattajien ehdokkaiden puolesta ja oma pitkäkin korpitaival niin on tullut palkituksi. Kokoomus, samat prosenttiluvut kuin perussuomalaisilla. 1 paikka tässä vaiheessa enemmän, mutta teitä ehdittiin tuolla omalla puoluetoimistolla jo juhlia voittajana. Nyt kaikki on vielä täysin epäselvä. No kaikki on täysin epäselvä, niin kuin sanoin itsekin alussa, että nämä vaalit ovat olleet niin hirveän poikkeukselliset, että hirveän vaikea ennakoida. Ainakaan mä en osaa ennakoida, mikä se lopputulos tulee olemaan. Mihin kokoomuksen imu loppui? No me emme tiedä, onko se loppunut. Mari Kiviniemi, kokoomuksen hallituskumppani, tuo näyttää suoraan sanottuna rökäille tappiolta ja taitaa hipua keskustan kaikkien aikojen heikointa tulosta. Miten tässä näin kävi? No kyllähän tuo on rökäletappi, ei sitä kannata kiistää, mutta 2 vaalikautta pääministeripuolueena uskon, että se tässä kaikkein eniten on vaikuttanut. Riittivätkö nämä 2 kautta hallituksessa nyt, kun alamäki on näinkin jyrkkä? Jättäydyttekö nyt suosiolla oppositioon? Jos tämä on lopullinen tulos, niin ilman muuta. Kyllä kansaa pitää kuunnella ja sen mukaan toimia. Entä Kiviniemi itse? Aiotteko jatkaa puheenjohtajana? Mut valittiin puheenjohtajaksi 10 kuukautta sitten, että en aio heittää pyyhettä kehään, että nämä on vähän pidemmän tähtäinen projekteja. Lähtötilanne, kun aloitin puheenjohtajana, ei ollut kovin hyvä ja tästä mennään vähitellen eteenpäin. Te otatte tätä omaan piikkiin. Kyllä tämä oli kaikkien työn tulosta ja haluan kyllä kiittää kaikkia keskustan vaalityön eteen työtä tehneitä. Tämä on ollut hieno suoritus ja tsemppihenki päällä ja loppujen lopuksi paikkamäärässä tuon ennusteen mukaan emme kovin paljon sitten kilpakumppaneista jää, mutta kuitenkin johtopäätös on selkeä, että puolue menee tällaisella tuloksella oppositioon, mutta tietenkin itse jatkan puheenjohtajana. Puoluekokous on vasta reilun vuoden kuluttua. Jutta Urpilainen, SDP-loppukirja on kailotettu tuolla turuilla ja toreilla. Tämän ennusteen mukaan se näyttää nyt kuitenkin jäävän vähän puolitiehen. Aivan aluksi haluaisin kiittää kaikkia SDP:tä äänestäneitä ja myöskin meille vaalityötä tehneitä, koska kyllä se loppukirja oli kova. Nyt on ennuste käsillä ja sen mukaan jäisimme pronssille, mutta tämä tilanne on niin tiukka ja jännitys jatkuu vielä. Uskon, että tästä jokunen tunti eteenpäin, joten odotetaan sitten sitä lopullista tulosta. Te olette asettanut yksiselitteisesti tähtäimeksi maan suurimmaksi puolueeksi nousemisen. Näillä luvuilla se ei onnistu ja tätä on pakko pitää sitten epäonnistumisen. No meillä oli tavoitteena totta kai päästä suurimmaksi puolueeksi, koska näimme, että sitä kautta pystymme murtamaan tämän keskusta-kokoomuslaisen hallituksen, mutta se lienee tästä tuloksesta jo nähtävissä, että hallituksen politiikka on näissä vaaleissa hävinnyt. Ja niin kuin Mari Kiviniemi itse totesi, niin tällä hallituspohjalla tuskin on jatkoa tulossa ainakaan lähivuosina. Täällä on kokoomus paikoissa 42, perussuomalaiset 41, SDP 41. Miten tästä saadaan hallitusneuvottelut käyntiin? Poliitikkojen velvollisuus on tehdä toimiva enemmistöhallitus. Vaalit on vaaleja, niiden tulosta kunnioitetaan. Sen jälkeen poliitikkojen tehtävä on tehdä se, mitä meiltä odotetaan, eli johtaa Suomea sekä kansainvälisissä kriiseissä että kotimaan haastavissa tilanteissa. Jos tämä tulos toteutuisi, niin se olisi ensimmäinen kerta Suomen historiassa, kun kokoomus on suurin puolue, ja mä olen siitä tyytyväinen, mutta me emme todella tiedä vielä lopputulosta. Nämä vaalit on ollut poikkeukselliset monessa suhteessa.
Mä oon hirmu iloinen siitä työstä, mitä meidän ehdokkaat on tehnyt, järjestöväki on tehnyt erittäin haastavassa, myös epäsuosittuja asioita käsittelevässä vaalikampanjassa. Mutta hyvä mieli tästä joka tapauksessa jää. Mä haluan kiittää kollegoita. Luulen, että vaikka meillä on ollut tiukkaa, on otettu kovasti yhteen, niin tämä ei ole mennyt herras-nais- tai herras-mies-sääntöjen ohitse, eli henkilöön ei ole kohtuuttomasti karvattu, ja se on hyvä lähtökohta sitten neuvotteluissa. Timo Soini, te olette nyt näiden lukujen valossa toinen mahdollinen pääministeri. Joko siellä kesäranta on alkanut kiilua silmissä? No ei nyt tässä kiilutella mitään, että katsotaan ne vaalin tulokset ja eletään niiden mukaan. Että mä oon elänyt kovan ja hyvän elämän tähän asti, että täytyy suhtautua sen mukaan. Ovatko nämä lukemat kuitenkin sellaiset, että perussuomalaisia ja enää mikään mahti voi syrjäyttää tulevasta hallituksesta? No kyllä tämä on selvää puhetta, että hallitukseen pyritään ja toivottavasti päästään. Kysytään nyt muitakin, että Urpilainen ja Katainen ainakin tässä vaiheessa, että voidaanko perussuomalaiset enää tämän tuloksen jälkeen syrjäyttää hallitukset? Meillä on vaalien jälkeenkin ihan samat puheet kuin ennen vaaleja, että jokaisen puolueen kanssa voidaan tehdä yhteistyötä, kunhan vaan vaalitulos ja hallitusohjelma sen mahdollistaa. Entäs jos äänestää näitä EUn kriisitukia vastaan heti ensi töissä? Nämä on niitä neuvottelukysymyksiä, jotka pitää ratkaista. Sitten meidän poliitikkojen velvollisuus on kunnioittaa vaalitulosta ja etsiä se yhteinen sävel. Sitten ei Suomea voi jättää kellumaan, ei hyvinä eikä huonoina aikoina. Tämä on sitten vaan meidän vastuulla tämä Suomen johtaminen. Entäs Urpilainen periaatteiden kanta tähän? No, mä näen, että perussuomalaisten voitto on niin merkittävä, että kyllä heidän paikkansa on seuraavassa hallituksessa. Että kansa on nyt puhunut ja pulinat pois ja sen takia, kun kansan tahto kuitenkin näin vahvasti on ilmaistu tässä vaalituloksessa ja perussuomalaiset on näiden vaalien selkeä yksi voittaja, niin kyllä heidän paikkansa on mielestäni seuraavassa hallituksessa. Voiko tästä nyt lähteä rakentamaan oikeastaan muunlaista hallitusta kuin sellaista, missä ovat kokoomus ja perussuomalaiset, ja onko kolmantena sitten SDP, vai miten sitä saadaan enemmistö kasaan? Mä en osaa antaa kaikkiin mielenkiintoisiin ja aiheellisiin kysymyksiin tänä iltana vastausta, mutta vaalitulos ja ohjelma on se vaan. Mä luulen, että voi olla tässä talossa joku muukin kuin minä, joka haluaa huokasta. No, voiko kysyä niin, että jos siellä Urpilainen tai Soini rakentaa hallituksen, niin, ja molemmat ovat siinä mukana, niin oletteko te kokoomus? Ehkä jos kokoomus on suurin puolue, no, mutta jos kokoomus niin, ei ole. No, en mä sitten osaa sanoa vaalitulos ja odottamaltakin kuulostavia asioita. Timo Soini, te julistitte tämän kansanäänestykseksi tästä velkaantuneiden euromaiden tukemisesta. Miten te nyt tulkitsette kansanäänestyksen tulosta? Onko se sellainen, että seuraava hallitus vastustaa EUn kabineteissa ja pyöreissä pöydissä sitten näiden maiden tukemista Suomen mandaatilla? Niin, varmaan neuvotellaan uudestaan. Ei se EU:ssa mitään erikoista ole. Eli te ette anna nyt tästä kannasta mahdollisesti hallituksessa periksi, ettekä pyydä enää mitään eri vapauksia? No, ensin muodostetaan hallitus ja käydään ohjelmaneuvottelut ja niissä täytyy kaikille löytyä sellainen paketti, joka maistuu. Ja kun mä oon nyt EU:ssa ollut itse 21 kuukautta, niin mä tiedän, että miten sitäkin hommaa siellä hoidetaan ja kokoomuslaiset ja muut on siellä käynyt viikoittain, niin ei se sen kummempaa ole. Ei tämä mitään rakettitiedettä ole, että politiikka on kompromissien tekoa ja katsotaan mitä siitä on, mutta se paketti mikä siellä on, niin mä luulen, että se ei sellaisena säily. Niin, mutta äänestättekö vastaan vai onko se vaalien jälkeen jotain tyhjää tai sinne päin? Kunnioitetaan nyt tätä kansan tulosta ja katsotaan nämä vaalit loppuun, että tässä ei ole nyt mikään kiire just nyt yhtään mihinkään. Jos yleisesti katsotaan tätä asetelmaa, niin kuinka mutkikas tämä nyt, tämän ainutlaatuinen kuitenkin vuosikausiin? Miten tästä nyt lähdetään rakentamaan Suomen tulevaisuutta ja Suomen uutta hallitusta? Minusta tuntuu, että me olemme ratkoneet vaikeampiakin asioita. Ihan itse asiassa tämän vaalikauden aikana. Meillä oli ennennäkemätön finanssikriisi, joka iski Suomen talouteen kovemmin kuin koskaan aikaisemmin yksikään kriisi, ja siitäkin me selvittiin. Samoin meillä on ollut vaikeita eurooppalaisia asioita, ja niistäkin me on selvitty. Ja nyt vaan eihän suomalainen
vaalitulos voi olla vaikeampi kuin kansainvälinen finanssikriisi. Että kyllä tästä vaan tavalla tai toisella tullaan ulos ja vastuullisella tavalla. Mari Kiviniemi, miten te tulevana oppositiojohtajana mahdollisesti näette tilanteen? Hallituksen tehtävä on haastava, että pystytään jatkamaan sitä linjaa, että meillä talous kasvaa ja työpaikkojen määrä kasvaa. Eli pahoja tappioita, niin ne nuolevat haavoja oppositiossa ja hakevat siellä itselleen uutta kannatusta. Kiviniemi sanoi, että hallitusvastuu painoi, mikä voi tietää. Sitten tuo perussuomalaisten kohtalo, eli toisin sanoen selkeä vaalivoittaja. Soini totesi, että kyllä tämä on kansalta selkeä puhetta, että hallitukseen pyritään, mutta se ei liene ihan ongelmatonta. Joo, se asetelma on nyt sellainen, että hallituspuolueet ovat menettäneet 28 kansanedustajapaikkaa tämänhetkisen laskennan mukaan. Ja perussuomalaiset ovat voittaneet enemmän kuin hallituspuolueet ovat yhteensä menettäneet. Ja perussuomalaisia ei voi näin ollen hallitusneuvostelusta sivuttaa, mutta kiinnitin huomiota siihen hallitukseen. Ja hän viittasi myös tähän Portugalin apupakettiin. Rahastoa koskeva paketti ei säily sellaisena, että kyllä hän aikoo näköjään asettaa erittäin kovattomaksi noissa hallitusneuvotteluissa. Ja itse väittäisin näin, että nämä hallitusneuvottelut näillä lukemilla niin tulevat olemaan vaikeammat kuin kertaakaan sitten 70-luvun. SDP, jotka olivat tätä kriisipakettia vastaan. Ja toisaalta tuota Soinia voi tulkita myös niin, että kun hän puhui, että neuvotellaan uudelleen, tämä ei ole mitään rakettitiedettä, kyllä sinne jotakin muutoksia saadaan läpi. Eli toisin sanoen siinä lähdetään ajatuksesta, että vaikka kokoomuksen johdollakin, jos he tuon ykköspaikkansa pitävät, niin syntyisi joku ajatus neuvottelutilanteesta niin, että nuo puolueet mahtuisivat samaan hallitukseen. Näillä vaalien 3 suurimmalla on nyt aivan ylivoimainen niin kuin enemmistö eduskunnassa, ne saisivat yhteensä näillä näkymin 124 paikkaa. Ja ongelma nyt olisi siinä se, että näistä 3 suurimmasta niin kokoomus on selkeästi Euroopan myönteinen puolue ja tätä pysyvää vakausrahastoa tukeva puolue. Ja sitten nämä 2 ovat olleet sitä vastaan, mutta sosiaalidemokraattien kantahan on ollut häilyvä. Se on ollut kyllä ja ei. Mutta että kyllä tässä tietysti on mahdollista, että jotain muutoksia siihen pakettiin neuvotellaan ja olen ymmärtänyt sillä tavalla, että kyllä tuolla Euroopan unionissakin tätä vaihtoehtoa on jo ehditty miettiä. Mutta mä luulen, että sen paketin muuttaminen on äärimmäisen vaikeaa ja voi olla, että se ei onnistu lainkaan. No me ehdimme tätäkin miettiä. Tässä kiinnitetään nyt huomiota siihen, että jälleen tuo järjestys on tuolla muuttunut. Siellä tällä hetkellä SDP on kakkosena, siis kokoomus, SDP ja perussuomalaiset. Ja näin tämä tilanne elää ja nyt lähdemme vihreiden vaalivalvojaisiin. Vihreiden vaalivalvojaisia pidetään tällä hetkellä oikeastaan täällä Musiikkitalossa, koska Anni Sinnemäki on täällä. Eli vihreiden puheenjohtaja Anni Sinnemäki, 10 paikkaa, siinä on vähennystä 5 aiempaan. Miten suuri pettymys? Ennusteen mukainen vaalitulos on totta kai iso pettymys. Mistä se johtuu? Perussuomalaisten isosta jytkystä. Te asemoitte itsenne perussuomalaisten vastavoimaksi. Se ei nyt ilmeisesti toiminut. Selvästikin olemme todella paljon pienempi puolue kuin perussuomalaiset. Oletteko te pettynyt jotenkin suomalaisiin tai kansaan, joka äänesti näin? No, ei ehkä kansaan voi olla pettynyt. Vaaleissa on se idea, että sitten kun äänet on annettu, niin ne on annettu. Ja selvästi tässä on annettu paljon sellaisia ääniä, jotka on hyvin toisenlaisille tavoitteille, mitä meillä on. Minkälainen merkitys sillä oli, että te olette aika paljon saanut vastata hallituksen politiikasta, Portugalin tukipaketista ja ydinvoimaluvista? No mä luulen, että ydinvoimalupakysymyksellä on ollut ainakin iso merkitys meidän äänestäjille. Se on paljon myös puhuttanut vaalikentillä. Ja hallituksen politiikasta kokonaisuudessaan tietenkin hallituspuolue myös vastaa. No joko asemoitte itsenne oppositioon? Onko se selvää tässä vaiheessa? Mä olen koko ajan pitänyt sitä hyvin selvänä. Oma mielipiteeni on, että puolue, joka kärsii tappion vaaleissa, niin ei kannata lähteä neuvottelemaan hallitusohjelmasta. Eli te ette mahdu
perussuomalaisten kanssa samaan hallitukseen, kuten olette jo aiemmin sanoneet? Tässä on vielä sekin lisäelementti meidän kannalta. Olisiko tuo vaalitulos ollut toinen, jos, tämä on tietysti jossittelua, mutta jos olisitte lähteneet hallituksesta silloin, kun ydinvoimaluvat myönnettiin? Mä en osaa sitä sanoa, ja totta kai, koska me ollaan tehty sen ydinvoimatappionkin jälkeen täysillä töitä niiden tavoitteiden eteen, jota meillä on ollut. Oli kysymys sitten ympäristön suojelusta tai suvaitsevaisuudesta tai suomalaisen vaalijärjestelmän uudistamisesta. Ja en halua ruveta spekuloimaan sellaisilla taktisilla muutoksilla, kun kysymys on ollut siitä, että me ollaan laitettu itsemme likoon meille tärkeiden tavoitteiden eteen. Kiitos. Ja menemmekin perussuomalaisiin seuraavaksi. No niin, täällä ollaan Bottala tunnelma edelleen katossa ja vieressä todennäköisesti, hyvin todennäköisesti uusi kansanedustaja Jussi Halla-aho. Olette Helsingin piirissä tällä hetkellä 5. eniten ääniä saanut. Uskomaton ilta vai kuinka? Kyllä, tulos on erittäin hyvä. Se on jonkun verran parempi kuin mitä uskalsi odottaa, sekä puolueen kokonaiskannatus että henkilökohtainen kannatus. Tuossa kampanjan aikana, kun tapasitte ihmisiä eri tilaisuuksissa, niin oliko mitään merkkejä siitä, että lopputulos voisi olla jopa näin huikea? Kyllä se antoi aihetta optimismiin, mutta hieman taikauskoisena en uskaltanut ruveta ennakoimaan tulosta. Mistä sen näki tai saattoi ennakoida? No, mulla oli vertailukohtana vuoden 2007 eduskuntavaalit ja kuhina vaalikojulla oli aivan huikea siihen verrattuna. Ihmiset tuli hyvin aktiivisesti juttelemaan ja osoittamaan kannatustaan ja ilmoittamaan, että aikovat käydä äänestämässä. Mikä se oli se viesti, jonka kansalaiset halusivat teille vaalikojuilla kertoa? No, ennen kaikkea ihmisiä on puhututtanut maahanmuuttopolitiikka. Vähän riippuen asuinalueesta, joko tällaiset yleiset maahanmuuton yhteiskunnalliset taloudelliset seuraukset pitkällä aikavälillä, tai sitten ihan arjen kokemukset, se mitä ihmiset kokevat kaduilla, heillä on huoli lastensa koulunkäynnistä, tällaiset kysymykset. Timo Soini, puheenjohtaja, antoi teille kunnian siitä, että Suomessa alettiin keskustella maahanmuuttopolitiikasta tässä yhdessä viimeisistä TV-väittelyistä. Te olette otatte sen kunnian vastaan? Tähän jokaisella on varmaan oma vastauksensa, minä olen jäävistä arvioimaan. Mikä se teidän ansio siinä, että sitä keskustelua käytiin? Ainakin olen pyrkinyt edistämään sitä mielestäni oikeaan suuntaan. Sitten jos ajatellaan perussuomalaisten kannatusta ja huikeita äänimäärää, niin mitä arvelette, mistä niitä ääniä on teille tullut näissä vaaleissa? Tarkoitatteko alueellisesti vai? Siis poliittisesti, että mistä suunnasta olette eniten kerännyt ääniä? Ihmiset ovat pettyneitä ja turhautuneita ja vihaisia. Yksi pettymyksen aihe tai turhautumisen aihe on tämän poliittisen järjestelmän stabiilius. Se, että meillä on vakiintunut kolmipuolueen järjestelmä, jonka osapuolia ei voi erottaa toisistaan, on äänestäjän kannalta yhdentekevää, mitä hän niistä äänestää. Ihmiset kaipaavat tähän muutosta. Toinen on maahanmuuttoasiat. Ihmiset kaipaavat niihin muutosta. Ihmiset haluavat muutosta myös tapaan, jolla Suomi toimii Euroopan unionissa. He haluavat, että Suomi ryhtyy muiden jäsenmaiden tavoin voimallisemmin ajamaan omaa ja omien kansalaistensa etua. Nyt sitä muutosta on tällä tuloksella luvassa. Parhaamme tulemme tekemään sen hyväksi. Kiitos Jussi Halla-aho. Jatketaan lähetystä tästä eteenpäin. Ja kerrotaan nyt sitten pari perusasiaa. Kerrotaan ensimmäinen vaalipiiri, joka on ihan valmis. Ja se on Ahvenanmaa, eli siellähän tilanne ei ole muuttunut miksikään. Eli Elisabeth Naukler on saanut siellä 7000 ääntä ja hän kuuluu ryhmään muut, mutta osallistunee RKPn eduskuntaryhmän työhön. Sitten tuolla aiemmin huomattiin, että Astrid Thorsin, Juha Rehula ja Sirkka-Liisa Anttilan kohdalla oli virheellinen merkintä, että he olisivat uusia edustajia. Ja se on nyt jäljitetty, että se on siellä oikeusministeriön perusehdokas tietokannassa se virhe. Ja kerrotaan sitten vielä, että äänestysprosenttia ei ole vielä saatu koko maasta, koska Oulun äänestysprosentti puuttuu. Ja me odottelemme, että saamme vaalipäiväääniä niin paljon, että pääsemme Helsingin ja Uudenmaan kohdalta ennusteeseen, mutta nämä ovat yllätykselliset vaalit. Ja menemme Demarien vaalivalvojaisiin. Täällä on erittäin paljon taputettu, kuten kuulette. Todella SDPn
ihmiset ovat tyytyväisiä tähän tulokseen. Ennusteen perusteella tällä hetkellä kakkospaikka. Mistä tämä tulos syntyi? Tämä on varsinainen jännitysnäytelmä ollut tämä koko ilta, mutta tämä tulos syntyy varmasti johdonmukaisesta työstä, siitä upeasta esiintymisestä, joka puheenjohtaja Urpilaisella on ollut, ja siitä loistavasta vaalityöstä, jota meidän tuhannet vapaaehtoiset ympäri Suomen on olleet tekemässä, ja aivan upeasta ehdokasasettelusta. Meillä on siis poikkeuksellisen hieno henki ollut tuolla vaalikentillä. Itse on kiertänyt paitsi omaa vaalipiiriä, niin myöskin maakunnissa puolueen varapuheenjohtajana. Ja tässä on jotain poikkeuksellista. Mulle nämä on vasta toiset vaalit, mutta ihmiset on kertoneet, että tällaista yhteishenkeä ja positiivisuutta ei ole ollut vuosikymmenen. Mitä tämä merkitsee SDP:n Eurooppa-politiikan kannalta? Miten nyt suhtaudutaan näihin kriisirahastoihin? SDP toiseksi suurimpana puolueena. No, SDP on hyvin pragmaattinen ja johdonmukainen omassa politiikassa. Me olemme Eurooppa-puolue ja me haluamme olla Suomen kansan asialla. Tämä on varmaan se vastaus, jota monet ovat halunneet kuulla, mutta se on myös se vastaus, joka meillä johdonmukaisesti on tässä meidän politiikan teossa ollut, jonka myöskin puheenjohtaja Urpilainen on useaan otteeseen näissä hyvin kiperissä vaalitenteissä tuonut esille. Varapuheenjohtaja Guzenina Richardson, alkaako tuo eurokritiikki nyt laantua vaalien jälkeen? Hallitusneuvotteluista tulee varmasti erittäin tiukat ja vaikeat. Tästä eteenpäin Suomea pitää rakentaa yhteistyöllä, ei rikkomalla, ei lekalla hajottamalla. Sillä ei nimittäin pysty myöskään rakentamaan. Ja edessä on hyvin vaikeat ajat, ei ainoastaan Euroopan laajuisesti, vaan myöskin meillä täällä kotimaassa. Minkälaista politiikkaa meillä täällä harjoitetaan. Aina välillä on tullut mieleen, että käydäänkö meillä Portugalin, Saksan vai Suomen vaaleja. Kansalaiset tuolla vaalitoreilla on tulleet kysymään nimenomaan kotimaan asioista. He ovat halunneet tietää, millä tavalla SDP hoitaisi vanhukset, sairaat, millä tavalla lapsiperheitä tuetaan. Ja nämä Gallup-tulokset, jotka tällä hetkellä näkyy tuolla, niin ne varmasti kielii myöskin siitä, että kansalaiset on meidän poliittisen valintamme takana. Kiitoksia. Kiitos. Täältä keskustan vaalivalvojista ei tosiaan riemunkiljahduksia kuulu. Timo Kaunisto, te kuulutte tähän uuteen viime kesänä valittuun puoluejohtoon, jonka piti uudistaa ja aloittaa kaikki puhtaalta pöydältä. Nyt tuo puhtaalta pöydältä tarkoittaa sellaista rökäletappiota, jota veteraani Väyrynen muisteli, että onko vuonna 70 koettu. Mistä tämä johtuu? No onhan tämä tietysti ollut puolueelle semmoinen kunnon pusu, että tässä vedetään happea oikein kunnolla, mutta tässä on kuitenkin puoluekokouksesta 10 kuukautta aikaa. On tapahtunut sitä, mitä usein tapahtuu vaalien loppuvaiheessa. Tulee joku yllättävä iso asia, joka oikeastaan jättää alleen kaikki ne kotimaiset asiat ja sellaiset päivänpolitiikan asiat, jotka on ihmisille läheisiä. Ja näin on käynyt nytkin. Ei tämä puolueen uudistamistyötä itse asiassa lainkaan voi sanoa, että pysäytä. Päinvastoin tämä on kunnon herätys sille, että on ollut tietysti sarja pieniä tappioita tässä matkan varrella ja tämän jälkeen voi sanoa, että nyt pitää oikeasti palata sinne alkiolaisille edistyksellisille perusjuurille ja uudistaa puoluetta. No nyt on tullut sitten yksi ihan megaluokan tappio. Sanoitte, että tässä tuli tällaisia yllättäviä asioita, jotka vaikuttivat sitten tämän vaalin kulkuun, mutta eihän tämä voi nyt Kepun kentälle mikään yllätys olla tämä, että jos ruvetaan tästä EUn luonteesta ja siihen liittyvistä velvollisuuksista keskustelemaan. Teillähän nimenomaan on ollut siellä tämä pensiästi unioniin suhtautuva vähemmistö ihan koko ajan. Mä olin itse vetämässä EU-vastaista kansanliikettä vuonna 1994 ja mä sanon, että tämä on EU-kansanäänestys numero 2. Ja tässä puretaan niitä paineita, mitä silloin jäi. Mentiin pikkusen ehkä nyrkkitaskussa sinne EU-hun ja matkan varrella on kertynyt semmoista painetta, jossa se nyt osittain purkautuu. Koen sen yhdeksi tähän vaalitilanteeseen, eikä se ole pelkästään keskustasta kiinni. Se on koko yhteiskunnan ja sen keskustelemattomuuden ongelma. No palataan vielä tähän uudistuneeseen puoluejohtoon, jonka piti aloittaa kaikki näiden vaalirahakohujen jälkeen nyt ihan puhtaalta pöydältä. Te olette varapuheenjohtaja ja nyt näyttää siltä, että teidänkään paikkanne eduskunnassa ei ole lainkaan varma. Taidatte olla tippumassa tällä hetkellä. No se on tätä normaalia politiikan ruisleipää, että joskus nousee, joskus laskee, että siihen on vaan totuttava ja ei se minun asemani ole sen kummempi kuin kenenkään muukaan ehdokkaan tässä tilanteessa. Siihen on totuttava ja näillä mennään. Kiitos Timo Kaunisto. Vihreiden vaalivalvojaisissa edessä seisoo todennäköisesti
uusi kansanedustaja, takana poliittista työtä vain muutama kuukausi. Missä taika, että heti irtosi paikka eduskuntaan, Jani Toivola? No, jos se irtoaa, vielä tässä on tietenkin paljon ääniä laskematta. Mä en tiedä, mulla on ollut ainakin tosi hyvä kampanja, mulla on ollut mieletön tukiryhmä, kenen kanssa on tehty ihan lakkaamatta töitä ja mä oon tosi nöyrällä asenteella sitä tehnyt. Mä oon ollut aamusta iltaa oikeasti kaduilla tapaamassa ihmisiä ja siitä mä oon saanut myös tosi paljon positiivista palautetta, että ihmiset on päässyt oikeasti kysymään niitä asioita. Sitten mä luulen, että toinen asia on se, että vaikka mä tuun näyttelijä, viihde ja esiintyjä taustasta, niin mä oon aina pyrkinyt kuitenkin työssäni tavalla tai toisella kommentoimaan suomalaista yhteiskuntaa ja tuonut eri vähemmistökysymyksiä esille. Niin ehkä tää on semmoinen, mulle se on ainakin ihan luontainen jatkumo, että nyt mennään seuraavalle asteelle asioissa. Suomessa ei toistaiseksi ole istunut yhtään mustaihoista kansanedustajaa. Koetteko itsenne jonkunlaiseksi uranuurtajaksi, jos paikka tuolla irtoaa? No, olisin mä se tietysti ensimmäinen, mutta katsotaan, sieltä voi Sara Abdullakin päästä läpi ja sitten meillä on useampikin siellä, mutta on sekin tietysti semmoinen tietynlainen etappi. Mä luulen, että jokainen tämmöinen asia, että siinä ei tavallaan ajeta vaan tummaihoista asiaa, vaan silloin ylipäätään kyse vaan siitä, että se yhteiskunnan kirjo olisi oikeasti näkyvillä ja jokainen ihminen löytäisi sieltä eduskunnasta ihmisiä, kehen samaistuu. Musta viesti on laajemmin siinä nimenomaan tärkeä, että me tunnustetaan ja tehdään näkyväksi ja annetaan ääni kaikille. Te nousitte poliittiseen julkisuuteen tämän kiivaan homokeskustelun kautta. Oliko se juuri se seikka, joka loppujen lopuksi auttoi myös kansanedustajaksi pääsemiseen? No on varmasti silläkin osasyy asiaan, että siinä pääsi aika paljon olemaan äänessä ja se oli ainakin mulle itselle henkilökohtaisesti se viimeinen nykäys, jonka jälkeen mä päätin lähteä ehdolle. Vihreille on tulossa nyt kuitenkin tappio. Harmittaako se? Totta kai se harmittaa. Toki ääniä on vielä paljon laskematta, että kyllä mä luulen, että se luku siitä vielä nousee. Mutta jos jäädään alle viime kerrasta, niin totta kai se on harmillista. Kiitoksia Jani Toivola ja seuraavaksi siirrymme kokoomuksen vaalivalvojaisiin. Täällä kokoomuksen vaalivalvojaisissa tunnelmat ovat kyllä vaihtuneet jatkuvasti. Et silloin kun tuo yleinen ennuste tuli, niin tänne tuli suorastaan jäätävä hiljaisuus, kun prosenttiluvut julkaistiin ensin, mutta kun sen jälkeen tulivat paikat, niin tunnelma ponkaisi jälleen kattoon. Sari Sarkomaa, te olette tämän nyt väistyvän hallituksen entinen opetusministeri. Läpimenossa Helsingistä, onnittelut siitä, mutta melko erikoinen vaalitulos. No kyllähän tässä jännitys on käsin kosketeltavaa ja täällä odotetaan, että suurten kaupunkien äänet lasketaan ja vahvasti uskon kyllä, että kokoomus on Suomen suurin puolue. Niinhän se nyt tällä hetkellä näyttää olevan ja se ainakin jollain tavalla, jos sen huutamalla täällä saisi, niin näyttäisi siltä menevän. Mutta mikä teidän tulkintanne on? Mitä tässä oikein tapahtuu? No kyllähän nämä yllätykselliset vaalit on, se oli ihan selvä alusta asti, mutta kyllä tämä silti tulos on yllättynyt, mutta kovasti kokoomuksen ehdokkaat, meidän joukkueet on tehnyt töitä ja vahvasti uskon siihen, että nämä vaalit voitetaan, mutta kyllä tulevista hallitusneuvotteluista ja tulevasta vaalikaudesta tulee kyllä haastava. Asiat on vaikeita ja kyllä kun tuota vaalitulosta katsoo, niin kyllä se minulle ainakin on osin yllätys, mutta kyllähän tiedossa oli, että muutoksia tulee, mutta sitten kun ne tulee, niin on ne aina osin yllätyksiä, täytyy myöntää. Olette vanha sinipuna-hallituksen avustaja, joka tässä ruvetaan puuhaamaan sinipunaa perussuomalaisilla vahvistettuna. No, katsotaan ensin vaalien tulos ja sen jälkeen sitten täytyy katsoa, että miten kansa on äänestänyt, kun lopulliset tulokset on tulleet. Ja tietenkin sitten lopullisesti vaalituloksen ja asiakysymysten perusteella sitä hallitusta ryhdytään muodostamaan. Kiitoksia Sari Sarkomaa ja nyt jatketaan täältä kokoomuksen vaalivalvojaisista tulostudioon. No niin, ja jatketaan täältä studiosta. Tervetuloa Alexander Stubb ja Erkki Tuomioja. Kiitos. Kiitos. Hyvin erikoinen vaali-ilta, varmasti historiallinen, järisyttävä perussuomalaisten nousu, mutta sitten kaikella tapaa muukin tuo järjestys ja luvut merkitsevät sitä, että hallitusneuvotteluista tulee todella vaikeat, mutta aloitetaan tästä eurokriittisyydestä, joka oli yksi näiden vaalien aihe. Suurikin merkitys, ja se oli erittäin tällainen herättävä ärsytysmomentti juuri nämä eurokriisipaketit siinä, että mekin menestyimme ennakoitua paremmin. Että tämä on se suuri viesti, joka tästä tuloksesta tulee, ja se tekee myöskin juuri sitten nämä hallitusneuvottelut tulevat entistä vaikeammaksi, koska uskon, että
Ja sehän tapahtuu sillä lailla, että jos perussuomalaiset ei ole hallituksessa, niin silloin se hallituksen Eurooppa-ohjelma on kriittisempi kuin jos perussuomalaiset olisivat. Mutta Alexander Stubb tuolla linjallaan. No sitä ei varmaan kannata kokoomukselta tai ulkoministeriltä kysyä, vaan pitää kysyä perussuomalaisilta, koska tässä on seuraavat 4 vuotta, jos edelliset 4 on ollut vaikeita, niin seuraavat 4 tulee olemaan huomattavasti vaikeampia. Tässä tehdään suuria ratkaisuja. Portugalin paketti on tästä yksi hyvä esimerkki. Nyt varmaan vaalien jälkeen, kuten normaalisti, lähtee tunnustelut liikkeelle ja sitten katsotaan, millaista hallitusohjelmaa rakennetaan. Kyllä mä itse olen nähnyt Timo Soinin ihan vastuullisena henkilönä semminkin, kun on ollut hänen kanssaan tekemisissä, mutta se päätös loppujen lopuksi on sitten perussuomalaista. Otetaan tähän väliin. Meillä on ilmeisesti Uudenmaan ja Helsingin ennusten. Niin, nämä sitten supervaalipiirit, Helsinki ja Uusimaa. Ja tässä paikkajako nyt sitten Helsingissä ja vertailu edellisiin vaaleihin. Eli kokoomus olisi saamassa Helsingissä 6 paikkaa, siinä olisi pudotusta 2 paikan verran. Ja sosiaalidemokraatit menettämässä 1 paikan saamassa 4. Ja perussuomalaiset siis saamassa Helsingistä 3 paikkaa, keskusta 1, vasemmistoliitto 2. Ja siinä yllättäen olisi 1 paikan nousu. Ja vihreille ne Helsingissä 4 paikkaa ja siinä olisi 1 paikan menetys ja RKP 1. Mutta että juuri tämä Helsingin laskenahitaus tuottaa epävarmuutta hieman tähän ennusteeseenkin, mutta luotamme kyllä siihen, että lähellä tuo ennuste on ja huomattavasti tarkempana ja lähempänä kuin mitä laskentatilanne tällä hetkellä. Ja Uusimaa, supervaalipiiri 35 edustajaa, siellä kokoomus saamassa 10, perussuomalaiset Timo Soinin on vetämässä siellä 6 muuta mukaansa, eli yhteensä 7 edustajaa. Sosiaalidemokraatit säilyttämässä nykyisen paikkaluvun eli 7, ja vihreät näyttäisi menettävän Uudellamaalla 1 paikan. RKP 3, keskusta saamassa 2, menettämässä 2 paikkaa, ja vasemmistoliitto 2 ja kristilliset 1. Tämä siis Uudenmaan ennuste tällä hetkellä. Niin, ja tuo koko maan äänestysprosentti. Olemmeko me sitä sanoneet? Meillä on epävarma tai epävirallinen tieto, että se olisi 70,4. Kyllä. Se saattaa elää himpun verran, mutta siinä ollaan, eli hiukan yli 70%. Otetaan kommentit tähän Uudenmaan Helsingin ennusteeseen. Siellähän tietysti näkyy samalla tavalla tuo perussuomalaisten huikea nousu. Näkyy, mutta Helsinki on heidän selvästi heikoin vaalipiirinsä, että tämä perussuomalainen populismi ei nyt pure täällä onneksi samalla lailla kuin jo Uudellamaalla. Mutta Uudellamaalla siellä Timo Soini veti mukaansa 6. Tämän ennusteen mukaan. Joo, mä oon itse asiassa seurannut koko illan niitä tarkkoja äänimääriä teidän kotisivuilta. Kiitos, ne on todella hyvät ja se toimii todella hyvin. Siinä on monta paikkaa siis todella kiikun kaakun. Et nyt pitää odottaa varsinkin Helsinkiä esimerkiksi kokoomuksen kohdalta, onko se 6 vai 7, ja Uudellamaalla myös se 10-11 on kiikun kaakun. Pitää muistaa, että noin nyt on vasta toistaiseksi ennusteita, että mitä vaan voi tapahtua. Ja paikkamääristä ylipäätään, niin mä voin antaa vain esimerkiksi kokoomuksella oli viimeksi 5 14 vaalipiiristä, joka oli viimeinen paikka. Tämä on todella jänniä, tässä voi olla ihan muutamista äänistä kyse. Erkki Tuomioja, kokenut pitkäaikainen kansanedustaja parlamentista, jos puhumme eduskunnasta. Sinne tulee nyt suuri ryhmä, jossa on aivan uusia kansanedustajia. Miten ennakoit sitä tulevaa työskentelyä siellä? No kyllä sitä jatkuvuus kuitenkin tulee olemaan siinä se pääasia, että toki siinä tulee varmaan vähän samanlaisia tilanteita kuin 70-luvun alussa, jolloin SMP tuli 18 edustajalla, joka on siis alle puolet siitä, mitä nyt näyttää perussuomalaisia tulevan. Että kyllä täällä on tietysti paljon suurempi vaikutus, ja parlamentaarisesta työskentelystähän siellä ei ole kuin muutamalla edustajalla minkäänlaista kokemusta. Suomihan on elänyt hyvin tällaista tasapainoista aikaa, jos puhutaan enemmistöhallitusten aikaa, ja näin myös tämä hallitusparlamenttityöskentely on ollut hyvin vakaata ja oikeastaan ennalta aavistettavaa. Mitä voimme nyt sanoa tästä eteenpäin? Voin vaan sanoa, että se on vähemmän ennustettavaa ja luultavasti myöskin epävakaampaa. En siis toivo enkä ennusta, mutta täytyy vaan todeta sekin mahdollisuus, että jos ei saada kasaan sellaista enemmistöhallitusta, joka pystyy koko vaalikauden istumaan, niin saattaa ennenaikaiset vaalikin tulla kysymykseen.
Sehän meillä tässä suomalaisessa järjestelmässä on hirveän jännää, että nytten se vasta alkaa. Eli äänet on annettu, kansa on puhunut, nyt lähtee hallitusneuvottelut ja kukaan ei ihan tarkkaan tiedä, mikä se lopullinen muodostelma on ja mitkä ne kysymykset on. Mutta todellakin Suomen poliittinen kenttä on muuttunut ja se on muuttunut melko järisyttävälläkin tavalla. Sitten täytyy myös siinä mielessä poistaa muutamia huolia, että totta kai tämä vaikuttaa uudelta, vaikealta tinalta. Itse olen asunut Belgiassa 10 vuotta ja siellä ollaan nyt oltu vuosi ilman istuvaa hallitusta, että tältä pohjalta. Me olemme tottuneet siihen, että hallitukset istuvat vaalikauden, mutta kuten Erkki Tuomioja sanoi, niin voiko nyt jo tältä pohjalta sanoa, että siirrymme epävakaiden hallitusten aikaan? Toivottavasti ei. Ei se ole tästä välttämättä seuraa, mutta on otettava sekin mahdollisuus huomioon. Sitten voi olla, että tämän ison puolueen sisäinenkin koheesio on sitten, varsinkin jos on hallitusvastuussa, niin mikä se on, sekin jää nähtäväksi. Tosiasiaan todellakin on se, että tässä on nyt 4 vuotta edessä, jolloin tehdään todella vaikeita päätöksiä. Meillä on 10 miljardin euron kestävyysvaje ja siihen täytyy löytyä joku ratkaisu. Et siinäkin mielessä tilanne on myös substantiivisesti mielenkiintoinen. Ja sitten on todellakin se, että kun tässä on näin voimakas muutosodotus ja muutoksen tarve tämän vaalituloksen takana, ja nimenomaan kun äänestysprosenttikin on kohonnut, se saattaa olla jopa suurempi kuin tämä viimeinen tieto, ainakin tässä välillä on tullut korkeampiakin lukuja kuulu, niin kyllä silläkin pitää seurauksia olla. Jos katsotaan nyt tätä tämänhetkistä tilannetta tai sitä ennusteen lupaamaa tilannetta, niin pohditaan hetki sitä, mikä on teidän arvionne. Kokoomus, jos se säilyy tuossa suurimpana puolueena, on todettu, että suurin puolue lähtee tunnustelijan tehtävään. Mutta minkälaista hallitusta te rakennatte tämän kaltaisen tuloksen perusteella? Se on selvää, että suurin puolue aloittaa tunnustelut, mutta siitä ei välttämättä seuraa, että se kykenee muodostamaan enemmistöhallituksen. Että tässä vaiheessa tietysti sitten tämä kysymys, miltä pohjalta lähdetään tunnusteluun, niin kuuluu ennen muuta kokoomukselle. Ja tässä mennään tunti kerrallaan, päivä kerrallaan, että odotetaan lopullista tulosta. Sen jälkeen pääministeriehdokas, joka tässä tapauksessa tulisi olemaan, jos siis ennusteet pitää paikkansa, Jyrki Katainen, lähdetään rakentamaan. Eduskunta kokoontuu 26. päivä ja rakennus alkaa varmasti 28. päivä 5. Anteeksi, 4. Tuossa puheenjohtajien haastattelussa aiemmin useampi puheenjohtaja sanoi, että kyllä perussuomalaisten, muun muassa Jutta Urpilainen, että perussuomalaisten pitää olla hallituksessa. Miten te tämän näette? Voidaanko perussuomalaiset jättää hallituksen ulkopuolelle? No automaattisesti kenenkään ei pidä olla hallituksessa, mutta tällaisen suuren vaalivoiton jälkeen on hyvin vaikeata sanoa, että perussuomalaiset eivät kelpaisi hallitukseen. Kyllä minusta heidän kanssaan on myöskin hyvin vakavat neuvottelut käytävä. Tämä ei ole ehkä niinkään sosiaalidemokraattien ongelma, vaan kylläkin sitten enemmän se, että miten kokoomus ja perussuomalaiset sovittautuvat yhteen. Yksi mielenkiintoinen kysymys vielä tähän loppuun lyhyesti. Alexander Stubb, nyt väistyvän hallituksen ulkoministeri. Jos kokoomus on suurin puolue, se ei saa ulkoministerin salkkua, jos sillä on pääministerin salkku. Erkki Tuomioja, onko ulkoministerin salkku kiinnostava jälleen, jos SDP on hallituksessa? Totta kai se on aina kiinnostava, mutta tässä nyt ei jaeta salkkuja, eikä muutenkaan sinänsä. Ei ole edes sellaistakaan sääntöä, että kun pää- ja ulkoministeri olisivat eri puolueista. Hyvä, kiitoksia. Me jatkamme taas eteenpäin. Bottala, perussuomalaisten juhlat jatkuvat ja vieressä on kansanedustaja, todennäköisesti myös uusi sellainen, Pietari Jääskeläinen. Tulos taitaa olla sanonkuvaamattoman hyvä teidän kannalta. No valtava, jos meidän kannatus 8-kertaistuu sitä, mitä oli 4 vuotta sitten, niin tämä on niin kuin mahdoton tilanne. Tämä on mahdottoman hieno tilanne. Nykyisessä eduskunnassa istunut 5 perussuomalaista kansanedustajaa, tulevassa lähes 40. Mikä muuttuu? No kyllä muuttuu kaikki. Totaalinen politiikan muutos täytyy tapahtua. Oikeastaan lähes kaikilla politiikan lohkoilla niin täytyy muutosta tapahtua. Tämä on niin kuin selvä kansan vaatimus suorastaan tämä. Osaisitteko nähdä edes unta tällaisesta tuloksesta? No en minä, mutta tuossa eräs tuttu, mikä näkee ennen unia, niin näki semmoisen ennen unia, että Timo Soinista tulee pääministeri.
Ja minä en mennyt millään uskoa, mutta aika lähellä on nyt jo. Tästä on tulossa melkoinen jännitysnäytelmä vielä tänä iltana. Kyllä, mä uskon, että muutoksen aika on nyt. Tällä tuloksella perussuomalaiset on tosiaan hyvin todennäköisesti seuraavassa hallituksessa. Jos teille aletaan ministerin salkkua ehdotella, niin mikä olisi mieluisin? No mä sanoisin ensinnäkin, että ei on mahdotonta, että meillä olisi hävinneiden hallitus. Sehän tuntuu aivan mahdottomalta. Sitten hallitusneuvottelut ratkaisee, että millä ehdolla perussuomalaiset lähtee hallitukseen, mutta kovilla ehdolla se on ilman muuta selvä asia. Onko tämä kansa vaatii sitä? Mikä on teidän käsitys? Mistä te saitte tämän kannatuksen? Mistä suunnasta sitä on tullut? Nimenomaan tästä, voisi sanoa, heikosti hoidetusta hallituspolitiikasta. Perusturva on heikentynyt kolmanneksen, hoitopalvelut rapautuvat, työllisyys on 300 000. Urkki löi hätätilahallituksen, kun oli 70 000 työtöntä. Lapioidaan rahaa 20 miljardia euroa velkamaille, eli 1/3 valtion budjetista, niin tässä näitä syitä on. Pietari Jääskeläinen, kiitos ja onnea hyvästä tuloksesta. Se on totta, että on... Ja kerrotaan sosiaalisen median kuulumisia. Twitterissä perussuomalaisten jytky on aiheuttanut enimmäkseen hämmästystä ja tyrmistystä. Ilmeisesti perussuomalaiset eivät juuri twiittaa. Jytky tuli, tarkoittaako se bye bye EU, jännättävät vaalit. Naiset, nuoret ja koulutetut hävisivät, kaljaveikot voittivat. Tällaisia tulkintoja. Viikonlopun leffaputken päättää kauhuelokuva Tulosilta. Tällaista sosiaalisessa mediassa. Ja meillä on ensimmäinen Manner-Suomen vaalipiiri saanut tuloksensa täysin valmiiksi ja tämän laskentakisan on voittanut Etelä-Savo. Ja katsotaan Etelä-Savon lopulliset tulokset. Eli tässä puhutaan nyt oikeista äänimääristä, eli laskenta on lopussa. Eli keskusta saamassa edelleen 2 edustajaa Etelä-Savosta, Jari Leppä ja Katri Komi. Ja sosiaalidemokraatit Jouni Backman tekee paluun yli 5 000, lähes 6 000 äänellä. Ja Pauliina Viitamies sitten toisena Etelä-Savosta ja sosiaalidemokraateista. Perussuomalaisista Kai Turunen, hän on uusi edustaja, sai vajat 3 000 ääntä. Ja Lenita Toivakka kokoomuksesta liki 6 000 äänellä. Ja kokoomus menetti siis Etelä-Savosta toisen paikkansa perussuomalaisille. Se oli siis ensimmäinen täysin valmis vaalipiiri. Ja tässä sitten nuo lähellä olleet, mutta tilanne, heillähän ei ole enää mahdollisuutta, koska Etelä-Savo on siis täysin laskettu. Ja Riikalla ilmeisesti puhelimessa Jouni Backman. Näin on. Jouni Backman on puhelimessa ja Jouni Backman, onnittelut. Te olette palaamassa eduskuntaan. Kiitos. Ilmeisesti ääniä teillä on toiseksi eniten Etelä-Savossa. Miten kuvaisitte tuota vaalikamppailua ja tunnelmaa siellä kentällä? Kyllä tässä on viimeisen 2 viikon aikana ollut selvästi havaittavissa noususuunta SDP:lle ja kyllä siihen on ollut yksi selkeä tekijä, se on Jutta Urpilainen. Eli puheenjohtajan johdolla tulivat myös muut kansanedustajat sinne eduskuntaan, niinkö? Hän oli keskeinen tekijä. Kyllä tässä, aivan kuten Mikael Jungner sanoi jo puoli vuotta sitten, niin SDPn vaalivaltti tulee olemaan näissä TV-keskusteluissa Jutta Urpilainen. Ja kyllä siinä on ollut sekä kansalaiset sitä mieltä, että myös media-arviot oli oikeutusti tällä kertaa sitä mieltä, että Jutta oli ehdoton ykkönen ja kyllä täytyy puoluevaltuuston puheenjohtajan ominaisuudessa kiittää Juttaa tästä loistavasta loppusuorasta. Kiitoksia. Vaalitenteissä menestyminen on siis Jouni Backmanin arvio. Ja onko tämä sama arvio Erkki Tuomioja teillä? No toki tällaista on kuullut, mutta mä en voi itse antaa lausuntoa, kun en näitä vaalikeskusteluja ole nähnyt. Ette mitään vaalikeskusteluja?
Sehän on mielenkiintoista. Onko tämä joku kannanotto, että te ette katso vaalikeskustelua? Se on ollut jo kohta 20 vuotta käytäntöni. Mä katoin niitä ja tällaisena kaverivaltiotieteilijänä voi todeta, että Jutta Urpilainen oli erinomainen näissä keskusteluissa, että ilman muuta hyvin pärjäs. Ja Jouni Backmanille terveiset onnittelut ja hyviä lenkkejä. Lenkkikaveri uusi sinne eduskuntaan. Risto, tästä hallitustilanteesta voisimme vielä hetken jatkaa. Joo, mua kiinnostaa tässä sosiaalidemokraattien osalta, kun nyt kaikki kehuvat Jutta Urpilaista ja mä oon itsekin kehunut häntä, että sikäli yhdyn näihin kehuihin, että kyllähän tässä kova loppukirja otti, mutta tosiasia on, että sosiaalidemokraatit ovat menettämässä 2 paikkaa, eli sosiaalidemokraatit ovat myös tappion kärsinyt puolue ja mua vaan kiinnostaisi tietää, kun tässä nyt on 2 tietävää ja asiantuntevaa ihmistä paikalla, että mikä on sitten, niin kuin Erkki Tuomioja, sinun mielestäsi tämä sosiaalidemokraattien asenne tähän hallituskysymykseen? Sä äsken viittasit siihen, että kokoomus yrittää ja paalupaikalle tulee vähän yrittää ja näin varmaan tulee käymään, mutta onko itsestään selvää, että sosiaalidemokraatit lähtevät nyt sitten hallitukseen? No, kyllä se on tietysti itsestään selvää, että me sinne olemme valmiita ja pyrimme, mitä muuta varten tässä vaaleja olisi käyty. Ja tässä nyt kuitenkin nyt ensimmäistä kertaa minäkin hyväksyn tällaisen käsitteen kuin torjuntavoitto sikäli, että kun kaikki gallupit olivat ennustaneet ihan muuta, niin se, että tämä tappio paikoissa ja prosenteissa jäi kuitenkin pienemmäksi, niin hyvä näin. Mutta se minne näitä meidänkin ääniä meni on perussuomalaiset ja juuri siltä pohjalta, että me emme ole vielä palauttaneet sitä uskottavuuttamme riittävästi, joka meidän minun mielestäni erinomainen ohjelmamme olisi ansainnut. Niin, siis ehkä mä oon ollut politiikassa liian lyhyen aikaa mukana ja urheiluhenkisen, niin mä kyllä katson näitä lopputuloksia siten, että tavoitteena on olla suurin puolue, saada eniten ääniä ja eniten paikkoja. Ei tässä niin sanotusti sääliplayeripisteitä jaeta, vaan eikä katsota miten paljon noustaan. Se on ilman muuta selvää, että perussuomalaisten nousu on huikea ja siitä lämpimät onnittelut. Mutta tosiasia on se, että se puolue, joka on suurin, on voittanut ne vaalit. Ei tässä muuta ole. Ja vielä lyhyesti tähän teiltä molemmilta. Ruotsissakin sosiaalidemokraatit olivat suurin puolueen vaalien jälkeen, mutta... Kyllä, mutta Ruotsissa oli niin sanotusti 2 blokkia rakennettu. Vielä lyhyesti tähän loppuun teiltä molemmilta, jos tämä tulos näyttää tältä, ollaanko tässä maahan synnyttämässä sinipunaa? Arvio. Minun käsittääkseni sinipuna sellaisenaan ei voi tulla kysymykseen ihan tämän vaalituloksen sanoman valossa, mutta se ei tarkoita sitä välttämättä, etteikö nämä puolueet voisi olla samassa hallituksessa, mutta kyllä tästä tulee hyvin tärkeä, hyvin komplisoitu neuvottelutilanne. Niin kuin sanoin, kysymys on paljosta muustakin kuin vain EU-asioista. Niistä EU-asioista pääsemme kyllä, ainakin me pääsemme, ja uskon, että myöskin perussuomalaisten kanssa päästään toimivaan ratkaisuihin, mutta sitten kaikki tämä muu yhteiskuntakehitys on paljon vaikeampi asia. Ja vielä Alexander Stubb tähän. Mä en hirveästi spekuloinnella hallituskokoonpanolla, mutta kyllä toimittajalta voisin kysyä, että mikä väri sitten siinä tapauksessa perussuomalaisilla on, punainen vai sininen? No niin, hyvä. Kiitos näistä arvioista ja lähdetään taas tuonne vaalivalvojaisiin. Niin, täällä SDPn vaalivalvojaisissa on iloittu siitä, että puolueen toisiksi suurin jälleen Helsingissä. Sitten täällä oli puoluesihteeri Mikael Jungner kertomassa pari merkittävää asiaa, josta toinen tuli esiin tuossa studiokeskustelussa, että Jutta Urpilaisella on annettu nyt täysi tuke. Jutta Urpilaista on kehuttu täällä puheenjohtajana paljon hänen 3 kärjen, 3 näkyvissä olevan johtajan taktiikastaan. Hän on saanut jo paljon suitsutusta tuolta lavalta. Toinen merkittävä asia oli sitten se, että Mikael Jungner tulkitsi, että tämä vaalitulos merkitsee eitä eläkkeiden pakkonostolle. Niin, Lauri Ihalainen, onko se nyt niin, että eläkeikä säilyy ennallaan tällä vaalituloksella? No, tämä joustava eläkeikä 63 ja 68 vuoden välillä on erittäin fiksu tapa. Ihmiset voi tehdä itse valintoja ja olla myös 68 vuoden. Ja se ongelmahan ei ole siinä, vaan siinä, että meiltä lähtee ihmisiä työkyvyttömyyseläkkeelle keskimäärin 52-vuotiaana ja heitä on 250 000. Että jos halutaan oikeasti tätä keskimääräistä työstälähtöikää nostaa, niin silloin täytyy parantaa työelämän laatua, pyrkiä siihen, että ihmiset eivät joudu aikaisemmin työkyvyn puutteen vuoksi eläkkeelle. Ja se on se todellinen iso haaste meille tässä yhteiskunnassa. Parantaa työelämää, ihmisten turvallisuutta ja kohtelua siellä, ja se nostaa myös tätä työstälähtöikää. Parempi työllisyys ja parempi työelämä
niin on yhtä kuin pidemmät työurat. Tämä voisi tiivistää näin. Ja ehkä se, mitä mä haluan sanoa, että me tarvittaisiin tämmöinen sosiaalitupo 2 nyt tässä vaalien jälkeen, jossa työeläkemaksuista kyettäisiin pitkällä aikavälillä sopimaan, keskimääräisten työurien pidentämisestä, ei siis eläkeiän alaikärajan nostamisesta, ja sitten tämä työkyvyttömyyseläkkeelle menon hillitsevistä toimenpiteistä. Siitä syntyisi semmoinen iso kokonaisuus, josta kannattaisi työmarkkinajärjestöjen neuvotella totta kai yhteistyössä uuden hallituksen kanssa. No palaan vielä tähän peruskysymykseen, eli jos SDP on hallituksessa, tarkoittaako tämä vaalitulos sitä, että eläkeikärajaan, siihen alempaan eläkeikärajaan ei saa puuttua tällä hallituskaudella? No, sosiaalinen puolue on vaalitavoitteissaan tämä asettanut, ja puolue ei halua olla ennen vaaleja ja vaalien jälkeen samasta asiasta eri mieltä. Että kyllä siitä on lähdettävä, että tähän joustavaan eläkeikärajan alaikärajaan ei tarvitse puuttua, ja lähdettävä siitä, että puhutaan sitä oikeasta ongelmasta, eli ihmisten jaksamisesta työelämässä ja sitä kautta sitä keskimääräistä lähtöikää, joka nyt on 60 vuotta, niin yritettäisiin sitten nostaa. Ja siihen talkoisiin pitää tietysti osallistua. Teillä on tällä hetkellä Uudeltamaalta kasassa jo yli 9000 ääntä. Millaisena luottamuksenosituksena pidätte sitä? No mä oon hirveän kiitollinen, koska mä olin nyt ensimmäistä kertaa ehdolla ja toivon mukaan ja teen kaikkeni, että pystyy olemaan äänestäjien luottamuksen arvoinen seuraavalla vaalikaudella ja koittaa keskittyä niihin asioihin, joissa ehkä kokemusta on karttunut talouspolitiikan, työelämän ja sosiaalipolitiikan kysymyksiin. Nöyrin mielin ja kiitollisena tästä tuloksesta, mikä nyt näyttäisi tulevan, kuten myös puolueelle. Ja minäkin haluan sanoa sen, että tunnelmat vaali-iltana puolueenne on ehkä menettämässä pari paikkaa, mutta teillä itsellänne pyyhkii hyvin. No itse asiassa kuitenkin, jos katsoo kokonaisuutta, niin ihan valtavan hyvä vaalityö, yhtenäinen puolue, innostusta loppuun asti, nousevaa meininkiä. Meillä on tulossa paljon nuoria ehdokkaita läpi nyt eduskuntaan ja ihan hilkulla vielä, että ihan loppumetreillä voi vielä parantua toi tilanne. Tämmöisessä vaaleissa, jossa kaikki muut hävii paitsi yksi puolue, niin tulevaisuutta tällä ainakin ollaan rakennettu. Timo Soini tuolla taustalla on edelleen tiedotusväen piirittämänä. Mitä mieltä olette tästä? Mutta sanotaan suuresta voitosta. Arvot, joita puolueen edustaa, ovat kuitenkin jollakin tavoin erilaisia kuin teidän puolueenne arvot. Hyvin monelta osin vastakkaisia, että tässä protesti nyt suuntautuu Timo Soiniin ja perussuomalaisiin. Mutta toisaalta kun katsoo esimerkiksi Helsingin tilannetta, pahan puuttuu Halla-ahosta, niin näyttää siltä, että kuitenkin tämmöinen arvoliberaali punavihreä linja äänissä lyö Halla-ahon. Millä tavoin näette nyt seuraavan vaalikauden ja eduskuntatyön? EU-kriittiset voimat saivat kuitenkin, jos se otetaan yhteiseksi nimittäjäksi, aika hyvän tuloksen. Olisitteko tarvittaessa valmiita hallitusvastuuseen? No se riippuu tietysti ihan, että kuka esimerkiksi lähtee vetämään hallitusneuvotteluja. Voi olla kovin vaikea esimerkiksi kokoomuksen kanssa löytää yhteistä linjaa, mutta tämä on superjännitä vaalit ihan tuohon 11,5-12, että mikä se lopullinen tilanne on ja mikä on suurin puolue. Kiitos. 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 Tuossa oli vaan Täällä keskustan vaalivalvojaisissa on tullut noita takaiskuja toisensa perään, murska, tappio ja nyt ihan tuorein tieto se, että veteraani, poliitikko, kansanedustaja Paavo Väyrynen, joka oli siis nyt ehdolla 11 eduskuntavaaleissa, olisi nyt tippumassa. Väyrystä ei enää täältä vaalivalvojaisista löydy, mutta sen sijaan täältä on löytynyt yksi kertakaikkinen tämän illan poikkeus. Nuori nainen Helsingissä, joka on menestynyt ensimmäisessä eduskuntavaalissaan aivan erinomaisesti. Sanna Lehtinen, mikä oli sinun salaisuutesi? No en osaa sanoa. Keskustassa on tapahtumassa tällä hetkellä sukupolven vaihdos, että meillä on upea nuori joukko tulossa mukaan politiikkaan. Kuulitko varmasti, että nämä olivat täällä keskustan vaalivalvojaissa ensimmäiset uploadit tänä iltana? No ei ehkä ihan ensimmäiset, mutta niitä harvoja kyllä. No ensimmäiset naurut aina. Joo. Mikä sinun salaisuutesi? Helsinki on aina ollut keskustalla tosi ongelmainen ja nytkin täältä pääsee läpi vain Kiviniemi. Sinä olet sijalla 3. Mitä sinä teit toisin, että ekakertalaisena pärjäsit noin hyvin? Mä luulen, että sillä on merkitystä, että on Helsingissä syntynyt. Meillä on ollut joukossa harvoja heitä, jotka täällä on syntynyt, ja nyt tehtiin siitä niin kuin enemmän numeroakin, että keskusta on myös helsinkiläisten ihmisten puolue.
No, sinusta tulee varmaan keskustapuolueen ehdottomasti kysytyin konsultti näiden vaalien jälkeen. Mitä sinun mielestäsi keskustapuolueen pitää nyt tämän rökäletappion jälkeen tehdä? No nyt täytyy ensin katsoa tulosloppu ja miettiä rauhassa ja katsoa painopisteitä uudestaan. Ensi vuonna on kunnallisvaalit, että sitten yritetään uudestaan. No mitä ne sinun mielestäsi ne painopisteet pitäisi olla? Mitkä asiat sinulle ovat tärkeitä? No itselle on tärkeää lähipalveluiden pysyvyys ja niin kuin alueella Helsingin eriarvoistumisen pysäyttäminen esimerkiksi. Eri alueiden välinen eriarvoisuus. Se täytyy, ja syrjäytymisen ehkäiseminen. Kiitokset. Kiitos. Niin, Päivi Räsänen, tuolla Timo Soinia vielä viedään riemusaatossa kotia kohti tai ehkä vaalivalvojaisiin. Minkälaisissa tunnelmissa te poistutte täältä tämän ehkä erikoisenkin vaaliillan jälkeen? No, itse olen ihan kohtuullisen hyvällä tunnelmalla. Totta kai tuo mahdollinen yhden paikan menetys harmittaa, mutta kuitenkin näissä oloissa, kun on tämmöinen valtava poliittinen myrsky käynyt, niin olen tyytyväinen, että me ollaan pystytty säilyttämään valtaosa paikoistamme ja asemistamme. Kyllähän tämä poliittinen tilanne on nyt erittäin jännittävää. Se, että millä tavalla uutta hallitusta muodostetaan, niin sitä on nyt kyllä mielenkiintoista seurata. Mikä on teidän lääkkeenne tähän orastavaan pattitilanteeseen? Miten tästä pitäisi nyt jatkaa eteenpäin ja haluaisitteko te kenties olla mukana tätä ongelmaa ratkomassa aina hallituksessa asti? No, varmasti tässä nyt lääkkeitä kysytään niiltä puolueilta, joille kansa on tämän suurimman valtakirjaa antanut. Eli tässä illan tunteina selviää se, että mikä puolue aloittaa ne hallitusneuvottelut. Ja kyllä uskon, että Suomeen hallitus syntyy, mutta toki tässä nimenomaan nyt Eurooppa-politiikka on siinä, kannat ovat niin kaukana toisistaan, että yhteisen hallitusohjelman löytäminen voi olla aika haasteellista. Kristillisdemokraatitkin ovat usein, jos ei nyt ovat tuppautuneet, niin kuitenkin osoittaneet mielenkiintoa hallitusta kohtaan tässä menneinä vuosina. Miten te nyt näette tilanteen? Onko puolueenne valmis, jos kutsu käy? No, me emme ole siinä asemassa, että päättäisimme, että ketkä puolueet hallitusneuvotteluja käyvät. Ja kyllä tässä ihan nöyrästi täytyy odottaa, että millä tavalla tilanne tästä eteenpäin menee. Kiitos. Täällä kokoomuksen vaalivalvojaisesta ravintolan bänkistä löytyy sellainenkin harvinaisuus kuin helsinkiläinen ministeri Jan Vapaavuori. Onko katsoja tulevassa hallituksessa? Anteeksi, nyt en kuullut kysymystä. Niin kova meteli täällä kokoomuksen mielessä. Onko oma katsojenne jo tulevassa hallituksessa? Kyllähän tästä tulee poikkeuksessa se vaikea tilanne, että tämä on kokoomukselle historiallinen tilaisuus. Historiallinen tilanne. Me ollaan ensimmäistä kertaa koko puolueen historiassa Suomen suurin puolue. Ja me ollaan tehty sitä siitä huolimatta, että me ollaan oltu hallitusvastuussa. Meillä on ollut valtiovarainministeri ja meillä on ollut valtava kansainvälinen talouskriisi. Ja totta kai on onnellista, että me näytetään voittavan nämä vaalit. Mutta tämä vaalitulos tekee sen selväksi, että seuraavan hallituksen muodostaminen tulee olemaan vaikeaa. Ja meille tulee vaikeat hallitusneuvottelut ja ehkä niiden hallitusneuvottelun jälkeen vielä tulee vaikea hallitustaival. Kaikki eivät ihan vielä tätä vaalitulosta kuittaa valmiiksi, mutta te näytte jo taittuvan sille kannalle, että Katainen olisi pääministeri. Totta kai se on erinomaisen todennäköistä, että meillä on sitä, mikä on suurin puolue, ja kunnioitetaan myös sitä, että ketkä vaaleissa ovat voittaneet. Että on siellä parhaiten on pärjännyt kuitenkin kokoomus ja hävinnyt selkeästi vähiten, ja näyttää siltä, että ollaan vaan yksinkertaisesti. Paikka näyttää varmistuneen millä mielellä? No totta kai hyvällä mielellä, mutta ei tässä pitkään aikaan kerinyt jännäämään enää omaa vaalitulosta, vaan tätä koko maan vaalitulosta. Että kyllä tämä poikkeuksellisen kimurantti vaalitulos on, ja voisi sanoa näin, että toimittajille ainakin riittää spekuloitavaa vielä moneksi päiväksi eteenpäin. Kiitoksia Jan Vapaavuori, ja me jatkamme Tulostudion. Ja olemme saaneet nyt sitten jo lisää lopullisia tuloksia, eli pari vaalipiiriä on valmistunut. Mennään ensin Satakuntaan. Siellä siis 9 ehdokasta, tai 9 edustajapaikkaa, ja sosiaalidemokraatit saamassa 2, Krista Kiuru ja Kristiina Salonen. Kristiina Salonen on uusi, ja SDP siellä menetti 1 paikan. Ja perussuomalaisilla Ari Jalonen ja Anssi Joutsenlahti, aika isoilla äänimäärillä molemmat uusia, mutta Anssi Joutsenlahtihan on takavuosien SMP-kansanedustaja. Ja kokoomuksella Sampsa Kataja ja Anne Holmlund.
Ja kuvissa onkin nyt sitten Timo Soini ilmeisesti poistumassa Musiikkitalolta ja kävelemässä siitä lyhyttä matkaa Ostrobotnialle eli Pohjalaisten osakuntien talolle eli Bottalle, jossa perussuomalaiset viettävät valvojaisiaan. Ja Timo Soinilla on varmasti monta kättelijää ja olalle taputtaja. Niin, eli mennään takaisin sinne Satakuntaan. Siellä kokoomus säilyttämässä 2 paikkaansa ja he ovat Sampsa Kataja ja Anne Holmlund. Ja keskustalla ovat menettämässä 2 paikkaa ja Timo Kalli on ainoa paikkansa säilyttäjä. Vasemmistoliitto saamassa uuden kasvon Jari Myllykoski. Ja kristillisten Sauli Ahvenjärvi meni uutena eduskuntaan. Ja tässä sitten nuo lähimmäksi paikkaa päässeet, eli Juha Korkeaoja menetti paikkansa eduskunnassa. Hän ehkä nyt nimekkään näistä pudonneista Satakunnassa. Ja kuvissa näemme, kuinka Jyrki Katainen voittajan jälkeen saapuu tuonne kokoomuksen vaalivalvojaisiin ravintola Väikkiin. Timo Soini nyt sitten taivaltaa sitä matkansa sinne Bottalle eli Ostrobotnialle. Odotti ilmeisesti vihreän valon syttymistä. Ja salamavalot häntä sitä saattelivat. Ja Jyrki Katainen puhumassa. Aivan upea vaalikampanja ja meillä on kaikki syy olla iloinen tänä iltana. Onnittelut kansanedustajille ja onnittelut kaikille vaalityön tekijöille ja meidän upealle puoluetoimiston porukalle. Ollut tosi mahtava tehdä tätä kampanjaa ja jos niin menee niin kuin nyt näyttää, että kokoomus on Suomen suurin puolue, niin hyvät ystävät, me olemme tehneet historiaa. Vielä on jännitysnäytelmä ei ole saanut vielä ihan loppusluut silausta, mutta hyvältä näyttää tällä hetkellä. Mä haluan vielä kerran kiittää teitä kaikkien. Tämä on todella kova. Tämä on todella kova. Kova saavutus. Vaalikampanjan aikana vastuullisuus, suoraselkäisyys, tulevaisuusorientoituneisuus ja positiivinen ilme on saanut kansalta luottamuksen. Kiitoksia ja onnittelut kaikille. Onnittelut kaikille Jyrkille. Eduskunnan syksyä. Kyllä tässä pitää antaa kaikille Niin, ja sitten epäillä sitä, että etteikö tämä tämmöinen asetelma, jossa tässä pääsin juuri maan tulevan pääministerin kainaloon, pysyy siitä niin kuin loppuillankin. Soini on juuri Musiikkitalolta siirtymässä tänne Bottalle, missä on perussuomalaisten vaali-ilta. Minkälaisen mielin on erittäin hyvillä mielin. Loistava juttu. Mitä aiotte nyt kannattajille sanoa? Minä aion kiittää. Hienoa. Töitä on tehty paljon, ihanaa ollut. Niin, mitä aiotte sanoa? Sen kuulee kohtua sisällä. Isosta jytkystä aloitetaan. Näin on. Mennään sisälle ja... Terve. Moi. Morjens. Terve. No niin, aivan loistavaa.
Hyvät ystävät, tuli iso jytky! On tehty poliittista historiaa, hyvät ystävät. Te olette olleet tekemässä sitä. Tämä on yhteisen työn tulos. Meitä kohtaa nyt uudet haasteet. Me olemme valmiita. Me olemme nousseet pienestä, ilman suurta rahaa, suurella sydämellä, suurella työllä. Kannattaa uskoa omaan asiaan. Joskus tulee vastaan, joskus tulee pilkkaa, tulee ties mitä, mutta kun on puhtaalla sydämellä liikkeellä, tekee kovaa vaalityötä. Se on me tehty joka vaalipiirissä. Kävin kaikissa vaalipiireissä. Perussuomalaiset sai kansanedustajan jokaisessa vaalipiirissä. Vuotta sitten ei ollut mitään muuta kuin kevyt alku, siihen on kasattu, siitä on lähdetty liikkeelle, te olette tullut kaikki mukaan siihen, kaikkia tarvitaan, jokainen pääsee mukaan, perussuomalainen Suomi on isänmaallinen, oikeudenmukainen. Me voitimme sekä vaalit että gallupit. Tämä puolue on Kannattaa uskoa suomalaiseen työhön, yrittämiseen, oikeudenmukaisuuteen. Me olemme realistisia ihmisiä, me tiedämme, että mitkään asiat eivät muutu hetkessä, mutta me tiedämme, että ihmeitä tapahtuu, kun niitä tehdään. Hyvät ystävät, minä olen ylpeä teistä. Olen iloinen, että olen saanut olla kohta 14 vuotta tämän puolueen puheenjohtajana. Minua on myös tuettu vaikeina aikoina vaalitappion hetkellä. Uskoen parempaan, uskoen omaan asiaan, ideologiaan ja unelmaan, suomalaiseen työhön ja yrittämiseen. Tänään on tilipäivä! Ja uusi vaalipiiri jälleen valmiina. Pohjois-Karjala. Pieni vaalipiiri, 6 paikkaa. Ja paluun kotimaan politiikkaan tehnyt Riitta Myller saamassa 7690 ääntä ja Merja Mäkisalo-Ropponen sitten uutena kasvona SDP:ltä Pohjois-Karjalassa. Keskusta menettämässä 1 paikan, ministeri Anu Vehviläinen siellä, keskustan ykkösnimi ja Eero Reijonen menossa edelleen eduskuntaan. Perussuomalaisilla uusi kasvo Osmo Kokko. Ja nyt meillä pitäisi olla puhelinyhteys Pohjois-Karjalan
yhteen ääniharavaan. Riitta Myller. Kyllä, hyvää iltaa. Hyvää iltaa ja onneksi olkoon. Kiitos. Hyvin poikkeukselliset vaalit ja nyt teillä alkaa sitten eduskuntataival. Miten arvelette tätä iltaa ja tätä tilannetta? No tietysti tässä on monenlaisia asioita miettinyt, mutta pohjoiskarjalaisten sosiaalidemokraattien kannaltahan tämä tulos oli oikeinkin hyvä. Että siinä mielessä meillä on täällä kyllä tunnelma hyvin korkealla. Te olette katsonut tuolta Europarlamentista myös tänne kotisuomeen ja katsonut sitä Eurooppa-politiikkaa. Miten te siinä mielessä arvioitte tätä illan vaalitulosta ja perussuomalaisten nousua? No tietysti retoriikka on ollut aika vahvaa, mutta uskon, että sitten kun tehdään sitä käytännön työtä ja eduskunnassahan toivottavasti yhä enemmän käsitellään myöskin niitä asioita, mitä Euroopan tasolla päätetään, niin varmasti siellä sitten nähdään se, että se on sitä ihan arkista puurtamista eikä ollenkaan niin isoja tunteita herättävää kuin tässä on ehkä voinut kuvitella. SDP oli myös esiintyi tämmöisenä eurokriittisenä tässä vaalikampanjan alla ja tässä syntyi tämmöinen vastakkainasettelu. Miten te sitä nyt arvioitte, kun tässä esimerkiksi hallitusneuvotteluja lähdetään hakemaan? Missä SDP seisoo näissä? Luulen, että se sosiaalidemokraattien linja, joka otettiin, eli että pankit ja sijoittajat pitää saada vastuuseen, on aivan oikea linja. Ja tätä pitää myöskin edelleen viedä eteenpäin, ei me voida lähteä siitä, että sijoittajat pääsee vastuusta. Ja tämä on se asia, mitä meidän täytyy nyt eurooppalaisella tasolla myöskin pystyä viemään eteenpäin. Hyvä, kiitoksia Riitta Myller. Teillä on henkilökohtaisesti tänään juhlan aika. No niin, kiitos. Kiitoksia. Vaalipiiri valmiina, eli Kymen vaalipiiri. Siellä perinteisesti SDP, hallitsevin puolue, ja siellä Anneli Kiljunen ääniharavana ja uutena kasvona Jukka Kärnä. Ja Suna Kymäläinen myös, uusi kasvo. Ja perussuomalaiset saamassa 3 uutta edustajaa, Reijo Tossavainen, Jari Lindström ja Juho Eerola, tasaisilla äänimäärillä. Ja kokoomus menettämässä 1 paikan, mutta Jyri Häkämies menee kirkkaasti ja mukana uutena kasvona Jukka Kopra. Ja keskusta menettämässä 1 paikan, Kimmo Tiilikainen säilyttää paikkansa, saa yli 7000 ääntä ja uutena Ari Torniainen. Ja kristillisdemokraattien Sari Palm uusii paikkansa Kymen vaalipiiristä. Ja tässä sitten tuo tilanne, eli Pentti Tiusanen putosi esimerkiksi nyt Kymessä eduskunnasta. Ja seuraavaksi Vaasan vaalipiiri. Siellä keskusta saa 17 paikan vaalipiiristä 4 paikkaa, menettää kuitenkin 2, eli siellä Tuomo Puumala, keskustan ääniharava, ja nyt Mikael Lintilä on sitten noussut kuitenkin tuon 4. paikan saajaksi. Lasse Hautala ja uutena Mikko Savola. RKP 4 paikkaa. Anna-Maja Henriksson on siellä RKP:n ääniharava ja Ulla-Maj Wideroos, Mats Nylund ja uutena kasvuna Lars Erik Gästgivars. Perussuomalaiset 3 paikkaa. Vesa-Matti Saarakkala, Reijo Hongisto ja Maria Tolppanen. Ja kokoomukselta 3 läpi. Paula Risikko, lähes 12 000 ääntä. Ja uusina kasvoina Markku Mäntymaa ja Janne Sankelo. Ja Vaasan vaalipiiristä 2 sosiaalidemokraattista naista, eli puheenjohtaja Jutta Urpilainen ja Miia-Petra Kumpula-Natri. Ja kristillistä. Ja Harri Wallin sitten kuitenkin putosi, eli ei päässyt uudelleen eduskuntaan, kuten välillä näytti. Kun katseltiin näitä läpimenevien kasvoja, niin tuo iso jytky, joka nyt varmaan jää tästä illasta
sanontana historiaan. Se tarkoittaa myös sitä, että sieltä tulee ennätyksellisen suuri uusi eduskuntaryhmä, uusia kansanedustajia. Miten tuo tilanne pysyy Soinin näpeissä on ehkä yksi hyvä kysymys jo tänä iltana. Se on erittäin hyvä kysymys, ja jos katsotaan Suomen historiaa, niin meillä on kerran tullut vielä isompi uusi eduskuntaryhmä. Se oli vuoden 1945 vaaleissa SKDL:n eduskuntaryhmä. Silloin tuli 0-49 nousi tämä paikkamäärä, ja sehän ei ollut myöskään silloin kovin helppo tilanne poliittisesti. Mutta nyt eletään tietysti ihan eri vuosikymmentä ja vuosituhatta. Mutta että jos eduskuntaan tulee tuollainen määrä ihmisiä, joilla ei ole kovin vankkaa poliittista kokemusta eikä eduskuntatyön tuntemusta eikä rutiineja, niin kyllä siinä on puheenjohtaja sitten aika ihmeissä ja eduskuntaryhmän johto. Ja tässä nyt on ennakoitu aika lailla sitä, että mitä suurempi tämä eduskuntaryhmä on, niin sitä vaikeammin se on sitten hallittavissa ja pideltävissä, mutta Timo Soini tuntee aika hyvin oman edeltäjäpuolueensa eli SMP:n historian, ja silloin aikoinaan hajotettiin SMP silloin vuoden 70 jälkeen, mutta että se ei onnistunut tällä eduskunnan hajottamisella, ja Soinihan on ottanut allekirjoitukset, että puolueesta ei loikata. Eli hän yrittää pitää sen kyllä näpeissään. Vähän puoliväkisinkin näillä allekirjoituksilla, mutta nyt meillä pitäisi olla puhelimessa Markku Laukkanen. Hyvää iltaa. No, hyvää iltaa. Tuossa puheenjohtaja Kiviniemi sanoi, että rökäletappio tuli, ja se sitten tietysti vaikuttaa myös eri vaalipiireissä edustajapaikkoihin. Ja teillä ilmeisesti nyt on edessä se, että edustajapaikkaa ei uusiudu. No, aikamoinen tsunamihan tässä nyt pyyhki sitten keskustan yli. Tässä oli monta asioita täällä meillä Kymen vaalipiirissäkin. Tietysti tämä yleinen eurotalous näytti vaikuttavan aika paljon tähän lopputulokseen, mutta sitten myöskin tämmöiset paikalliset kuntaliitoskysymykset, esimerkiksi Kouvolassa. Ja Kouvolahan on silleen niin kuin hyvin uudenlaisessa tilanteessa, että meiltä ei ole perinteistä kolmesta suuresta puolueesta, ei keskustasta, ei kokoomuksesta, ei demarista, ketään edustaja uudessa eduskunnassa. Ja tämä on toki valtaisa yllätys Kouvolalle. Ja tietysti pettymys myöskin. Tässä juuri samalla seuraamme, kuinka nyt puheenjohtaja Kiviniemi tuossa aloittaa ilmeisesti puheensa omilleen. Eli kiitoksia Markku Laukkanen tältä osin. Kuuntelemme Kiviniemeä. Kuin myös. Hyvät ystävät, vaalien tulos on keskustan osalta selvä. Me menetimme paikkoja, me hävisimme, ja keskustan paikka on seuraavalla alkavalla vaalikaudella hienon vaalityön. Ja haluan kiittää teitä kaikkia tukiryhmiä, kaikkia ehdokkaita ja koko keskustaväkeä siitä upeasta vaalityöstä, minkä me olemme tehneet. Me olemme näissä vaaleissa taistelleet ja tehneet työtä paremman Suomen puolesta, emmekä me tule lopettamaan puhumista koko Suomen puolesta, kaikista suomalaisista huolehtimisesta, syrjäytymisen estämisestä ja siitä, että me tarvitsemme tähän maahan kasvua, uusia työpaikkoja, 2 vaalikauden kasvuohjelman 1 vaalikauden leikkauslistan sijaan. Ja on hienoa myös nähdä se, että meillä nuori polvi nousee esiin. Uusissa kansanedustajissa on useampia nuoria kansanedustajia, ja nuoret ovat muutenkin pärjänneet, ja siinä näkyy se, että kun meillä oli eniten nuoria ehdokkaita, niin on hienoa, että tämä huolimatta menetetystä paikoista niin myös tässä vaalituloksessa näkyy. Ja olen sitä mieltä, että isänmaata voi palvella myös oppositiossa. Me tulemme olemaan vastuullinen politiikan tekijä myöskin jatkossa, mutta oppositiossa meillä on myös aikaa keskittyä oman puoluetyön uudelleenorganisointiin, siihen, että pystymme jatkossa myöskin vaaleissa parempaan. Ja niin se vain on, rakkaat ystävät, että jokaisessa tappiossa piilee uuden voiton siemen.
Ja hyvät ystävät, vielä kerran teille kaikille. Jatketaan työtä koko Suomen puolesta. Niin, mainitaan nyt ja muistutetaan siitä, että Yle Uutisten vaalisivut internetissä tietoverkossa ovat kattavat ja sieltä löytää tarkat tiedot kaikista ehdokkaista, niistäkin, jotka eivät päässeet läpi. Ja tietenkin tässä TV-lähetyksessä, kun yhtenä sutinana näitä kerrotaan, niin saattaa oma ehdokkaan menestys jäädä huomaamatta. Poimitaan myös täältä sosiaalisesta mediasta lausumia. Suhteellinen vaalitapa tuottaa meille erikoisen kavalkadin päättäjiä. Demokratian ulottuvuus tämäkin. Ja Petteri Järvinen on Twitterissä, tunnettu IT-mies, sanonut, että äänestysprosentti oli alempi kuin odotettiin. Olisiko aika kehittää äänestystä, jos aurinko ja tasainen kilpa ei auta tämän enempää? Näin siis twiitattiin. Mutta me katsomme Hämeen vaalipiirin, joka on valmistunut. Siellä sosiaalidemokraatit säilyttämässä 4 paikkaansa ja kärjessä tutut kasvot Johannes Koskinen ja Tarja Filatova. Mika Kari sen sijaan on uutena kasvona menossa läpi ja Jouko Skinnari säilytti paikkansa. Kokoomuksella 1 paikan tappio, Timo Heinonen kärjessä ja uutena kasvona Sanni Grahn-Laasonen ja Kalle Jokinen uusii paikkansa. Ja perussuomalaiset uudet kasvot Anne Louhilainen, Jame Sirvisaari ja Ismo Soukola. Keskustalta Sirkka-Liisa Anttila ja Juha Rehula, nykyiset ministerit, uusivat paikkansa. Ja vasemmistoliitolta uutena Aino-Kaisa Pekonen. Ja kristillisten Päivi Räsänen säilytti paikkansa. Ja tässä sitten nuo, eli vihreiden Kirsi Ojansuu ainakin sieltä nyt jäi paikka uusimatta. Ja sitten vasemmistoliiton vaalivalvojaisiin. Niin, vasemmistoliiton vaalivalvojaisiin. Vasemmistoliiton vaalivalvojaiset ovat täällä Helsingin Kalliossa, ravintola 6. linja. Sirpa Puhakka, te olitte tässä ehdokkaana ja olette nyt seuranneet vaalitulosta. Miltä se näyttää vasemmistoliiton kannalta teidän mielestä? Kuitenkin tappiota edellisvaaleihin verrattuna. No onhan se pettymys sillä tavalla, että tässä loppusuoralla oli aivan valtavan hieno vaalityö. Ja odotimme, että vaalipäivänä saamme ennakkoäänestyspäivää huomattavasti paremman tuloksen, koska loppukiri oli huikea. No Helsingissä näyttää, että loppukiri tuottaa tulosta, mutta nyt jännitetään tässä, että tuleeko -2 vai 3 vai saatetaanko kirje jostakin vielä paikkoja lisää, mutta tässä jännitetään. Tämähän on ollut sillä tavalla poikkeuksellinen vaali, että yksi puolue on ainoastaan plussan puolella, hallituspuolueet ovat kärsineet rökäletappion 28 paikkaa näyttäisi tällä hetkellä olevan menossa. Justus Mollberg vasemmista nuorista, sinä olet tehnyt aktiivisesti vaalityötä. Mitkä tuolla kentällä ovat olleet sellaisia teemoja, mitkä ovat nousseet ja siivittäneet vasemmistoliittoa sitten tähän vaalitulokseen? No se mikä on ollut ilahduttavinta on ollut se, että nimenomaan nuoret on ollut tekemässä tätä vasemmistoliiton vaalikampanjaa. Eli voidaan puhua selvästi siitä, että miten vasemmistoliitossa on tapahtunut tämmöinen sukupolvenvaihdos. Onko vasemmistoliitto napannut jostain ääniä, kenties vihreiltä? Kyllä, näyttää siltä, että vihreiden ääniä on vuotanut vasemmistoliitolle. Mutta meidän olisi pitänyt vielä pitää sitten niitä aikaisempiakin ääniä, että olisimme pystyneet kirimään voittoon. Näyttää siltä, että Paavo Arhimäki on nyt varsinainen ääniharava ollut Helsingissä. Mikä tähän on vienyt? No mun mielestä siis mä olin Paavo Arhimäen tukiryhmässä ja kiersin hänen kanssaan paljon tuolla ympäri Helsinkiä. Se vastaanotto oli kyllä uskomattoman positiivinen sillä lailla, että ihmiset tuli sanomaan, että hei Paavo, moni sanoi, että vasemmistoliitto, siis ei kaikki protestiäänet ei ole mennyt perussuomalaisille. Mä sain kuulla sellaisia kommentteja, että Paavo on... Eli näin, kun Paavo Arhimäen äänimäärä tulee, se saa vasemmistoliiton
Vasemmistoliiton ihmisiltä aivan raikuvat aplodit. Tämä kertoo siitä, että Vasemmistoliitossa on ollut sekä pettymyksiä että ilon aiheita. Ainakin voi sanoa, että itse voi sanoa, että tuloksen erittäin pettynyt. Annan puheenvuoron Jennette käsittelyyn. Rakkaat kaikki ihmiset, näiden vaalien tulos on sellainen, että meidän kannattamat tavoitteet ja arvot meidän ajamana ovat kärsineet selkeän tappion. Se on tosiasia. Perussuomalaiset ovat vaalien suurin voittaja. Ja niin kuin me kaikki hyvin tiedetään, niin heidän tavoitteensa ja arvonsa olivat kaikkein kauimpana niistä, mitä me ajoimme. Ja tämä on tosiasia, jonka kanssa me nyt kaikki eletään. Mä haluan omasta puolestani kiittää teitä kaikkia siitä työstä, mitä me ollaan yhdessä tehty, siitä intohimosta, millä me ollaan tehty näitä vaaleja, ja ennen kaikkea siitä yhteisestä tunnelmasta, että me ollaan uskottu meidän tavoitteisiin ja tehty täysillä töitä niiden eteen. Näissä vaaleissa tällä kertaa se ei riittänyt tämän pidemmälle. Mutta joka tapauksessa kaikille meidän äänestäjille ja kaikille teille, jotka olette olleet tekemässä tätä työtä, lämmin ja vähän surumielinen kiitos. Ja seuraavaksi vaalipiirejä täällä valmistuu kovaa vauhtia. Menemme Pohjois-Savoon. Siellä 9 paikkaa oli jaossa ja keskustan vanha isäntä puhemies Seppo Kääriäinen kärjessä hieman yli 7000 äänellä. Ja Elsi Katainen ja Markku Rossi menivät eduskuntaan, eli 1 paikan tappio keskustalle. Ja perussuomalaiset Pentti Oinonen ja uutena sitten Kimmo Kivelä. Ja sosiaalidemokraateilla Kari Rajamäki ja Tuula Väätäinen uusivat paikkansa. Ja kokoomus Markku Eestilä uutena nimenä eduskuntaan. Ja vasemmistoliiton Erkki Virtanen uusi paikkansa. Ja tässä sitten noita seuraavaksi paikkaa lähellä olleita Pohjois-Savosta. Ja sitten Lapin vaalipiiri. Keskustalta 3 uutta nimeä, eli kasvot vaihtuivat, paikkamäärä säilyi. Eeva-Maria Maijala, Simo Rundgren ja Markus Lohi. Ja perussuomalaisilla Hanna Mäntylä, uusi kasvo perussuomalaisilta Lapista. Ja sitten vasemmistoliiton Markus Mustajärvi, uusi paikkansa. Eli vasemmistoliitto menetti 1 paikan, mutta Mustajärvi säilytti. Ja kokoomuksen Heikki Autto on uusi kasvo eduskunnassa. Ja SDP:ltä Johanna Ojala-Niemelä uusi paikkansa. Ja tosiaan sieltä Liisa-Maria Pori Vuotoksen altaan taistelun yhteydessä tuttu nimi jäi lähimmäksi paikkaan. Ja Riikalla onkin mielenkiintoinen haastattelukaksikko valmiina. No niin, meillä pitäisi olla nyt suora yhteys 2 puheenjohtajaan, toisin sanoen puheenjohtaja Jyrki Katainen ja puheenjohtaja Timo Soini. Ja tässä he ovat. Hyvää iltaa teille molemmille. Hyvää iltaa. Joo, ja kuulette molemmat. Ensinnäkin Timo Soinille tietysti onnittelut. Te olette näiden vaalien selkeä voittaja. Lämpimät kiitokset. Sen jälkeen Jyrki Katainen tällä hetkellä näyttää vahvasti siltä,
että te lähdette tunnustelemaan hallitusneuvotteluja. Voiko näin nyt sanoa tällä hetkellä, että kokoomuksesta näyttää tulevan hallitustunnustelija? No, tällä hetkellä se näyttää nimenomaan siltä. Eli vielä pitää odottaa, että kaikki äänet on laskettu, mutta tältä se tällä hetkellä näyttää. Voiko myös sanoa, että te olette pääministeripuolue? No ei vielä vielä ei voi sanoa ennen kuin kaikki äänet on laskettu. Nämä on ollut erittäin jännittävät vaalit. Mulla on jäänyt erittäin hyvä positiivinen fiilis tästä vaalikampanjasta, mutta odotetaan loppulaskenta. Timo Soini, Jyrki Katainen, mahdutteko te samaan hallitukseen? No ei se henkilökysymyksestä kiinni jää, että nyt käydään neuvottelut asialliselta pohjalta. Me oltiin 99, oltiin samassa vaalipiirissä ja nyt sitten mahdollisesti samoissa hallitusneuvotteluissa ainakin. Katsotaan, miten ohjelmaneuvottelut menee. Se on nimenomaan näin, eli ohjelmaneuvottelut ratkaisevat vaalitulos ja ohjelmaneuvottelut, mutta Suomi on ollut aina maa, joka ratkoo ongelmia eikä niitä aiheuta. Ja jos katsotaan nyt ihan, vaikka olen toistanut tätä jo useampaan kertaan tänäkin iltana, meillä on takana 2-3 vuotta sitten vielä suurempia haasteita kuin hallituksen muodostaminen, talouskriisin ratkaiseminen, ja siinä pärjättiin hyvin. Eiköhän me nyt osata hallituskin muodostaa ja tehdä semmoinen enemmistöhallitus, joka aidosti ratkoo Suomen tulevaisuuden haasteita ja ottaa vastuullisen otteen myös Euroopassa. Tässä on useampi puheenjohtaja sanonut, että perussuomalaisia ei voi jättää hallituksen ulkopuolelle. Muun muassa Jutta Urpilainen totesi näin. Jyrki Katainen, voiko perussuomalaiset jättää hallituksen ulkopuolelle? Kuten totesin ennen vaaleja, vaalitulos ja ohjelma sen ratkaisee, ja nyt aletaan sitten etsimään niitä yhteisiä tavoitteita. Kyllä me asiat osataan Suomessa ratkoa, niin kuin tähänkin saakka ollaan ratkottu. Se on meidän poliitikkojen työ. Meidän tehtävä on yleensä ratkoa vain vaikeita asioita, ja hallituksen rakentaminen on yksi semmoinen. Kyllä mä uskon, että me osaamme enemmistöhallituksen rakentaa. Timo Soini, sanoitte, että pidätte mahdollisena sitä, että löytyy jokin yhteisymmärrys. Aivan keskeinen asiahan on ollut tämä Portugal-apu. Toisin sanoen, näettekö, että senkin suhteen voidaan löytää hallitusohjelmassa jokin yhteinen näkemys? Nyt on luvut pöydässä ja meidän kaikkien velvollisuus on rakentaa Suomeen enemmistöhallitus, ja tässä on nyt molemmin puolin aitaa ollut puolueita, joilla on ollut 3 kärki, niin nyt aletaan neuvottelemaan, ja Suomen kansa ansaitsee toimivan enemmistöhallituksen. Se vaaditaan maan asioiden hoitamiseksi, mutta neuvottelujen varaan jää paljon, mutta henkilöistä se ei kiinni jää. Asioista ja linjasta, jos päästään sopimukseen, niin se on siinä sitten. Jyrki Katainen, kuten totesitte, te lähdette nyt suurella todennäköisyydellä hallitustunnustelijaksi. Mitkä ovat ne ratkaisevat kysymykset, tämän olette varmasti miettinyt, jotka tulette tekemään näille puolueille, jotka osallistuvat hallitusneuvotteluihin? No, pitää miettiä hyvin tarkkaan, mutta ne ovat tietysti Suomen tulevaisuuden kannalta suurimmat kysymykset. Mitä kukin on valmis tekemään, jotta Suomeen saadaan uusia työpaikkoja, koska hyvinvointi syntyy pelkästään työpaikoista ja talouskasvusta. Toinen on tietysti suhtautuminen uudistamiseen, esimerkiksi hyvinvointiyhteiskunnan rakenteiden uudistamiseen, niin että meillä jää rahaa aidosti palveluihin, ettei me tuhlaa sitä byrokratiaa. Ja kolmas on suhtautuminen kansainväliseen vaikuttamiseen. Me olemme aina olleet aktiivinen vaikuttaja omien arvojemme ja asioidemme ajaa ja kansainvälisissä vaikutuspöydissä, ja niin Suomen pitää myös jatkossa olla. Eli nämä ovat niitä teemoja. Uskotteko, että tuo viimeinen, tuo 3. kysymys, joka käsittää juuri tätä kriisirahastoja ja Portugal-apua, uskotteko, että siitä löytyy Timo Soinin kanssa sanamuoto sitten kuitenkin, kuten sanoitte, että mahdottomiakin asioita voi ratkoa? Kun vastuulliset ihmiset istuvat samassa neuvottelupöydässä ja neuvottelevat Suomen etu mielessä, niin kyllä niitä ratkaisuja yleensä aina löytyy. Mehän emme kukaan ole olleet huviksemme ratkomassa eurooppalaisia kriisejä, vaan pelkästään sen takia, että me suojaamme suomalaisia eläkkeitä, suomalaisia työpaikkoja, suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa, ja uskon, että tämä laaja tavoite on kaikkien hyväksyttävissä. Nyt vaan etsitään ne keinot.
Tämä tilannehan on varsin erikoinen siinä mielessä, että sosiaalidemokraatit ja... Saadaan, ei se siitä kiinni jää, mutta helppoa se ei ole, mutta emme me helpon tien kulkijoita ole tässä olleetkaan, jotka vaaleissa parhaiten pärjäs. Timo Soini ja Jyrki Katainen, kiitos haastattelusta. Paljon kiitoksia. No niin, tässä kuulimme Jyrki Kataisen ja Timo Soinin näkemykset ja Risto Uimonen aivan tuoreeltaan voisimme arvioida sitä, että tämä klangi on ollut hyvin samanlainen nyt koko illan näillä puheenjohtajilla, että mahdottomiakin asioita voidaan ratkaista, kun tämä vaalitulos nyt siltä näyttää. Kyllä tuo vaalitulos näköjään on tehnyt Timo Soinin kovan vaikutuksen ja tuosta suorastaan huokui tuosta hänen vastauksistaan halu lähteä hallitukseen rakentavalla mielellä ja Soinihan sitä korosti toistuvasti, että kyllä tässä nämä neuvottelut voidaan käynnistää ja hyvässä hengessä voidaan vielä muodostaa hallitus ja Katainen ei millään myöskään pyrkinyt sulkemaan ulos näitä perussuomalaisia, että kyllä nyt näiden lausuntojen perusteella ja tämän vaalituloksen perusteella niin on syytä lähteä siitä olettamuksesta, että 2 hallitusneuvottelujen puoluetta on jo selvillä ja todennäköisesti sitten sosiaalidemokraatit tulevat siihen vielä lisäksi ja katsotaan, tarvitaan hallituksessa aina se yksi peruspuolue eli RKP, että saattaa olla, että sekin tulee vielä näiden lausuntojen pohjalta ajateltuna. No niin, sitten Matti, tuloksia ilmeisesti lisää. Niin, ja nyt on se hetki, jolloinka voimme luopua ennusteesta ja palata sitten tuohon reaalilaskentaan. 97,9% äänistä on laskettu ja nyt tuo reaalilaskenta, todellinen laskenta on saanut viimein puolueet oikeaan järjestykseen. Eli tämä on oikeasti tämä vaalimatematiikka sellaista, että Helsingin ja Uudenmaan viimeiset laskentapaikat, ne ovat niin suuria, että ne heilauttavat koko maan tulosta, mutta ennuste kyllä onnistui tätä tasaamaan. Eli katsotaan tuo koko maan reaalilaskentatilanne vielä. Pannaan tuo tulosnauha alalaitaan, eli 2% äänistä laskematta, ne puuttuvat Helsingistä ja Uudeltamaalta pääosin. Kokoomus 43 paikkaa, sosiaalidemokraatit 42 paikkaa ja niin edespäin. Ja Urpilainen ja sosiaalidemokraattien valvojasta. Jutta, täällä odottaa pieni muistutus siitä huikeasta työstä, mitä sä oot tehnyt. Jumalauta, että tuntuu hyvältä, kun on puolueen puheenjohtaja, josta voi olla ylpeä. Hyvä Jutta! Ystävät, rakkaat toverit, tätä puhetta sai hieman odottaa, koska me jännitettiin tuota äänten laskua vielä viimeiseen asti, mutta nyt näyttää siltä, että SDP on eduskunnan ainakin toiseksi suurin puolue. Ja mä olen kyllä aidosti sitä mieltä, että tämä ilta on ollut sellainen jännitysnäytelmä, että hopea ei ole häpeä. Ennen kaikkea mä olen, ystävät, toverit, todella vilpittömän onnellinen siitä, että mä olen nähnyt viimeisen parin viikon aikana sellaisen palon ihmisten sydämissä ja silmissä, että sitä ei ole pitkään aikaan sosiaalidemokraattien keskuudessa nähty. Mutta nyt se on tullut takaisin! Me ollaan tehty tosi upea vaalityö. Meidän 238 ehdokasta eri puolilla Suomea, tukiryhmät, meidän aktiivit, jäsenet, kaikki ovat
tehneet sydämellä ja sisulla niin paljon töitä näissä vaaleissa, että me ollaan jokainen tämän ruusukimpun ansainneet. Ja me myös nähtiin näissä vaaleissa se, että suomalaiset haluavat politiikkaan muutosta. Suomalaiset halusivat nykymenoon muutosta. Oikeistohallitus sai takkiinsa, heidän politiikkansa sai takkiinsa näissä vaaleissa. Ja me tulemme omalta osaltamme tekemään kaiken, mitä me pystymme oikeudenmukaisemman ja tasa-arvoisemman ja solidaarisemman Suomen puolesta. Jatketaan taas työtä kaikkien suomalaisten puolesta, sillä toverit, Suomi tarvii sosiaalidemokratiaa. Hyvä me! Ja näin siis demarit seurahuoneen vaalivalvojaisissa. Ja meillä on uusia tuloksia valmiina. Varsinais-Suomi, 17 paikan vaalipiiri. Kokoomus siellä suurimpana, 1 paikan tappio, mutta 4 paikkaa. Ja Petteri Orpo kärjessä, Anne-Mari Virolainen, Ilkka Kanerva ja Pertti Hemmilä. Sosiaalidemokraatit säilyttivät 4 paikkaansa. Heli Paasio, 3. polven kansanedustaja Katja Taimela, Ilkka Kantola ja uutena kasvona Eeva-Johanna Eloranta. Ja perussuomalaisilla Kike Elomaa kärjessä ja Lauri Heikkilä ja Maria Lohela myös eduskuntaan. Keskusta menettää Varsinais-Suomessa 1 paikan, mutta Esko Kiviranta säilyttää omansa ja uutena Annika Saarikko. Vasemmistoliitto, Annika Lapintie ja Jyrki Yrttiaho säilyttävät paikkansa. Ja Ville Niinistö vihreistä uusii myös edustajavaltakirjansa. Paikkaa kärkkyneitä. Ja seuraava vaalipiiri. Meillä olikin puhelu. Otetaan puhelu tähän väliin. Nyt meillä pitäisi olla puhelimessa Kike Elomaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Ja onneksi olkoon, te olette toiseksi eniten kerännyt ääniä Varsinais-Suomessa, melkoisen potin. Siis tämä on kyllä sellainen paukku, että mä sanon, että nöyrä kiitos äänestäjille. Niin se oli aivan, siis mä olen aivan kuin puulla päähän lyöty. En tiennyt, että ihmiset voi luottaa näin paljon ja olen siitä onnellinen ja hyvilläni ja aion olla sen mittainen. Mistä arvelette, kun olette kiertänyt siellä vaalikentillä, niin mistä arvelette, että tämä yli 13 000 potti syntyi? Mistä se tuki tuli, mistä syystä? No omalta kohdaltani voin sanoa, että se tuki on tullut 30 vuoden työstä. Meidän Varsinais-Suomen perussuomalaisten ehdokkaiden työ oli kuitenkin hyvin kantava. Me ollaan tehty myös muina aikoina kuin vaan vaaliaikana näitä ihmisten tapaamisia. Me ollaan teltalla kierretty jo monta vuotta täällä aina markkinat ja suuret tapahtumat ja keskusteltu ihmisten kanssa. Ja se luottamus tuli nyt ja me otamme sen nöyrästi vastaan ja yritämme tietysti tehdä parhaamme, että ihmiset eivät ole sitten pettyneitä meidän työhömme eduskunnassa.
Hyvä. Kiitoksia. Onnea vielä Kike Elomaa. Matka alkaa sitten kohti Helsinkiä uutta parlamenttia, mutta nyt meillä pitäisi olla Jutta Urpilaisen haastattelu. Kyllä vain, Riikka. Vieraillaan Jutta Urpilainen. Ja sen verran sanottakoon näistä SDP-vaalivalvojaisista, että siitä, miten yleisö on täällä reagoinut, niin SDPn suurin vastustaja lopulta näissä vaaleissa oli keskusta. Nimittäin aina kun keskustalla meni huonosti, niin SDPn yleisö puhkasi täällä villeihin suosion osoituksiin. Niin, Jutta Urpilainen, ilmeisesti tasapeli kokoomuksen kanssa, tai jopa pääministeripaikkakaan ei jäänyt lopulta kovin kauaksi. No siltä näyttää, että Vaasassa jäätiin 350 äänen päähän kolmannesta paikasta, joka olisi ollut pois kokoomukselta ja muuttanut ainakin tässä vaiheessa suuruusjärjestystä niin, että oltaisiin oltu suuria. Joten se vaan osoittaa sen, että jokainen ääni oikeasti on ratkaiseva ja nyt jäätiin aika hilikulle. Tämän tuloksen perusteella ilmeisesti on niin, että keskustelua teidän asemastanne puolueen puheenjohtajana ei tarvitse käydä. Mä uskon, että meillä on erittäin hyvä fiilis tällä hetkellä puolueessa ja kyllähän se näkee täällä vaalivalvojaisissa ja se näkyy tuolla vaalityössäkin. Ihmiset teki tosi sydämellä työtä ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Me saatiin vahva luottamus kansalta meidän työn ja oikeudenmukaisuuden ohjelmalle ja tällä ohjelmalla me lähdetään nyt sitten hallitusneuvotteluihin. Olitte kampanjan loppuvaiheessa hyvin vapautunut esiintymisellä näissä tenteissä ja tuolla kansanparissa kadulla ja toreilla. Kuinka paljon tässä kampanjan onnistumisessa tai epäonnistumisessa oli lopulta kysymys myös teidän paikastanne puheenjohtajana? No, kyllä tässä oli kysymys nimenomaan puolueen onnistumisesta näissä eduskuntavaaleissa ja siitä, mihin suuntaan Suomea seuraavat 4 vuotta viedään. Ja suomalaiset halusivat muutosta näissä vaaleissa. Hallitus selkeästi hävisi ja myöskin hallituksen politiikka hävisi. Ja nyt on tärkeää, että myöskin kansan tahto tulee sitten seuraavina vuosina politiikassa näkymään. Meillä oli todella upea vaaliporukka tekemässä työtä, niin ehdokkaita kuin kampanjatyöntekijöitä, lukemattomia vapaaehtoisia, ja heitä haluan vilpittömästi jokaista kiittää. Oliko tämä vaalitaistelu myös taistelu Urpilaisen asemasta puheenjohtajana? Ei tässä siitä ollut kysymys, että meillä on puoluekokous 2012 keväällä ja lähdin koko ajan siitä, että sinne asti oma mandaattini on ainakin toistaiseksi jatkumassa ja teen myöskin työtä puheenjohtajana sinne asti. Näyttäisi siltä, että olette seuraavissa hallitusneuvotteluissa puolueena. Mikä ministerin paikka teitä kiinnostaisi? No nyt täytyy ihan rauhassa odottaa sitä, että hallitustunnustelija ottaa yhteyttä ja hallitusneuvottelut lähtevät käyntiin. Ja asioita, isoja kysymyksiä on paljon, miten valtion velkaantuminen pysäytetään, talous laitetaan tasamaan. Me tulemme pitämään kiinni siitä, että verotuksen tulee olla oikeudenmukaista. On paljon isoja kysymyksiä ja vasta sen jälkeen on ministerikeskustelujen aika. Kiitoksia. Kiitos. Ja nyt toimistossa Mari Kiviniemi, luonnehditte hetki sitten tässä itsekin, että tuo muuttamaan paikoiksi, niin sieltä on tippunut hyvin nimekkäitä kepulaisia. Sieltä ei pääse läpi Juha Korkeaoja, joka on ollut hyvin keskeisessä asemassa. Sieltä on tippunut Markku Laukkanen, siellä on moni muukin, joka on ollut aivan keskeisessä asemassa. Mistä se kertoo? No se kertoo siitä, että on haluttu uutta tuoretta voimaa eduskuntaan. Tuvuutta on, että sitten on näitä pitkän työn tehneitä kansanedustajia sen myötä jäämässä pois. Kiitokset täältä keskustan puoluetoimistosta. Ja mennään kohta lisää tuloksiin, mutta kerrotaan nyt tai raportoidaan vähän sitä sosiaalisen median mylläkkää. Eli perussuomalaisten voitto näyttää aiheuttavan suuria tunteita sosiaalisessa mediassa. Facebookiin on kuulemma perustettu kuvitteellinen Lontoon suomalais-ukrilainen pelastuskeskus. Mutta sitten taas muistutetaan, että Helsinki tekee nyt tuttavuutta Kehä kolmosen ulkopuoliseen Suomeen. 2 kansaa kohtaa. Hienot vaalit tänään näki, että äänestäminen kannattaa ja nättinokkaset ottaa nokkiinsa, se on varmaa. Ja joku on kommentoinut, että onneksi olen säilyttänyt vanhat markat, niitä kohta tarvitaan. Mutta me menemme Keski-Suomen vaalitulokseen, joka on valmiina. Eli Keski-Suomesta 10 paikkaa, kokoomus ottaa niistä 2 ja siis saa 1 lisäpaikan viime vaaleihin verrattuna. Henna Virkkunen, opetusministeri kärjessä, ja Sinuhe Wallinheimo, ex-jääkiekkoilija, sitten hänen vanavedessään eduskuntaan.
Susanna Huovinen sosiaalidemokraateista ja Tuula Peltonen uusivat edustajavaltakirjansa, mutta demarit kärsivät 1 paikan tappion. Ja perussuomalaisten voitokas kaksikko Kauko Tuupainen ja Teuvo Hakkarainen. Ja keskustalta katoaa 1 paikka. Anne Kalmari, Keski-Suomessa keskustan ääniharava, ja Mauri Pekkarinen ja Aila Paloniemi uusivat paikkansa. Ja vasemmistoliitolta Eila Tiainen uutena edustajana eduskuntaan. Ja SDP:n Kalevi Uliin jäi kuitenkin ulos ja Toimi Kankaanniemi kristillisistä jäi ulos uudesta eduskunnasta. No niin, ja nyt meillä pitäisi olla urheilun ystäville tuttu nimi tuolla puhelimessa, Sinuhe Wallinheimo. Hyvää iltaa. Iltaa. Ja onnittelut tuossa Henna Virkkusen kyljessä. Te keräsitte runsas 4000 ääntä eduskuntaan. Joo, miltä tuntuu? No hyvältä tuntuu tietenkin, että tosiaan aluksi näytti, että mennään läpi ja sitten välillä näytti, että ei mennä läpi ja sitten taas lopulla tultiin rinnalle ja ohi, että kyllä se hyvältä tuntuu, että vielä kun tämä oma paikka konkretisoi nyt sen sitten, että kokoomuksesta tuli koko Suomen suurin puolue, että tuntuu hienolta olla ratkaisemassa tämmöisiäkin juttuja. No miltä se tuntuu jääkiekko-ammattilaisena lähteä tuonne politiikkaan ja varsin tämmöisessä myllertävässä vaiheessa? No joo, itse asiassa mä en ole nyt vuoteen enää ollut jääkiekko-ammattilainen, olen ollut tuossa yritysvalmentajana. Mutta haastava tilanne on, että kyllä niin kuin kansa on puhunut, että meillä ei ole enää kolme suurta, vaan meillä on 4 suurta ja tietynlainen protesti tuli sieltä selkeästi esille ja kyllä tämä pistää nyt tämän pelikentän ihan uusiksi. Mitä ajattelet, mistä tuo protesti, joka myllersi, se nakersi myös kokoomusta näissäkin vaaleissa, joka kokoomuskin kärsi tappioita, mistä tuo protesti kansassa syntyy? No kyllähän se on tämä yleinen taloudellinen tilanne, globaali tilanne, mikä ei ole ollut kauhean suotuisa tässä viime aikoina ja sitten kun ihmiset ei ymmärrä, että miksi heidän pitää maksaa rahaa ympäri Eurooppaa ja kaikkialle muualle, ettei miksi tänne sitten rahaa laiteta, niin kyllä nämä on semmoisia kysymyksiä, niin kuin, mitkä varmaan sitten huolestuttaa normaaleita ihmisiä. Kiitoksia Sinuhe Wallinheimo ja vielä onneksi olkoon juhlan aika ja sinut sitten tavoittaa tuolta Arkadian mäeltä. Näinhän se menee. Kiitoksia. Ja lisää tuloksia. Pirkanmaa. Iso vaalipiiri, 18 edustajaa. Kokoomus säilyttää 5 paikkaansa, mutta kasvot vähän vaihtuvat. Sofia Viikman, ääniharava kokoomuksella, Arto Satonen, Kimmo Sasi ja ex-triatlonisti Pauli Kiuru. Ja Harri Jaskari viimeisenä kokoomuslaisena. Ja sosiaalidemokraateilta Hanna Tainio uutena ja ääniharava sosiaalidemokraateista Saara Karhu, Pia Viitanen ja Jukka Gustafsson demareitten vanhaa tuttua kaartia. Ja 1 paikka tappiota siis Pirkanmaalla demareille. Perussuomalaisille 4 säilyttää paikkansa. Keskustalle 1 paikan tappio. Ja vasemmistoliitosta tutkija Anna Kontula uutena kasvona eduskuntaan. Ja Oras Tynkkynen vihreistä säilytti paikkansa. Ja Leena Rauhala kristillisdemokraateista säilytti paikkansa. Ja tässä sitten noita putoajia. Marko Asel, Minna Sirnö ja Tiura. Myös Marja Tiura. Marja Tiura jäi ulos uudesta eduskunnasta. Ja sitten Oulun vaalipiiri, samaten suuri, 18 paikkaa. Keskusta kärsi ison tappion Oulun vaalipiirissä, eli 9 paikasta 6. Mutta Tapani Tölli, ministeri, siellä kärjessä, Antti Rantakangas, Mirja Vehkaperä, Inkeri Kerola, Timo Korhonen, kaikki vanhoja edustajia ja Juha Sipilä uutena. Ja perussuomalaisten uusi nelikko. Olli Immonen, Ville Vähämäki, Pentti Kettunen ja Pirkko Mattila. Ja vasemmistoliitolta tämä kolmikko säilytti paikkansa, eli Merja Kyllönen, Martti Korhonen ja Risto Kalliorinne. Kokoomuksessa
uudet kasvot ja 1 paikan tappio viime eduskuntaan. Esko Kurvinen ja Eero Suutari, kokoomuksen uudet edustajat Oulun vaalipiiristä. Ja sosiaalidemokraateilla Tytti Tuppurainen uutena edustajana ja Raimo Piirainen uusi paikkansa. Ja vihreiltä Satu Haapanen uutena eduskuntaan. Ja siinä sitten putoajia, eli Suvi Lindén muun muassa putosi eduskunnasta. Ja ilmeisesti menemme perussuomalaisten vaalivalvojaisiin. Täällä juhlat jatkuvat, perussuomalaiset juhlii varmasti läpi yön tänä yönä. Vieressä on uusi kansanedustaja Jussi Niinistö Nurmijärveltä. Olette Uudellamaalla Timo Soinin jälkeen listalla 2. ja läpimeno on käytännössä aivan varmaa. Onneksi olkoon. Kiitos. Millä selitätte näin huikeata tulosta ylipäätään koko maassa perussuomalaisten osalta? Kyllä nyt näyttää siltä, että Suomen kansa on ottanut omakseen tämän perussuomalaisten tunnuslauseen. Ensin suomalainen työ ja yrittäminen, ja sitten jos aikaa ja rahaa jää, niin sitten vasta maailman parantaminen. Te kiersitte varmasti myös Uuttamaata tässä kampanjan aikana. Olisitteko uskonut missään vaiheessa, että lopputulos voi olla jotain näin huikeaa? Uudellamaalla vai koko maassa? Uudellamaalla. Kyllä mä uskon. Kyllä Timo Soinin vetovoima ja karisma on niin valtava, että kyllä se heijastuu Uudellamaalla jokaisesta tilaisuudesta, mikä meillä oli. Tausu oli näin huikea tässä viime vuosina. Se on asia, jonka jätän mielelläni. Tulla myös todennäköisesti Timo Soinin ministerilistalla sitten, kun salkkuja aletaan jakamaan. Mikä olisi teille mieluisin salkku? No, ensin me tietysti käydään nämä hallitusneuvottelut ja sitten meillä puolue omia käytäntötapoja noudattaen puoluehallitus ja puoluevaltuusto päättävät hallitukseen menosta ja sitten näitä ministerikandidaatteja mietitään, mutta jos itseltäni on tätä kysytty, niin on sanonut, että puolustusministeri olisi se mieluisin posti. Syystä, että? Olen maanpuolustuskorkeakoulun dosentti ja olen jonkun verran perehtynyt näihin asioihin. Näyttää siltä, että toive ei välttämättä ole aivan mahdoton toteuttaa. Vielä lyhyesti, kuinka vaikeita hallitusneuvotteluja te ennakoitte? Vaikeita. Kuinka vaikeita? Jää nähtäväksi. Hyvä. Kiitos Jussi Niinistö. Jatketaan tästä eteenpäin. Fatfart Hetemai, vuoden pakolaisnainen parin vuoden takaa, ja sitten sosiaalidemokraattien riveissä 2 vuoden pakolaisnainen. Näyttää siltä, että molemmat jäitte nyt aivan kalkkiviivoilla. Muutamasta, teilläkin alle 200 äänestä näyttäisi jäävän. Mikä vei loppukirjalta terän? Minä en tiedä, tässä on kansan tahto. Mä oon itse omalta osaltani tehnyt huikeaa aktiivista kampanjaa ja on ollut nostetta monenlaista, mutta mä aina rauhoittelen, että ne on kuitenkin vaan gallupeja. Ja itse omalta puoleltani on äärettömän iloinen, että noin moni antoi äänensä ja noin moni luotti ja uskoi minuun. Ja olisin todellakin halunnut ja toivonut, että vähän vastapainoksi tähän suomalaiselle mentaliteetille oltaisiin saatu vähän myös näitä kansainvälisiä ihmisiä, mutta kansan tahto näkyy tässä ja ei käy kieltäminen, etteikö hieman niin kuin ole paha mieli, mutta kuitenkin niin kuin 4 vuoden päästä niin se on 110% varmuudella, että mä oon piti nimenomaan kysyä, että merkitseekö tämä ehdolle asettuminen nyt sitten, että jäätte kuitenkin politiikkaan? Onko kunnallisvaalit luvassa? Kunnallisvaalit oli liian pieni juttu mulle, että sorry, mutta mä en kunnallisvaalillessaan, mutta nyt tuntuu siltä, että 4 vuoden päästä on fiksumpi ja osaavampi ja elämää kokeneempi ja tiedän myös, että en aloita ihan ummikona, mutta lähtien siitä, että mä tuun puolueelta ihan ulkoa ja mä siis kokoomuksesta ihan tälleen niin kuin ulkolaisen ja mut on otettu hyvin vastaan. Ja sitten sen lisäksi, niin kun mä en ole ollut politiikassa pitkään, niin mun mielestä ensikertalaisille tämä on huikean hieno juttu. Kare Hetemai, kiitoksia ja eipä täällä enää kuulisikaan mitään haastatella. Kiitoksia. Kiitoksia ja kiitos minua äänestäneille. Ja tästä jatkamme eteenpäin. Kristillisdemokraatit ovat juhlineet täällä ravintola Ilmassa Helsingin Alppilassa. Päivi Räsänen täällä on lähinnä
ihmiset limpparilasin äärellä aika rauhallisesti. Kuuluuko se tähän kristillisdemokraattien juhlimistapaan vai? No kyllä meillä on täällä ollut aika riehakas ja innostunut tunnelma, että tuossa äsken puoluetoimiston bändi soitti ja hyvä tunnelma. Vaalitulos kuitenkin kristillisdemokraatit menetti edellisiin vaaleihin. Oliko tämä paha tappio? No kun ottaa huomioon tämän poliittisen myrskyn, mikä nyt on käynyt Suomen yli, niin mielestäni tämä oli aivan kohtuullisen hyvä tulos. Eli olen kyllä kiitollinen siitä, että saimme pitää 6 paikkaa, saimme uusia hyviä kansanedustajia eduskuntaryhmään. Totta kai se harmittaa tämä 1 paikan menetys, mutta nyt lähes kaikki muut puolueet kärsivät vaalitappio ja kristillisdemokraattien vaalitappio oli aika pieni. Niin tuolla vaalikentillä, minkälaisia asioita siellä on tullut esille ja miltä on nyt tänä iltana tuntunut? Karoliina Puuska, te olitte ehdokkaana, mutta aivan ette vielä nyt päässyt läpi. Miltä nyt on tuntunut? No on tuntunut kyllä ihan oikein hyvältä, että meillä oli tosi hieno kampanja ja paljon keskusteluja ihmisten kanssa tärkeistä asioista ja sain olla pitämässä esillä niitä mun vaaliteemoja ja tärkeitä asioita, että se oli ihan upea kampanja. Entä Antero Laukkanen Espoosta, tekin olitte kampanja-aktiivina. Miltä tuntui tehdä vaalityötä ja miltä on tänä iltana tuntunut? No tänä iltana tuntuu ihan erinomaiselta, että se edustaja tai ehdokas, jota oli tukemassa, niin meni myös läpi, niin se tuntuu todella hyvältä. Ja tämä on ollut ehkä mielenkiintoisin kampanja, mitä muistan 15 vuoden ajalta. Minkä takia? Sen takia, että polarisaatio oli niin voimakas. Konservatismi vastaan tietynlaiset liberaalit arvot, samoin markkinatalous vastaan tietynlainen yhteishyvä. Ja kun monelle muulle puolueelle tämä on ollut katkeraa kalkkia tämä perussuomalaisten nousu, niin ilmeisesti teidän hymy ei hyydy. Ei hyydy. Me lähdemme nyt innolla tekemään yhteistyötä perussuomalaisten kanssa ja jaamme monia näitä hyvin perinteisiä arvoja heidän kanssaan. Ja 4 vuotta katsotaan mihin se johtaa. Tällaisissa tunnelmissa on juhlittu täällä kristillisdemokraattien vaalitilaisuudessa Helsingin Alppilassa. No niin kuin tuossakin äsken todettiin, niin perussuomalaiset tosiaan tulevat nyt sitten myrskynä tähän uuteen eduskuntaan, mutta Sami, miten myrskyisesti tuo eduskunta lopulta uudistuu? Katsotaanko sitä hieman? Joo, jos todella ajatellaan sitä, että kuinka suuri puoluekannatuksen muutos ja paikkamäärien muutos nyt tässä on tulossa, niin siihen nähden oikeastaan eduskunta uudistuu aika vähän, että meillä on pitkän ajan keskiarvo näille istuville kansanedustajille, jotka jatkaa, niin on ollut noin 130. Ja nyt näyttää siitä, että noin 115 jatkaisi kuitenkin. Se on suhteellisen pieni luku, että yhtä pieni tämä osuus on ollut 95 ja 70 silloin, kun SMP sai suuren vaalivoiton. Anteeksi Sami, tähän on pakko sanoa, että tuolla on aika railakas, ei nyt karaoke, mutta tanssi- ja lauluesitys. Mutta ehkä me voidaan puhua tähän kuitenkin. Joo. Selvä. Ja sitten näitä putoavia tällä hetkellä näyttäisi olevan noin 48, ehkä vähän lähempänä 50. Se on myös suhteellisen iso määrä, että 83 vaaleissa meillä oli silloin, kun oli Pekka Vennamon nämä voittovaalit, oli myös 50 putoajaa. Yleensä tämä putoajien määrä on ollut tuossa 40. Mutta kyllä kaiken kaikkiaan täytyy sanoa, että tämä eduskunnan kokoonpanon vaihtuvuus suhteessa tähän koko vaalitulokseen ja siihen hurjaan muutokseen, se on yllättävän pieni oikeastaan. Mm-hmm. Eli itse asiassa odotettua pienempi. Juuri näin. Naisten määrä pysyy samana, kun katsoo tätä siellä nuoria, hieman ehkä sitä vanhempaa ikäluokkaa vähemmän, mutta sitä kuitenkin putos jonkin verran ja yleensähän ne on mennyt aika lähelle toisiaan tämä osuus ehdokkaista ja osuus valituista, mutta hyvä, että se ei vaikuttanut tähän asiaan. Ja tässä juuri näemme tätä kokoomuksen juhlintaa, kun tuossa tuo rako SDP:hen on hieman kasvanut, eli siellä kokoomuksella 2 paikkaa nyt enemmän, 44-42. Ja siitä Sitä tietenkin kaikin tavoin välttää, mutta jos ihmiset näin kokivat, niin se näkyy vaalituloksessa. Te olitte itse nyt ehdolla. Miten teille kävi? Enpä ole vielä katsonut. Muutama 100 ääntä ilmeisesti tuli, että ihan kiitollinen olen niistäkin äänistä. Olin mukana Helsingissä varmistamassa, että Mari Kiviniemen uudelleenvalinta. Teille ei paikkaa tule. No ei Kiitos todella. Timo Laine.
Ja Helsingin ja Uudenmaan vaalipiirien äänistä puuttuu jotakin, ja Helsinki valmistui juuri. Eli katsotaan nämä Helsingin ja Uudenmaan kasvot, koska täällä ehkä kaikkein tunnetuimmat poliitikot kuitenkin olivat ehdolla. Eli tässä Helsinki on juuri valmistunut, ja kokoomus saamassa siis 6 paikkaa, menettämässä 2. Äänikärjessä Ben Zyskowicz, Jan Vapaavuori, Sari Sarkomaa, Pertti Salolainen ja uusina niminä TV:stäkin tuttu Jaana Pelkonen ja toinen uusi sitten Laura Räty. Ja SDP:llä aika vakiintunut vankka kaarti, 1 paikka tappiota, mutta Erkki Tuomioja, Eero Heinäluoma, Rakel Hiltunen ja Päivi Lipponen. Ja perussuomalaisten kolmikko. Jussi Halla-aho, lähes 15 000 ääntä, rikoskomissario Tom Packalén ja takavuosien juoksijasuuruus Juha Väätäinen. Ja keskustalta Mari Kiviniemi uusii paikkansa. Ja vasemmistoliitolta Paavo Arhimäki, yli 17 000 ääntä, ja ehkä hieman yllättäen uutena edustajana toimittaja Silvia Modig. Ja vihreiltä, jos oli vasemmistoliitolla ikään kuin nuorta ja yllättävää ehdokasjoukkoa läpi, niin vihreillä taas sitten vastaavasti kokenutta joukkoa. Osmo Soininvaara tekee paluun eduskuntaan, puheenjohtaja Anne Sinnemäki, Pekka Haavisto ja Outi Alanko-Kahiluoto. Ja RKP:n Astrid Thors menee läpi, eli Jörn Donner ei päässyt eduskuntaan. Ja tässä sitten noita lähimpänä paikkaa tavoitelleita, eli Nazima Razmyar ja Fatbardhe Hetemai olivat todella lähellä edustajapaikkaa. Ja aivan viimeiset laskettavat äänet tuovat muutosta koko maan paikkatilanteeseen. Eli nämä ovat nämä Uudenmaan ja Helsingin suuret äänestysalueet sellaisia. Eli kokoomus 43 paikkaa, SDP 42 paikkaa, perussuomalaiset 39, keskusta 35, vasemmistoliitto 15, vihreät 10, RKP 9, kristillisdemokraatit 6. Ja Uudenmaan läpi menevät edustajat ja aivan pieni teoreettinen mahdollisuus täällä nyt sitten on, eli joku äänestysalue vielä puuttuu, mutta kokoomus, Alexander Stubb, yli 40 000 ääntä, ja Jyrki Katainen, joka vaihtoi vaalipiiriä, sitä tuo tähti tarkoittaa 24 000 ääntä lähes. Ja rikoskomissario Kari Tolvanen menee uutena läpi. Outi Mäkelä, Leena Harkimo, Tapani Mäkinen, entisiä kansanedustajia. Ja kokoomukselta edelleen Raija Vahasalo, Eero Lehti ja uutena läpi Pia Kauma. Ja Marjo Matikainen Kallström viimeisenä läpi kokoomuksesta. Ja sosiaalidemokraateista Uudenmaan ääniharavana demareilla Lauri Ihalainen, SAK:n entinen puheenjohtaja. Ja varapuheenjohtaja Maria Guzenina Richardson, lähes 15 000 ääntä, ja Mikael Jungner, puoluesihteeri, uutena sisään yli 8 000 äänellä. Maarit Feldranta, entinen puoluesihteeri, ja vantaalainen kunnallispoliitikko nuori Antti Lindman, uutena sisälle, ja Merja Kuusisto uusi valtakirjansa. Ja Matti Saarinen Lohjalta viimeisenä läpi SDP:stä. Ja perussuomalaiset Uudellamaalla. Timo Soini, yli 40 000 ääntä. Ja Jussi Niinistö, uusi edustaja Pirkko Ruohonen Lerner, nykyisin eduskunnassa, ja Pietari Jääskeläinen, nykyisinkin eduskunnassa, ja uusina Johanna Jurva ja Mika Niikko. Ja Arja Juvonen myös, hän on uusi. Ja vihreiltä vaalipiiriä vaihtanut Tuija Brax ykkösenä ja Jani Toivola uutena läpi ja Johanna Karimäki. Ja vihreillä tuli 1 paikka tappiota Uudellamaalla. RKP säilytti 3 paikkaansa, Thomas Blomqvist, Kristina Gestrin ja Mikaela Nylander. Ja keskustan Paula Lehtomäki, joka vaihtoi vaalipiiriä, ja Antti Kaikkonen säilytti paikkansa. Ja vasemmistoliitolta
Kari Uotila ja uutena kasvona Jussi Saramo. Ja kristillisdemokraattien Jouko Jääskeläinen uusi tässä eduskunnassa, mutta on ollut aiemmin edustaja. Ja tässä sitten tosiaan Risto Kuisma jäi esimerkiksi ulkopuolelle eduskunnan. Ja vihreisiin Anni Sinnemäen haastatteluun. Täällä vihreiden vaalivalvojaisissa tunnelma on tuloksen mukainen, eli vaisu. Puheenjohtaja Anni Sinnemäki 10 paikkaa, siinä on 1/3 pudotus edelliskerrasta. Mikä sen selittää? No, siihen on varmasti monia syitä näin selvään ja isoon vaalitappioon. Ja ensinnäkin siinä on varmasti tekijänä se, että ne asiat, mitä me tavoiteltiin ja meidän arvot, ne ei kokonaisuudessaan saanut näissä vaaleissa kovinkaan suurta kannatusta ja meille vastakkaiset arvot ja tavoitteet saivat tosi ison kannatuksen. Ja sitten on toisaalta se puoli, että millä tavalla me ollaan itse onnistuttu viemään niitä asioita eteenpäin, saamaan äänestäjien luottamus meidän arvojen ajamiseen ja siihen ei olla nyt saatu niin isoa luottamusta. Jäitte myös selvästi vasemmiston jalkoihin. Oliko vasemmisto vakuuttavampi ydinvoimavastustaja kuin vihreät? Mä luulen, että he onnistui kyllä selvästi hyvin, vaikka hekään eivät voittaneet vaaleissa, niin kuitenkin artikuloimaan sellaista muutosta, mitä me hallituspuolueena emme onnistuneet. Nyt ruudussa näkyy lopullinen vaalitulos. Mitä se teissä herättää? Perussuomalaisilla huima nousu. Kuinka pelottavaa se on? Te olette etukäteen sanonut, että on jollakin tavalla huolestuttavaa ja pelottavaa, jos perussuomalaisten arvot nousevat Suomessa pintaan. Mä en itse usko heidän vaihtoehtoonsa Suomen kehittämisessä, mutta nyt ollaan sellaisessa tilanteessa, että heidän täytyy kantaa hallitusvastuuta ja katsoa, että miten he pystyvät viemään tätä maata eteenpäin. Ja sitten taas meidän tehtävä on nyt tehdä analyysi vaalituloksesta, omasta toiminnasta ja jatkaa tästä tilanteesta eteenpäin oppositiopolitiikkaa. Onko teidän oma asemanne puolueessa edelleen vahva? Mä luulen, että mun täytyy se asia omalta osaltani harkita ja harkitsen sitä seuraavien viikkojen aikana. Ja sitten tietenkin siinä on muillakin ihmisillä puolueessa painava sanansa. 10 paikkaa puolueelle. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Onko 10 paikan puolueella vielä sananvaltaa eduskunnassa? Kaikilla puolueilla on oma sananvaltansa eduskunnassa ja totta kai meillä on vahva velvoite niitä ihmisiä kohtaan, jotka on antaneet meille äänensä, meidän arvoille ja tavoitteille äänensä, niin tehdä täysillä töitä niiden asioiden eteen. Kiitoksia. Kiitos. Ja niin kuin tässä on monta kertaa toisteltu, niin nämä Uudenmaan ja Helsingin viimeiset äänestysalueet muuttavat koko maan tilannetta. Eli tässä on nyt 100% koko maan paikkajako. Kokoomus siis 44 paikkaa, sosiaalidemokraatit 42 paikkaa, perussuomalaiset 39, keskusta 35, vasemmisto 14, vihreät 10, RKP 9, kristillisdemokraatit 6 ja sitten tuo 1, tuo Ahvenanmaa. Ja sitten katsotaan vielä tuo seuraava grafiikka. Juuri ehdimme kertoa tuon Uudenmaan muutaman promillen verran vajaan tuloksen. Ja niin se sitten ne viimeiset äänet muuttivat niin, että Sanna Lauslahti kokoomuksesta meni sisälle ja Jussi Saramo vasemmistoliitosta jäi ulos. Eli vertailulukujen ero sitten lopulta. Sanna Lauslahti sai vertailuluvun 13 077 ja Jussi Saramo jäi lievästi ulos. Ja ilmeisesti meillä on Antti Kaikkosen haastattelu. Meillä on tässä Antti Kaikkonen, joka on saanut jännittää hänkin koko illan tätä, mutta viime metreillä menitte konkarin Paavo Väyrysen ohi. Miltä se tuntuu? No näin siinä kävi. Oli todella melkoinen thrilleri tämä vaali. Koko porukan puolesta harmittaa, mutta henkilökohtaisesti on totta kai todella iloinen ja tyytyväinen hyvään tulokseen ja todella kiitollinen kaikille äänestäjille Uudellamaalla. Tämä ei ollut helppo kierros ja totta kai jännitti aika lailla, että miten tässä käy, mutta näin meni. No, te olette
olette tämän keskustalaisen vaalirahakohun aivan tuossa ytimessä ja aivan niitä keskeisiä henkilöitä, joita on epäilty. Nyt se on ilmeisesti yksi syy, minkä takia myös omat ovat pettäneet keskustan. Miltä teistä tuntuu nyt tulla eduskuntaan tällaisen rökäletappion jälkeen? No, virheistä pitää oppia ja mennä eteenpäin siitä sitten. Nyt tarvitaan uusi asento koko keskustalla varmasti. Tässä on saatu oikein kunnon pusu, niin kuin tuo Kauniston Timppa sanoi tuossa aikaisemmin, ja nyt keräillään sitten vähän aikaa kamoja varmasti tuolta jäältä. Täytyy ottaa uusi asento ja entistä selkeämmin puhua niistä ihmisille tärkeistä arkielämän asioista ja ruveta rakentamaan parempaa maata sitä kautta. No, Mari Kiviniemi sanoi tässä puheessa, kun tuli tänne tämän vaalitappion jälkeen tänne puoluetoimistolle, että huomenna alkaa puolueen uudistustyö. No, sellainen slogan tai sellainen lause on kuultu usein, mutta mitä se teidän mielestänne käytännössä ihan oikeasti tarkoittaa? No, musta tuntuu, että keskusta on ollut vähän liikaa valtionhoitajapuolue tässä viime vuosina. Sitä on sinänsä tehty aivan hyvin, mutta nyt on tärkeää, että ne omat viestit tuodaan entistä tarkemmin esille. Mitä keskusta haluaa, minkälaista Suomea keskusta haluaa rakentaa. Ja meidän pitää myös jatkossa puhua entistä paremmin ihmisten kielellä. Ei politiikan ja hallinnon virkamieskielellä, vaan ihmisten kielellä suoraan ihmisille. Eli te olette itsekin vähän lumoutunut tästä 8 pääministerivuodesta ja kenttä on jäänyt vähän sinne ymmyrkäiseksi? No, minä en kyllä ole ollut, mutta että varmaan tämmöistä ilmiötä on ollut kaiken kaikkiaan havaittavissa kyllä, että tämä on terveellinen opetus varmasti koko porukalle. Kiitos Antti Koivu. Kiitos. Täällä kokoomuksessa bileet sen kuin yltyvät puoluesihteeri ja vaalipäällikkö Taru Tujunen. Tuo kilpailu Uudenmaan viimeisestä paikasta oli ilmeisen tiukka. Teillä on siitä ihan tarkkaakin tietoa. No kyllä, että nyt näyttää siltä, että se on ihan 1000 äänen sisässä, että kuka se viimeisen paikan ottaa, onko se kokoomus vai vasemmistoliitto, mutta näyttää siltä, että kokoomus kerryttää ääniä nopeampaa tahtia kuin vasemmistoliitto, että me uskotaan kyllä, että se tulee kokoomukselle se Uudenmaan viimeinen paikka. Ruudussa taisi itse asiassa lukee, että äänistä laskettu 100%. 44 paikkaa, siinä on kuitenkin 6 vähennystä. Pitäisikö sanoa, että vaalipäällikkö on hiukan epäonnistunut? No, jos on semmoinen tilanne, että pelikentälle tulee uusi puolue, jonka kannatus on yhtäkkiä 19 prosenttiyksikköä ja paikkoja tulee 39 kappaletta, niin kuin se oli se perussuomalaisten lopullinen luku, niin täytyy kyllä sanoa, että kokoomus piti tässä tilanteessa pintansa aivan erinomaisesti. Nyt on ehkä syytä lopettaa ennen kuin täällä bileet yltyvät ja kannat ovat oikeasti katossa. Kiitoksia Taru Tujunen. Kiitoksia. Ja me jatkamme tästä sosiaalidemokraattien vaalivalvojaisiin. Maybe someday they may be our lives to say Johnny be good tonight. Go, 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 go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go. Täällä SDP:ssä on bändi soittamassa, mutta vierelläni on Raakel Hiltunen. Hän on SDP:n kunta-asiantuntijoita ja nyt kun kokoomus on suurin puolue, SDP toiseksi suurin ja kokoomus varsinkin on ollut halukas vähentämään kuntien määrää, niin Raakel Hiltunen, millaista kuntapolitiikkaa tämä hallitus tulee nyt tekemään? No kyllä tämä vaalitulos merkitsee sitä, että nyt me ryhdymme kuntarakenteita, niitä isoja hallintoja purkamaan terveydenhoidossa ja kuntarakenteissa ja turvaamaan sen, että me saamme sosiaali- ja terveyspalvelut, vanhustenhoidon Suomessa järjestettyä. Säästöjä ei tarvitse löytää sieltä, missä ihminen kohtaa toisen, vaan niistä hallintorakenteista. Rupeako kuntaremontti nyt sillä tavalla etenemään, että kuntien määrää vähennetään? No minun mielestäni kokoomuksella ja sosiaalidemokraateilla on aina ollut tässä Paras-hankkeessa jo 10 vuotta sellainen näkemys. Me tarvitsemme sellaisia elinvoimaisia kuntia, jotka pystyvät huolehtimaan vanhuksista ja lapsista ja koululaisista ilman, että niistä karsitaan vaan hallintorakenteista. Eli kuntaliitoksia luvassa seuraavalla vaalikaudella? No jos ennusmerkit pitävät paikkansa, niin kyllä minun mielestäni vapaaehtoisia, mutta pikkusen avustettuja kuntarakennemuutoksia tulee. Kokoomus on puhunut 100-150 kunnasta. Mikä olisi SDP:lle sopiva määrä? No SDP ei lähde siitä määrästä, vaan siitä, että minkä kokoinen on ja minkälainen se kunta, joka on niin elinvoimainen, että se omilla verotuloillaan pystyy ne ihmiset, jotka siellä kunnassa asuvat, niin heille tarjoamaan hyvät peruspalvelut.
uskotteko, että tuo kuntaremontti pääsee vauhtiin? Perussuomalaiset on todennäköisesti myös hallituksessa. No minä uskon, että perussuomalaiset haluavat, ainakin näin olen ohjelmista ymmärtänyt, niin kansan parasta ja tästähän se tulee. Kiitoksia Raakel Hiltunen. Kiitos. Kiitos. Tämä jäi siihen. Niin, kaikki äänet laskettu. Kerrataan vielä, minkälainen on tuo Suomen uusi eduskunta. Vaalipiireittäin lähdetään liikkeelle Helsingistä. Ja kokoomus saa Helsingistä 6 edustajaa, pudotusta 2 ja Ben Zyskowicz, Jan Vapaavuori, Sari Sarkomaa ja Pertti Salolainen. Tutut kokeneet hahmot kärjessä ja uusina Jaana Pelkonen ja Laura Räty. Ja sosiaalidemokraateilla kokenut kvartetti. 1 paikka tuli tappiota Helsingissä. Erkki Tuomioja, Eero Heinaluoma, Raakel Hiltunen ja Päivi Lipponen. Ja perussuomalaiset voittivat 3 paikkaa Helsinkiin. Jussi Halla-aho, lähes 15 000 ääntä. Tom Packalén ja Juha Väätäinen. Ja keskustan ainoan paikan uusi Mari Kiviniemi. Ja vasemmistoliitto voitti 1 paikan. Paavo Arhimäki puheenjohtaja, yli 17 000 ääntä ja tosiaankin toimittaja Silvia Modig. Vihreillä Osmo Soininvaara tekee paluun. Anni Sinnemäki, Pekka Haavisto ja Outi Alanko-Kahiluoto uusivat paikkansa ja vihreille tuli Helsingissä 1 paikan tappio. Ja RKP:n Astrid Thors meni eduskuntaan ja tosiaankin Jörn Donner ei ollut edes lähimpien kärkkyjien joukossa. Helsingistä varmaan monta nimekästä paikan tavoittelijaa jäi kauaksi noista listoista. Ja kokoomus Uudellamaalla. Uudenmaan vaalipiiri, tämä supervaalipiiri, 35 edustajaa. Kokoomus sieltä 11 paikkaa. Ääniharavana Alexander Stubb, yli 40 000, lähes 42 000 ääntä. Ja vaalipiiriä vaihtanut puheenjohtaja Jyrki Katainen, 24 000 ääntä. Ja sitten Outi Mäkelä, Kari Tolvanen, uutena tuo väkivaltayksikön rikoskomissaario, Leena Harkimo ja Tapani Mäkinen uusivat paikkansa. Ja lisää kokoomuslaisia Raija Vahasalo, Eero Lehti, Pia Kauma uutena ja Marjo Matikainen Kallström ja sitten aivan viime metreillä ja viimeisiä ääniä laskettaessa Sanna Lauslahti varmisti paikkansa uudessa eduskunnassa. Ja sosiaalidemokraatit Uudellamaalla pysyi 7 paikassaan kiinni ja SAK:n entinen puheenjohtaja Lauri Ihalainen, Uudenmaan ääniharava sosiaalidemokraateilla yli 15 000 ääntä. Lähes yhtä paljon Maria Guzenina Richardson ja Mikael Jungner, puoluesihteeri, uutena eduskuntaan yli 8 000 äänellä. Ja entinen puoluesihteeri Maarit Feltranta ja Vantaan kunnallispoliitikko Antti Liitman uutena ja Merja Kuusisto. Ja Matti Saarinen Lohjalta uusi eduskuntapaikkansa. Ja perussuomalaisissa Timo Soini yli 40 000 ääntä ja hän veti mukanaan 6 muun letkan eli Jussi Niinistö, uusi edustaja, Pirkko Ruohonen Lerner, nykyinenkin kansanedustaja, samoin Pietari Jääskeläinen ja uusina Johanna Turva ja Mika Niikko. Ja Arja Juvonen perussuomalaisista Uudeltamaalla. Ja kuvissa näkyy sosiaalidemokraattien vanhan ja uuden puheenjohtajan kohtaaminen. Ja takaisin tulokseen, eli Uudellamaalla ollaan ja vihreät. 1 paikka tappiota, mutta vaalipiiriä vaihtanut oikeusministeri Tuija Brax kärjessä vihreillä, eli 8 000 ääntä. Jani Toivola ja Johanna Karimäki. Ja Toivola uusi. RKP, Tuomas Blomqvist, Kristina Gestrin ja Mikaela Nylander säilyttivät paikkansa. Ja keskustalta 2 putosi. Paula Lehtomäki vaihtoi vaalipiiriä, mutta säilytti eduskuntapaikkansa. Ja Antti Kaikkonen
monessa kielteisessäkin julkisuudessa tämän vaalikauden aikana mukana ollut säilytti paikkansa, mutta esimerkiksi tosiaan Paavo Väyrynen putosi eduskunnasta. Vasemmistoliitto sai vain yhden paikan Uudelltamaalta ja sen otti Kari Uotila. Ja kristillisten Jouko Jääskeläinen tekee paluun eduskuntaan. Ja tässä sitten noita lähinnä paikkaa olleita. Jussi Saramo menetti paikkansa aivan viime metreillä. Viimeisiä ääniä laskettaessa ja Risto Kuisma esimerkiksi ei uusinut. Ja siellä Päivi Lipponen ja Jutta Urpilainen ja Eero Heinäluoma edelleen sosiaalidemokraateissa. Ja nyt mennään sitten Varsinais-Suomeen. Siellä 17 paikan vaalipiirissä kokoomus otti 4 paikkaa, mutta menetti viime vaaleihin nähden 1. Petteri Orpo, yli 11 000 ääntä, Anne-Mari Virolainen ja Ilkka Kanerva myös melkoiset äänisaaliit. Ehkä Ilkka Kanervalla pudotusta kyllä äänisaalissa, mutta kevyesti sisälle. Ja Pertti Hemmilä myös eduskuntaan. Ja sosiaalidemokraateilla 3 vanhaa edustajaa, tunnetun poliitikkosuvun nuorinta polvea Heli Paasio, lähes 14 000 ääntä. Katja Taimela ja Ilkka Kantola sisään ja uutena Eeva-Johanna Eloranta. Ja perussuomalaisten kolmikko Ritva Kike Elomaa, Lauri Heikkilä ja Maria Lohela. Ja keskustalta katosi 1 paikka Varsinais-Suomessa. Esko Kiviranta säilytti oman paikkansa ja uutena eduskuntaan Annika Saarikko. Ja vasemmistoliitolla Annika Lapintie ja Jyrki Yrttiaho säilyttivät asemansa. Samoin vihreitten Ville Niinistö, mutta Varsinais-Suomessa vihreille 1 paikan tappio. Ja Stefan Wallin yli 12 000 äänellä eduskuntaan. Ja tässä sitten lähinnä paikkaa olleita Varsinais-Suomesta. Sitten Satakunta. Sosiaalidemokraatit menetti siellä 1 paikan, mutta sai sisälle 2 Krista Kiuru, uusi valtakirjansa, ja Kristiina Salonen tulee uutena eduskuntaan. Perussuomalaiset 2 uutta, Ari Jalonen ja Anssi Joutsenlahti, tosin Anssi Joutsenlahti takavuosien SMP-edustaja. Ja kokoomukselta Sampsa Kataja ja Anne Holmlund. Ja keskustalta 3 paikasta hävisi 2 ja Timo Kalli ainoastaan pystyi uusimaan eduskuntajan paikkansa. Ja vasemmistoliitolta sisään uutena Jari Myllykoski. Ja kristillisiltä Sauli Ahvenjärvi samoin uusi. Kristilliset ottivat Satakunnassa voiton. Ja muun muassa Juha Korkeaoja jäi Kärkkyjän paikalle. Häme. Sosiaalidemokraatit Johannes Koskinen siellä kärjessä, Tarja Filatov, Jouko Skinnari myös tuttuja hahmoja ja uutena Mika Kari. Kokoomus pudotusta 1 paikan verran, Timo Heinonen kärjessä, sitten Sanni Grahn-Laasonen, joka on uusi edustaja, ja Kalle Jokinen. Perussuomalaisilla 3 uutta, Anne Louhilainen, Jame Sirvisaari ja Ismo Soukola. Ja keskustalta 2 tuttua ministeriä, Sirkka-Liisa Anttila ja Juha Rehula eduskuntaan. Ja vasemmistoliitolta Aino-Kaisa Pekonen, uusi kansanedustaja. Ja kristillisten Päivi Räsänen säilytti paikkansa. Ja täällä vihreitten Kirsi Ojansuu edellisestä eduskunnasta. Hän putosi ja hämeenlinnalainen Isakki Kiemunkikin jäi vaille paikkaa. Ja menemme perussuomalaisiin. Täällä alkaa jo pikkasen väki vähetä, mutta juhlat jatkuu ja vieressä on uunituore kansanedustaja Johanna Jurva Vantaalta. Onneksi olkoon. Kiitoksia.
Te lähditte mukaan politiikkaan 2008 kuntavaaleissa ensi kerralla läpi, nyt ensi kertaa suoraan eduskuntaan. Miten tämä temppu on tehty? Hyvä kysymys. Tiedätkö, sanat on kyllä niin hakusessa, että en tiedä, että miten tämä kaikki onnistuu. Mutta toisaalta tässä on jokainen palikka mennyt paikoilleen ja kampanja on onnistunut täydellisesti. Ja se, että mä haluan tässä kiittää kaikkia mun tukijoukoissa olleita. Että ihan mahtavalla porukalla tämä hyvä tulos on saatu aikaiseksi. Tuliko tässä vaalikamppailun aikana semmoinen fiilis missään vaiheessa, että se on mahdollista? No oikeastaan nyt vasta tässä loppusuoralla tuli vähän semmoinen fiilis, että hyvin voi käydä, koska se palaute, mitä tuli ihan tuolta kansalaisilta, kun kierrettiin toreilla ja turuilla, niin oikeastaan sen puolesta tuli sitten jossain vaiheessa syttyi semmoinen kipinä, että kaikki on mahdollista. Mikä sai lähtemään mukaan politiikkaan muutama vuosi sitten? Se oli oikeastaan mun isoisän pyyntö, että lähden kunnallisvaaliehdokkaaksi, että saadaan nuoria naisia puolueeseen ja lähdin mukaan siihen ja en kadu pätkääkään sitä. Nyt kun sitä on 3 vuotta katsottu kuntatasolla politiikkaa, niin nälkä kasvaa syödessä ja eduskunta oli tavoitteena. Heräsitte tänään lähihoitajana, käytte nukkumaan kansanedustajana. Miten aiotte juhlia? No oikeastaan tämä ilta menee varmaan silleen ihmetellessä ja rauhoittuessa. Tietysti sen verran, että täytyy kyllä kuohuvat tuossa kohottaa ystäväporukalla. Mutta se, että edelleen olen lähihoitaja ja yritän jollain tavalla kansanedustajan tehtävien lisäksi välillä käydä omasta työssäni, jos se on vaan mahdollista, jotta ammattitaito säilyy. Kiitos, nyt on aika juhlia. Kiitos. Ja jatketaan tuloslistauksia ja tuloskertauksia, eli Pirkanmaalle menemme. Siellä kärjessä kokoomus ottaa 5 paikkaa ja Sofia Vikman ainoana naisena kokoomuksesta läpi siellä, mutta komea äänimäärä ensikertalaiselle. Arto Satonen, Kimmo Sasi, ex-triatlonisti Pauli Kiuru ja Harri Jaskari. Ja huomataan tuosta kokoomuksesta nyt tosiaan, että Marja Tiura ei päässyt läpi. Huimapudotus hän sai nyt kai noin 4000 ääntä, kun edellisellä kerralla 17 000. Ja sosiaalidemokraatit menettävät 1 paikan Pirkanmaalla. Hanna Tainio kärjessä. Sitten tuttuja kasvoja nykyeduskunnasta Saara Karhu, Pia Viitanen ja Jukka Gustafsson. Ja perussuomalaisilta 4 Pirkanmaalta läpi. Laila Koskela uusi, Lea Mäkipää uusi, mutta entisiä SMP:n kansanedustajia. Pertti Veltto Virtanen uusi paikkansa ja sitten uutena Martti Mölsä. Ja keskustalta uutena Arto Pirttilahti ja Mikko Alatalo säilytti paikkansa. Vasemmistoliitolta menettävät 1 paikan, mutta uutena sisälle Anna Kontula, monipuolinen tutkija. Ja vihreitten Oras Tynkkynen säilyttää paikkansa. Ja kristillisten Leena Rauhala samoin säilyttää paikkansa. Ja Marko Asel, Minna Sirnö jäävät ulos uudesta eduskunnasta ja kuten sanottua myös Marja Tiura jäi selvästi ulos eduskunnasta. Kymi. Siellä kärjessä sosiaalidemokraatteja Anneli Kiljunen, Sirpa Paatero, uutena Jukka Kärnä ja samoin uutena Suna Kymäläinen. Perussuomalaisten kolmikko hyvin tasaisilla äänimäärillä Reijo Tossavainen, Jari Lindström ja Juho Eerola. Ja kokoomukselta Jyri Häkämies ja uutena Jukka Kopra ja kokoomus menetti Kymessä 1 paikan. Keskusta samoin menetti 1 paikan Kymessä ja siellä Kimmo Tiilikainen uusi paikkansa ja uutena menee sisään eduskunta Ari Torniainen. Ja kristillisten Sari Palma uusi edustaja valtakirjansa. Ja tässä noita Kymen lähellä paikkaa olleita Pentti Tiusanen Kotkasta putoaa ja Markku Laukkanen ei edes mahtunut tälle kärkkyjien listalle. Eli Kymessä isoa muutosta. Etelä-Savo, pieni vaalipiiri siellä. Keskustan Jari Leppä ja Katri Komi pitivät pintansa ja ottivat paikkansa. SDP Etelä-Savossa otti
paikan voiton. Harvinainen vaalipiiri siinä. Eli Jouni Backman teki paluun eduskuntaan ja Pauliina Viitamies uusi paikkansa. Perussuomalaisista sisään meni Kai Turunen. Ja kokoomukselta Lenita Toivakka. Kokoomus kärsi Etelä-Savossa 1 paikan tappion. Olli Nepponen oli ilmeisesti tämä putoaja Etelä-Savosta kokoomukselta. Ja keskusta Pohjois-Savossa, tämä Pohjois-Savon vaalipiiri, puhemies Seppo Kääriäinen, Elsi Katainen ja Markku Rossi. Ja perussuomalaisilta Pentti Oinonen uusi paikkansa ja uutena Kimmo Kivelä. Sosiaalidemokraattien kokeneet Kari Rajamäki ja Tuula Väätäinen uudelleen eduskuntaan. Kokoomuksen paikan ottaa uusi edustaja, hän on Markku Eestilä. Ja Vasemmistoliitosta Erkki Virtanen uusi paikkansa. Ja tässä sitten nuo lähimpänä paikkaa olleet, eli Sari Raassina siellä ahdisteli lähinnä. Tavoitteli viimeistä paikkaa. No sitten Pohjois-Karjalaan. Ja entinen europarlamentaarikko Riitta Myller tekee nyt sitten pienen tauon jälkeen paluun kotimaan politiikkaan ja Merja Mäkisalo-Ropponen uutena. Anu Vehviläinen ja Eero Reijonen keskustasta uusivat paikkansa, mutta keskusta menettää Pohjois-Karjalassa 1 paikan. Perussuomalaisten Osmo Kokko on varmaankin syypää siihen, että paikka siirtyi pois keskustalta. Ja kokoomuksen Pekka Ravi, hän säilyttää kokoomuksen asemat Pohjois-Karjalassa. Ja tuossa noita paikan tavoittelijoita, eli Hannu Hoskonen, hän taisi olla nykyeduskunnassa mukana. Mutta menetti nyt paikkansa. Ja Vaasan vaalipiiri. Siellä keskusta on suurin, mutta menetti 2 paikkaa. Tuomo Puumala, Lasse Hautala, hyvin tasaisilla äänimäärillä Mikko Savola uutena ja Mika Lintilä säilytti viimeisenä keskustalaisena paikkansa. RKP 4 paikkaa, Anna-Maija Henriksson, Ulla-Maj Wideroos, Mats Nylund ja uutena Lars-Erik Gästgivars. Ja perussuomalaiset voittaa Vaasassa 2 paikkaa. Vesa-Matti Saarakkala, Reijo Hongisto ja Maria Tolppanen, kaikki uusia. Kokoomus säilyttää 3 paikkaansa, mutta kasvot hieman vaihtuvat. Ministeri Paula Risikko ääniharavana Vaasassa kokoomuksella, sitten Markku Mäntymaa ja Janne Sankelo uuteen eduskuntaan. Ja sosiaalidemokraateilla puheenjohtaja Jutta Urpilainen lähes 12 000 ääntä ja Miia-Petra Kumpula-Natri myös demareilta sisälle. Ja kristillisten Peter Östman uusi kasvo edelliseen eduskuntaan verrattuna. Ja tässä noita lähimpänä paikkaa olleita, eli Harry Wallinin paluu ei onnistunut. Ja Keski-Suomi. Keskusta siellä suurin, mutta menetti 1 paikan. Anne Kalmari, keskustan ääniharava, ohitti tai pysyi edellä ministeri Mauri Pekkarisesta. Ja Aila Paloniemi 3. Keski-Suomesta keskustalta. Ja sosiaalidemokraattien naiskaksikko Susanna Huovinen, Tuula Peltonen ja sosiaalidemokraatit menettivät 1 paikan Keski-Suomessa. Ja perussuomalaisten duo Kauko Tuupainen, Teuvo Hakkarainen, uusia edustajia. Ja kokoomukselta opetusministeri Henna Virkkunen ja uutena Jypin ex-maalivahti Sinuhe Wallinheimo. Ja vasemmistoliitolta ex-toimittaja Eila Tiainen, ja hän on uusi. Ja tuossa tosiaan Kalevi Uliin ja Toimi Kankaanniemi nyt esimerkiksi jäi ulos eduskunnasta. Ja Oulun vaalipiiri. 3 paikan menetys keskustalle, mutta 6 sisälle
eli ministeri Tapani Tölli siellä kärjessä, Antti Rantakangas, Mirja Vehkaperä, Inkeri Kerola, Timo Korhonen ja uutena Juha Sipilä. Ja perussuomalaisilla 4 uutta edustajaa: Olli Immonen, Ville Vähämäki, Pentti Kettunen ja Pirkko Mattila. Vasemmistoliitolta Merja Kyllönen, Martti Korhonen ja Risto Kalliorinne uusivat paikkansa. Ja kokoomuksesta 2 uutta edustajaa: Esko Kurvinen ja Eero Suutari. Ja sosiaalidemokraateilta Tytti Tuppurainen uutena ja Raimo Piirainen. Ja vihreiltä Satu Haapanen, uusi edustaja hänkin. Ja tässä sitten näitä paikkankärkkyjiä, eli Suvi Lindén jäi ulos uudesta eduskunnasta. Ja Lappi. Eeva-Maria Maijala, Simo Rundgren ja Markus Lohi, kaikki uusia keskusta-edustajia. Perussuomalaiset voittaa siellä 1 paikan ja hän on Hanna Mäntylä, sen paikan haltija. Markus Mustajärvi Vasemmistoliitosta säilyttää paikkansa, vaikka Vasemmistoliitto toisen menettikin. Ja Heikki Autto, kokoomuksen uusi kasvo Lapista. Ja SDP:ltä Johanna Ojala-Niemelä säilytti paikkansa. Ja siinä noita lähimpiä paikan kärkkyjiä. Ja tässä vielä, kun Manner-Suomi on käyty läpi, niin Ahvenanmaan paikanhan sai Elisabeth Naukler, ja hänet kai nyt sitten luetaan RKP:n edustajaksi. Niin, se on vielä sosiaalisen median päivitystä. Sinänsä hyvät vaalit, pitkästä aikaa intohimoa. Ja mitkä vaalit. Herätään sitten oikeistolaiseen NATO-myönteiseen EU-kriittiseen Suomeen. Hornetit Libyaa ja uraani halkeaa. No sitten täällä riemuitaan putoajien kohtalosta ja niin edespäin. Mä menen nyt nukkuun, herättäkää kun tuutte järkiinne. Mutta me ei mennä ihan vielä nukkumaan, kun me jatkemme. Ei mennä vielä nukkumaan, vaan vedetään tässä yhteen. Tämä on ollut melkoinen vaali, melkoiset vaalit ja varmaan on nyt aika käydä vähän kohta kohdalta läpi, että mitä tässä oikein tapahtui. Protestivaalit. Voi varmaan sanoa, että hämmentynyt Suomi ja onnellinen Soini on lopputulos tästä illasta, mutta yksi voittaja perussuomalaiset. Voiton koko historiallinen. Miten ja kiinnittäisin huomiota siihen, että kun Suomessa on ollut 4 suurinta puoluetta, sotien jälkeen samat puolueet, niin on oletettu, että järjestys vaihtuisi niin, että vasemmistoliitto putoaisi siitä 5. ja sitten vihreät nousisi 4. Mutta nyt kävikin niin, että perussuomalaiset nousi 3. suurimmaksi puolueeksi näissä eduskuntavaaleissa ja vihreät jäivät itse asiassa 6. tämän takapakin takia. Ja tässä nyt tapahtui tässä mielessä myös erittäin historiallinen muutos. Eli toisin sanoen perussuomalaisten voittoon liittyy tämä valtapuolueiden hegemonian murtuminen ja tämmöisen perinteisen järjestyksen murtuminen. Yksi suuri voittaja perussuomalaiset. Näin todellakin on, ja todella historiallisen suurella vaalivoitolla. Jos katselemme tätä, mä sanoisin, vertailukelpoista eduskuntavaalien historiaa eduskuntavaaleista 48 lähtien, niin tällainen äänimäärämuutos, tässä on plus 447 000 ääntä, 34 lisäpaikkaa, 15 prosenttiyksikön ääniosuuden nousu, että tällaista meillä ei ole läheskään ollut, että 70 SMP:n voitto oli plus 9,5 prosenttiyksikköä, nyt oli todella plus 15, että tämä on jotain ihan hurjaa. Näissä vaaleissa todistettiin myös tämän sota-ajan jälkeisten eduskuntavaalien suuri rökäletappio. Se tuli keskustalle miinus 7,3 prosenttiyksikköä. Sekin on ihan selvästi suurin. Ja myös paikkamäärätappio keskustalla, tämä miinus 16 paikkaa, niin se on 3 suurempi kuin mitä meillä on tähän mennessä koskaan ollut. Ja pysähdytään ihan hetkeksi tähän keskustaan. Mari Kiviniemikin tuossa sanoi sen, että oppositioon nyt lähdetään ja rökäletappio tuli. Nousevatko keskustassa nyt nämä fraktiot uudelleen esiin? Me olemme käsitelleet tässä illan aikana sitä, miten itse asiassa tämä Eurooppa-politiikka nyt lähti vaikuttamaan tähän keskustan kannatukseen muun muassa. Tappio on niin raju, että tästä seuraa väistämättä kova pyykinpesu.
kunnon jälkipyykki. Ja tämä on sillä tavalla niin kuin mielenkiintoinen tämä keskustan tappio seurattavaksi, että kun tässä oli tämä projekti Mari Kiviniemi, eli lähdettiin torjumaan uhkaavaa vaalivoittoa sillä, että vaihdetaan puheenjohtajaa. Eli Matti Vanhasesta haluttiin ero ja otettiin uusi voima, eli Mari Kiviniemi tuore kasvo tilalle, vaihdettiin puoluesihteeri, vaihdettiin varapuheenjohtajatkin yhtä lukuun ottamatta. Ja Mari Kiviniemi hienosti hoiti puheenjohtajakampanjaa silloin aikoinaan ja tällä samalla konseptilla nyt mentiin tässä, millä otettiin voitto siinä puheenjohtajakampanjassa, mutta tappio oli sitten tämän kaltainen, niin tavallaan tämä Mari Kiviniemen projekti epäonnistui puolueelta ja se epäonnistui Kiviniemeltä ja hänen tukiryhmältään, mutta Mari Kiviniemihän sanoi tuossa, että ei tämä tähän lopu ja kyllä siinä se Kiviniemestä lähdettiin tekemään puheenjohtajaa, niin siinähän on käynnistetty 10 vuoden projekti, mutta saa nähdä miten sille käy nyt, kun tässä oletettiin, että keskustassa, että nyt tässä olisi tehty kunniallinen vaalitulos, mutta tämähän on vielä huonompi kuin mitä oletettiin saavutettavan Vanhasen johdolla. Ja tässä on aika mielenkiintoinen 2 tällaista naispuheenjohtajahahmoa. Keskustan puheenjohtajakampanja henkilöityy Kiviniemen. Nyt jollakin tapaa voidaan sanoa, että tämä on hänelle myös henkilökohtainen tappio. Tässähän viitataan muun muassa noihin vaalitentteihin, joissa hän epäonnistui monen arvion mukaan, mutta sen sijaan sitten vastakohtana Urpilainen, jolla on ollut tämmöinen hyvin niin kuin negatiivinen laahus myös kaikissa mielipidetiedusteluissa mukanaan. Hänet on koettu negaation kautta. Ja nyt sitten tällainen tulos ja sitä myös edelsi vaalitenteissä onnistuminen. Joo, kyllä tässä, jos sanoo, niin keskustan tämä, sanotaan viimeinen viikko tässä jollakin tapaa onnistui varmasti myös niin kuin strategisten valintojen osalta. Nimittäin viimeiset gallupithan näytti jo, että keskusta ikään kuin selviää tästä pälkähästä. Perussuomalaisillehan luvattiin enää näissä viimeisissä gallupeissa 16 prosenttiyksikköä. Ja nyt on tietysti mielenkiintoista sitten jälkikäteen tutkia, että jotta kai keskustassa tutkitaan, mutta myös sitten meillä sitten vaalitutkimuksen puolelta, että mikä tässä meni. Mikä tämä niin kuin perimmäinen selitys tässä oli? Että sehän oli toisaalta niin kuin selvää, että siellä pinnan alla kyllä keskusta oli juuri se puolue, jolla oli kaikkein kriittisen asema suhteessa perussuomalaisiin, koska tämä vaalirahakohu erityisesti kuitenkin keskustaan kohdistui. Ja pitää muistaa se, että perussuomalaisten kannatus todellakin se nousi jo viime vuoden puolella, että tämä potentiaali ikään kuin ja liikkuvuus perussuomalaisiin, se oli kyllä hyvin tiedossa ja siihen nähden voidaan sanoa, että ehkä että tämä keskustan viime viikon strategia ottaa tämmöinen aika yleinen suojeleva linja ja olla menemättä yksityiskohtiin, niin se oli tässä niin kuin suhteessa tähän demareiden erittäin hyvään ja tiukkaan loppurutistukseen, niin se oli nyt jälkikäteen ottaen ehkä virheellinen valinta. Ja sitten vielä sana Kataisesta ja vähän tästä hallituksesta myöskin. Jyrki Kataisella voi sanoa, on edessään jonkun mielestä aivan mahdoton tehtävä. Hän itse tuossa sanoi, että mahdoton voi muuttua mahdolliseksi. Tehtävä on joka tapauksessa nyt edessä. Hän lähtee hallitustunnustelijaksi. Kokoomus muuten oli toiseksi suuri menettäjä näissä vaalissa, mutta sille on merkitystä, kun on paalupaikka kuitenkin taskussa. No, hänellä on siis kauhun tasapaino. 2 Portugal-pakettia vastustanutta ei-puoluetta vastaan harannutta SDP ja perussuomalaiset. Joo. Mitä sanotte tästä hallitusasetelmasta? Jos mä sanon heti tähän näin, niin tässähän on niin kuin uutta se asetelma, että nyt kun meillä ei ole yhtään puoluetta 50 paikalla tai yli, siis tämähän on ihan tämäkin historiallinen tilanne. Ei meiltä löydy historiasta, eduskuntavaalihistoriasta muutamilta lähivuosikymmeniltä semmoista tilannetta, että yhdelläkään eduskuntapuolueella ei ole lähellekään 50 paikkaa. Niin tässähän pitää nyt päästä niin kuin hyvään konsensukseen nyt 3 suuren kesken, kun aikaisemmin on itse asiassa riittänyt hyvin pitkälle se, että 2 suuren on kesken on päästy konsensukseen ja sitten nämä apupuolueet ovat ikään kuin mukautuneet siihen. Että tästäkin lähtökohdasta niin tämä on jo valmiiksi erittäin vaikea tilanne. Mutta tunnelmahaastatteluissa oli selvästi se myös tuossa Kataisen ja Soinin haastattelussa, että kyllä tästä enemmistöhallitus syntyy. Vai mitä sanot, Risto? Ei tässä ole oikeastaan muuta vaihtoehtoa kuin synnyttää enemmistöhallitus 3 suuren pohjalle ja ne on ne 3 suurinta puoluetta, siis ne, jotka näissä menestyvät parhaiten. Ja koska ei täältä oikein taida löytyä muunlaista järkevää niin kuin kombinaatiota ja
kyllähän Suomessa hallituksia on aina pystytty muodostamaan vaikeittenkin tilanteiden jälkeen, ja nyt enää ei ole takapönkkänä kuitenkaan presidenttiä, niin kuin joskus on ollut, että nyt täytyy puoluejohtaja itse selviytyä tästä urakasta. Hyvä, minun puolestani kiitoksia. Matti vielä jatkaa. Niin, minullekin annettiin lupa sanoa loppusanat ja hyvän yön toivotukset ja näkemien toivotukset. Muistutetaan nyt kuitenkin siitä, että tarkat tiedot koko vaalituloksesta löytyvät Yle Uutisten nettisivuilta. Sieltä voi penkoa omat ehdokkaansa ja ulosjääneet ja ääniharvat ja ynnä muut. Ja Facebook, Twitter ynnä muut, niitä päivityksiä kannattaa myös seurata. Ja aamutelevisio, sehän jatkaa tietysti keskustelua heti huomisaamuna. Eli pohdittavaa ja analyysiä riittää, mutta nyt hyvää yötä ja näkemiin ja kiitos.